Good morning, everyone, and welcome to the little stage, both here in Turku and online. My name is Rosa Dalmina Kesti, and I'm happy to be your host here today. Let's start with few practicalities. All Eurooppa-forum's programs are live streamed online. If you wish to take part in the conversations, you may scan the QR code on the screen behind me to access the chat. Thank you, and let's give the floor to the wonderful moderators of this program. Juha Jokela, Program Director at the Finnish Institute of Foreign Affairs, and Inga Saikkonen, Senior Lecturer at Åbo Academy University. Thanks so much for the kind introduction, and thanks to all of us for joining us in the panel Europe in the New World Order. And the panel is organized jointly by Åbo Academy University and the ReSlide Consortium. The ReSlide Consortium is funded by the Strategic Research Council of Finland and conducted by Åbo Academy University, University of Eastern Finland, University of Helsinki, University of Turku, and the Finnish Institute of International Affairs. And our project focuses on the resilience of liberal democracy both in Finland and globally. And you can learn more about the project through the information provided in the banner. However, I'd like to now introduce our esteemed panelists. I'll go in alphabetical order. So Dr. Kimmo Elo is Senior Lecturer at the University of Eastern Finland. He's interested in the political history of Germany and European integration, intelligence studies, parliamentary studies, and political engagement of the youth. His research methods focus, and his expertise focuses on data-intensive research, network analysis, text and data mining, conceptual history, and information visualization. Professor Imelda Moore is the Sutherland Full Professor of European Law and Director of the University College Dublin European Institute. She's interested in the relationship between law and governance and has published extensively on competition law and EU governance. She's currently Senior Vice President of the Royal Irish Academy. And Dr. Sanna Salo is a postdoctoral fellow in the European Union Strategic Competition Programme at the Finnish Institute of International Affairs. She defended her doctoral thesis at the European University Institute in Florence, Italy, and she specializes in comparative politics of European countries. And her work has so far concentrated on the Nordic countries and most recently on Germany. Thanks so much for being part of the panel. I'll now give the word over to Juha. Thank you. Thank you, Inga Saikkonen. Thank you, Åbo Academy University. FIA has a great pleasure of being part of the ReSlide Consortium, and I'm delighted to be here and moderate this discussion. Few words about the theme of the panel, and then we go into the discussion. I think the title says a lot already, and I think when we all have been following the events and developments during this year, we are witnessing profound changes in the international system and the global order. World politics, economy are going through a very turbulent times. And of course, this year, the second administration of President Donald Trump is potentially the key source of that turbulence. His statements and policies are challenging the post-war international order, as well as, of course, the post-Cold War order. Of course, this order has been already challenged, or more in detail, the dominance of the Western actors and players in that order has been challenged for quite some time. So the aim of this panel is to discuss a period of what has been labeled a disorder. Disorder, with some of our colleagues, means that the disorder precedes the emerge of a new order.
So this time, in this panel, we should discuss the disorder and then also try to analyze what kind of role Europe and the European Union could play in ushering a new global order. We say in the program, the final question of the panel is quite provocative. Is Europe and the European Union able and willing to become the leader of the free world? This panel is divided in three sections. So we first want to discuss the current developments and the disorder, its characteristics, and then we want to move on to the Europe and Europe's role, also addressing the question of democratic backsliding in Europe. And then in the end, we hope to have a questions and answers session with the audience. But I would now turn to Professor Marr. The US has increasingly signaled its willingness to sideline international legal order. Do international treaties and the post-war international legal order still constrain states' behavior today? I think yes, and rather than but, and rather than a but. Yeah. If we look at the nature of law, I think it helps to understand the question, because we have a relationship between law and power. I mean, what's the function of law in a society? It's to constrain power, whatever form that power takes. And that's true not just in domestic law within a country, but also in the international realm. And in order for law to constrain power in a way that's in the public good, you need two things, I would say. One is, well, the literature would say, one is consent. So the people in general, or the states, if we're talking about the international realm, have to consent to comply and to obey the rules that are being, or norms that are being imposed on them. Now, the problem we face from time to time, this is not the first time, but the problem we face is that sometimes, I would say, states go maverick. You know, they go out, they become outliers. They choose not to give their consent any longer to a particular system. This raises two issues. One is, does that mean the system is broken, which I think is what your question's getting at? If yes, what should replace it? If not, and I would say at the moment it's not broken. There's an operational problem, but I don't think the system is broken. So that's I think that distinction is actually very fundamental here. And if the system is not broken, then there's a second dimension to the consent question, which is, how does everybody else respond? And I think that's very much the focus. It's great to have this discussion here now, because what we're focusing on is not what is often the distraction politics of the maverick state, which at the moment happens to be the United States, which is very, very powerful. But to return instead to say, well, if the system isn't broken, what do we need to do to make it operate in a better way? I can say more if you wish. But the second aspect I would say to this is, okay, how do we know the system's not broken? Now, I'll take an example from on the international economic law side rather than the public international law side. On the international economic law side, we have the WTO, which is a membership-based organization. So if it's membership-based, you're operating on consensus. And, okay, so the tariff system undermines this quite fundamentally in a lot of ways, although sometimes you hear the kind of the language of the WTO is still being used, sometimes in discussions around what's happening in relation to tariffs. But if you go back, this problem hasn't started in this year. If we go back almost 10 years, the United States had a problem with the appellate board of the WTO and essentially have failed to reappoint people to the board, so it has ceased to function. So quite a serious institutional problem. So you think, well then, does that mean the end of the WTO? Does that mean nobody is making any complaints to the WTO? No, they're still proceeding down that path. So that leaves us with the position that, okay, the WTO is damaged, but it's still capable of having some legal effect. It is still something that other member states wish to continue with and see functioning. Yes.
So that's rather, maybe that's a fairly optimistic message, which makes me a little anxious. Do I appear naive? And yet I think we can get, if we look at, is this a systemic problem? Is this an operational problem? I think we're still at the operational end of the line for now. But we need to keep asking ourselves where we're positioned with that. Yeah, that's great. Thank you very much, Professor Marr. I think the point is, your points are very, very important for this discussion, whether it's a systemic problem or operational problem, and especially if we discuss the international legal order, or then if we broaden up to the more sort of a broader global order, liberal order, including multilateralism and all its facets. Of course, one element of that is that this system, as well as the order, must be upheld. And of course, we know that United States have played an important role, especially in terms of global world order. We know the hesitance, some elements of the legal order of the United States, previous administrations as well. And I would now turn to Kimmo Elo and ask that how profound you see the kind of the change taking place, largely now due to the United States statements, actions, policies, withdrawal from the current global order, please. Yeah, thank you. I think as a scientist, somewhere between historian and political scientist, I think the profoundness of these changes can be reliable estimated first afterwards with the benefit of hindsight, so to say. But I think we are facing a significant change, challenging especially the Western system, Western hegemony. And I think this is also something which makes it for us more profound than the earlier changes in the international order, that this is happening in our closest neighborhood, and it is very much affecting the system we have constructed, especially during the Cold War. So we are practically experiencing a change which is directly related to circumstances we are living in. And I think this also affects very much how we also perceive this change. I have used the old theoretical approach of economist Roderick to describe this problem that we are facing, this kind of trilemma, that we have integration, we have liberal democracy, and sovereignty. And we can have, according to Roderick, only two of these three at the same time. And what the US is currently doing is reducing the level of integration and turning back to sovereignty. Whereas, for example, China is not questioning integration in the international order. China is not thinking of leaving, for example, international organizations. It is trying to fill in the gap left behind by the US. So I think we have different processes at the same time shaping this order. And I would say that we need very much more Europe in this integration, not only in Europe as a continent, but also in the international order, in order to, react and fill in also the gap left behind by the US government currently. Because we need that also in order to protect liberal democracy in Europe and in the global order. Thanks. Thank you, Kimmo Elo, for this very, very enlightened views, and also bringing the broader picture, China as well in our debate. I would now turn to Sanna Salo, and you focusing in Richlight Consortium to the pluralization of democratic norms, and this relates to the understandings of liberal democratic norms as well as more potential electoral or majoritarian democratic norms. I would like to ask you a question about the drivers of this change in global order. I'm thinking about the Western actors, also United States sort of domestic politics, and how that then is reflected to its foreign policy. Thank you. That's a very important question. There are, of course, external drivers. So we can talk about the emerging powers or sort of the
change in the polarity of the world order in terms of like power politics. So we have strong actors, China, Russia, India, other emerging powers. So that's one aspect of it. But I think one very important aspect that is not so often discussed is the internal sort of contradictions of liberalism that has been in a way corroding the liberal order, liberal democracy, and the whole idea of liberalism for quite some time now. So one aspect that some scholars have pointed to are the internal contradictions and power struggles within American conservatism. So, and this is not only American conservatism, but actually it applies to other countries as well. So the kind of liberal conservatism that has been the underpinning the order, the liberal international order, has been on the losing side, and the sort of more hardcore extremist conservatism, perhaps most visible in the takeover of the United States Republican Party by the MAGA movement, but also at play elsewhere, has been on the rise. And this type of conservatism, exemplified indeed by the MAGA movement, by, say, Orban in Hungary, is not so favorable to key elements of the liberal international order. So that kind of like internal dynamics have corroded the support base for the liberal international order and liberal democracy at the country level as well. And of course also another sort of internal driver within liberalism has been the sort of, well, if we think about economic liberalism, for example, the fact that it has not only benefited people globally, also within countries. So the sort of promise of this trickle-down economics, that if we liberalize, if we globalize, then this will ultimately trickle down, has not materialized. Which has surely sown the seeds of discontent in many countries and globally as well. And third, of course, at the global level, not everybody underwrote or subscribed to the liberal international order at any point in time. So it was never globally, there was never global consent to it. So at least these three drivers I would identify. Thank you. Thank you very much, Sanna. And I think this leads us nicely to the second part of our discussion, which is the role of Europe and also potentially democratic backsliding in Europe. But maybe one quick question, perhaps all of you or some of you who wants to take it. I would like to ask, what is your assessment about the state or fate of liberal liberal global order? And some of my colleagues and I myself, we've been playing around in some of our publications with an idea that we might be witnessing a kind of a recourse or return to the age of empires. I think we have some very symbolic meetings which have taken place very recently in Washington, for instance, where at least the pictures and the symbolism of that could kind of point to that direction. Do you see anything like that taking place when we move to discuss also the new order emerging? Who wants to? Okay, Timo, maybe. Well, very briefly, please. Because I'm not so sure whether empire or empires is a good concept to describe, because as you pointed out, there's this kind of disorder and re-emerging order, and I think this is very typical in historical sense that we don't know the concepts to describe the new. Yeah. So at this point, I would more or less talk about or use the concept of regional hegemons to describe what, for example, Russia or China or US is willing to do, also Europeans. So we have also this historical consciousness and memory of evil empires, which is very much affecting our approach. And I think this kind of memory is also important in order to prevent negative trends, to react in advance to this kind of developments. And therefore, I would be a bit against this empire, the return of empires. But I see a rise of hegemons, or at least
countries who are trying to develop itself towards some kind of regional or regional hegemons. Yeah. Anybody else on the fate of liberal global order with the? I would tend to not think in terms of empire. I think, as you say, it's some newer. It's a good starting position because we all have instinctively we all have a sense of what's an empire. But I think that what's emerging in this newer order is something not the same. But as you say, we're struggling to work out what it is, but also to develop a language around it that will help us to maybe even to contain it, which wouldn't be a bad thing. But the idea of it is regionalized, or when you think about the initial reaction of the current US regime vis-a-vis Canada and Greenland, to me very strongly suggested this is about geography. We can see the Ukrainian war as a geographic issue as well. Empires often tended to be far-flung. The dismantling of USAID would counteract that notion that we're talking about empires. So I'm not sure if it's always a case of the local or the regional, or what is going to happen to the other area. What's going to happen with the gaps that have now been created by some of the retrenchment that has gone on. Yeah, that's an important point. So it's not so much about exporting your own model rather than something else, something more on the negative side in a way than promoting any specific model. Yeah. Thank you. And now to my colleague Inga, please. Yeah, thanks for fascinating analysis of the current situation. Now we'd like to ask you to reflect a bit more about the kind of Europe's response to these developments and what's been Europe's role in the responding to these changes, and also as a scholar in democratic backsliding, I would very much like to ask you questions about EU's role in deterring internal democratic backsliding within the EU, especially in relation to Hungary. But let's first ask or discuss Europe's role in meeting these challenges. So first I'd like to ask Sanna Salo about your evaluation. How effective has Europe's response thus far been to these challenges in global international order, and what's the role of EU in providing European response? Well, at the level of discourse, of course, and to some extent in policy actions as well, EU has of course been talking about strategic autonomy for the past decade and has been has had this quest for more autonomy, and sort of the Trump administration's actions have only accelerated that quest. But the EU is really struggling to put it into action. And there, I think the EU's internal disunity, the fact that it has internally an internal opposition all the time that is blocking its actions in any of the important policy realms, for example, vis-à-vis Ukraine, vis-à-vis Russia, is handicapping it in a significant manner. And even the wording of this question sort of tells a lot about Europe's position, that it is responding rather than driving the agenda. And this kind of agency, however, is what Europe would need to somehow grapple and have in order to be really a player in this. But for that to happen, it would have to have a vision and a unity behind that vision about what is it that it is going to do. And of course, perhaps we're going to talk more about these coalitions of the willing a bit later, but this is one manifestation of that kind of unity has not been found within the EU as such, and so different kinds of constellations have then been worked out to promote that role in a way, to have a seat at the table, so to speak. Great. Also relating to these challenges in responding to the changes in global order is related to Europe's role in providing common defense and defense policy. And today we have
President Macron and Chancellor Merz meeting in Toulon to discuss common defense initiatives. So I'd like to ask Dr. Eller is how significant do you see these developments in trying to build up some kind of common defense capacity within Europe? Well, I would second Sanna's argument that there is a lot of manifestations, declarations, but when we look at these concrete steps, there's quite little things happening so far. There's a lot of talk which is somewhere between national and supranational. So like this kind of coalition of willing and so on and so forth, I think there are kind of emergent solutions or ad hoc solutions like we had in Euro crisis back in the 2010s, that we need to do something, but we don't have structures or processes in order to do that. Which actually tells quite much about the current states of the EU in this kind of global politics. I recall these rather lively discussions also in academic work back in mid-90s, focusing on the actorness, global actorness of the EU, which actually was a very interesting debate, which resulted in nothing. And now we are facing the same situation, now with much more pressure in transatlantic relations from Russia, from China, from global order. But still we are struggling with the same questions Sanna pointed out, there's this disunity in the EU, this unwillingness to have kind of a common policies. I think this is something which we need to reform in the EU, that we need to decide whether we are going to leave it to the member states alone, or are we ready, and that's the message I actually expect and wait from this Franco-German meeting from today, that are we really willing to do this kind of steps towards a more united and more coherent EU like a federal system. So this is something we need to decide in order to, because there is no other answer in my opinion, that who should take responsibility for the European security if not the EU. Yes, when we are discussing the effectiveness of the EU in solving these questions, we also have to look within processes within the EU, and we have seen blatant democratic backsliding in the case of Hungary. Hungary is now an electoral authoritarian regime within the EU, and so far legal scholars have been quite critical of the actions taken by the EU. So I'd like to ask Professor Marr to reflect on this. So how do you view the role of EU's legal framework in constraining breaking rule of law and democratic backsliding in member states, and how effective have these measures been so far? Well, what's your assessment? Not very effective. I feel I'm here to represent the failed legal order on this question in a way. I think we can think about it in a number of ways again. So first of all, let's start with the treaty, where we always do. Article 7 allows suspension of voting rights even to be imposed on a state who is failing to meet the values of the EU, which include the rule of law, which is stated in Article 2 and has been very strongly reinforced by the European Court in the last 10 years, I suppose. The problem with that is that the assumption in Article 7 is that only one state would be causing problems. And of course, historically, we had Poland and Hungary, so it hasn't quite worked. And then you have, so if we move away from that, we also had the politics here, and my colleagues would be in a better position to comment on this than I would be. But Hernandez and Rosa talk about forbearance, that there was forbearance at the council level politically, because Hungary or Poland were their behaviour domestically wasn't condoned, but in order to advance various policies at the European level, they were to tread lightly. So we have that sort of stage one. Yes.
And given the failure of Article 7, you then have you can't kick anybody out of the EU. We know from Brexit that you can choose to leave. And that Article 50 was a radical step taken at the time, but nobody can be pushed out because it's a membership body. It operates by consensus. But to the second phase that we had then, okay, so Article 7, we can't get that to work, is this move towards conditionality as it's known. Conditionality is a kind word. What it really means is we're not going to give you money. It's a very blunt instrument, says if you're not meeting the rule of law requirements that are clearly articulated, you will not get funding released to you. And that's what's happened. Now, the exception is they released money after the war in Ukraine, because Poland in particular was subject to I think the vast majority of Ukrainians refugees came through Poland into the EU. So that was sort of seen as an exception, but even that was controversial at the time. So we have conditionality. We're not going to fund you. We're not going to give you money. We're going to squeeze you economically. So there is this link all the time between economics and politics and law. And then the third phase, which we're entering now, is that forbearance is gone. So conditionality is one aspect of it. And the third phase now is the Hungarians have made the wrong call, if I may say, internally in Europe around Ukraine. So the forbearance that was kind of the theme at Council has changed because it's now seen as obstructionist. So it's lost insofar as it had friends. I think that's probably too strong a word, but that's disappeared. Then the final dimension of it, which is the one the lawyers focus on, is the court. And we have had I think I had a quick look last night, and there's 18 cases I counted up against Hungary. So there's a fair amount of action there, and perhaps most significantly is they were brought back under standard procedures in the European Court, where if you fail to comply with the judgment as a member state, you can be brought back into court and be fined for your failure to comply. And that happens, unfortunately, that has to happen every so often for lots of member states over different things. But the fine in this case against Hungary is it's punitive. It was 2 million plus 1 million a day. So the court this was seen as routine. It was a 5-person court, meaning it wasn't a big grand chamber, so it was seen as a routine matter. Nonetheless, we see what us lawyers would call exemplary damages being imposed because they saw the failure of Hungary as so egregious. They wanted to make a very strong statement. So the funds can be withheld. Then you're back into the political domain, and I leave it to the political scientists to work out to what extent that will or will not happen. Great. So we are seeing increasing kind of robustness in the kind of courts actions. The court is very robust, but the problem with the rule of law issue is it's a slow boil. You know, the story, you put the frog in the cold water, it won't jump out when you heat it because it's slow. That's the problem with the democratic backsliding. It's not going to win headlines, and it takes a crisis, in this case Ukraine, for action to be really triggered effectively. Yeah, that's a really, really important point. Now I'd like to give the opportunity to Dr. Sala and Dr. Eller to respond, in especially focusing on the kind of political response of the EU in terms of countering backsliding, especially in the case of Hungary. So how effective has the political response been? Well, not very effective, as we can see. I think that the situation is quite threatening in the sense that Hungary is by no means the only country in which this type of development is going on. In fact, in most European countries, we have a somewhat either far-right populist / illiberal party, either in power or close to that. And Hungary is by no means without allies in the European Union. So the sort of liberal democratic coalition really has to hold its own in a way in this battle. So the situation to me looks really quite dire. In fact, I don't know what your assessment is. Well, I'm quite in line with you. So that I also see one problem that we don't have any kind of far-reaching vision what we actually want to do with European integration, which is in this kind of turbulent times,
the people are asking for this some kind of a goal, they could trust and they could invest also time and participation in. And if we're just discussing about how much arms we need or how much support Ukraine needs, this is also, of course, important in this time. But we also need a kind of discussion, or we should start a discussion about the future of European integration in long term. What is the role of the EU and European integration in the new world order, as we are talking today? Yeah. What should we do in order to compensate the withdrawal of the US from European security? How could we respond to that? But the most important thing is that the people have the impression that we are working towards a better future. Yeah. And I think this is something which is now very much fitting in for this illiberal forces, that there is no vision that people could trust and rely. And therefore it's a natural reaction to have fascination in the past times where everything was better. So this is first point. But I also would see changes on this political decision making. Now we have this unanimity still in very many fields. I would favor the introduction of this majoritan or this majoritan rule in all fields, including foreign and security policy, in order to foster and strengthen this democratic order. But I think this is more important is that we have this vision, because it's a countering this democratic backsliding by giving the people some kind of trust in European integration in the future. Yeah. Yes. Thank you very much. Very, very interesting analysis, all of you. Now we have time for quick questions and comments from the audience, and there is a microphone as well available. So if you could please raise your hand if you want to ask a question or pose a comment for the discussion, for the panelists. Nothing. This is your chance now. I can see at least one hand in the very back of the hall. I don't know if the microphone bearer sees. The microphone is just coming. And I would ask other participants to think about questions, comments. It would be nice to have your input for this discussion. My name is Jukka Laitinen. It seems so that in Europe it is in all respects some kind of casting flaws. The decision making needs uniformity, which does not exist, and that makes the decision making poor. The army and military power is under NATO, and that's controlled by United States, not by Europe. And then Europe is a very big economical power and much people, but it does not have a structure how to use it. What is Europe? Where are the borders of Europe? European Union, there is many important countries which does not belong to that. NATO, there are countries which are not belonging to that. Europe is changing every day, depending what's the problem. Some countries will take someday the leading role, someday some other, and so on. So I have a question, what is Europe? Thank you. That is a big question, but of course very important one, Yes. and I'm sure we try to address that as well. But I would also ask if any other has a question or a comment. I see one hand here in the front row this time. And do I see any other hands? Okay, over there. Jonas Sederlöv, citizen of Europe. Inspired a little bit by the previous question also, but based on the comments from the panel.
So if there are challenges in EU on decision making and stuff, in particular when it comes to defense, how do you see that the EU is worse or better in decision making compared to NATO and NATO's unanimity approach? Thank you. And then we have time for one question in the middle of the hall. You might see the hand. Thank you. I am Gábor Holzer from Hungary, but that's kind of irrelevant now. My question is about a thing that you did allude to in the panel a little bit, which is that a lot of people now in Europe, to some extent, feel that the liberal democratic order and the social and economic model that provided has failed them in some way. And what should the new European social and economic model look like if it's different from the one we have currently? Thank you. Thank you. Very important and a big question as well. We now have 6 minutes time to answer a question. What is Europe? There was a question about the decision-making efficiency in the European Union, the unanimity rule in comparison to NATO, and then a question related to socio-economic model of Europe in the future. Who wants to start? Maybe we go in reverse order. Kimmo, please. Thank you. And there was some questions also from this chat related to what happens when Russia collapses or when Putin dies. I could also address decision making. I think the EU is currently somewhere between a state and international organization, which is affecting this decision making order. So that we have this unanimity in many fields, especially in this so-called high politics. And this is something, in my opinion, which needs to be changed also towards majority and rule, like in a normal state, that we have some kind of decision-making system democratic enough, but also respecting this idea that the democratic system should be as democratic as possible. And this, in my own analysis, also includes foreign and security policy, as in Finland or in Sweden or in Germany is the case. So I think this is also a step needed in order to build up European security capabilities at a systemic level. The question, what is Europe? I think that's the answer is simple, that we are Europe and the Europeans. So it is about our future, and we need to find these answers by politicians and in discourses about the future of Europe. And this is something which has happened already in the past years, but we need some ideas and visions to proceed in the creation. One short note on this question from the chat regarding how should Europe react when Putin, the era of Putin is over. I think the EU should be prepared for both cases. For the positive one, that should be ready to support Russia if it decides to follow the democratic path or something from this totalitarian rule, but also be prepared for the worst case that Russia could also have very much political turbulence and security political turbulence after this era, also affecting the security of the EU. Thanks. And Sanna Salo. Regarding NATO, I'm not an expert in NATO or its decision-making, but I would point out the role of a politicization here. So EU decision-making is significantly more politicized, in my view, than is NATO decision-making, and that is what makes it complicated. So it's under public scrutiny in a different manner, whereas I think that NATO decision-making can rely more on sort of expert analysis from the military and so on, without the public necessarily contending those decisions as they are being made. And that is what has made EU's life rather difficult in recent years or a couple of decades. Regarding what is Europe, I think
none of us have, in a way, answers, but it is good that the question is being asked and being problematized, because I think the elite version of the answer to this has been that we are a club of liberal democracies, cosmopolitans, possibly federalists, and now this is being problematized. No, we're not. We have also electoral autocracies. We have wannabe electoral autocracies. We have nationalists, ethno-nationalists. All of those belong to Europe as well at the moment. This is the reality. So it is good that we problematize it and figure it out, try to figure it out again, in a way, the answer to this. I've 1 minute on the top, Yes. right? In brief, the majority voting is fascinating for me to hear, and I heard your Prime Minister earlier when he spoke, because I come from an island state right at the edge of Europe, a long way west, and the question of defence and security is articulated in a very different way, because we're not in NATO either. And I'm struck that this idea that it should be done by majority voting has only become a particular issue with the Ukraine crisis. So member states are reinterpreting what's needed now in a way that just wasn't on the agenda. Now, to get that, as a lawyer, I'm thinking, but you need a treaty revision, and nobody's advocating treaty reform. So what's the alternative? You do like you did in the crisis. You come up with an independent international treaty, which you're perfectly entitled to do, which is the coalition of the willing. Which brings me to the question, what's the vision? Vision is needed around Europe. Thinking about international treaties reminds me of the awful global fiscal crisis and the European problems around that. People seemed terribly lost. Politicians were lost. And what happened? We have the European central bankers stand up eventually and say, whatever it takes. 3 words. 3 words. They transformed the debate. Sometimes vision doesn't have to be a really detailed analysis. It just has to be conviction, hope, and hope. Practical hope, i.e. hope that isn't just wishful thinking, but is tied to a sense of agency. So if Europe can convey a sense of hope tied to this sense of agency, we can get there. Which brings me to the socioeconomic point, and I'll do it in 10 seconds, which is that we have the competitiveness compass that the Commission has come up with, based on Draghi, which it doesn't talk much about Eastern Europe, I know, but also on the Letta reports. And I understand we're here last year, so you've heard lots about that. But that vision of let's build beyond the single market is one that may address the socioeconomic concerns that have to underpin a commitment to liberal democracy. Thanks. Well, unfortunately, we have to end the discussion, although I feel we would have had room for at least a couple of more hours to discuss these very important themes. But please join me in thanking our panelists for very insightful discussion on these very important topics. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you, speakers. Thank you, audience, for the engaging discussions. It's now time for another break, and the program will continue at 11 at this stage. If you would like to grab a cup of coffee, the Europe Cafe on the second floor is open. See you soon.
Hi everyone and welcome back to the Little Stage. My name is Rosa Adamina and I'm your stage host here today. Before we start, few reminders and practicalities. All Eurooppa-foorum's programs are live streamed online. If you would like to take part in the conversation, you may scan the QR code on the screen behind me to access the chat. Thank you all, and let's give the floor to the wonderful moderator of this program, Iiris Asumaa, Development Manager, City of Jyväskylä. Thank you, Rosa, for the introduction, and good morning, everyone. Welcome to this session. For the next 45 minutes, we will take a deep dive into the European security and defense. As we are about to discuss the European defense and whether further integration could provide an answer to the future challenges that we are facing. This session is organized by the Finnish section of the Union of European Federalists, Eurooppa-Federalistit. The section consists of an active group of people who believe that federal development and will positively influence the democracy and effectiveness of the European Union. We offer debates and intellectual food of thought on federalism and Europe. We are actually organizing a federalist reception today at 5 p.m. on the riverboat Cindy, which is just outside in front of the theater. So please, you're all very welcome to join us there at 5 p.m. today. My name is Iiris Asumaa and I will be your host for this session, and we will have two experts on this subject joining me. But before we start, there is a name list circling around for funding purposes, so please make sure you sign your name before leaving this session. But without further ado, let's introduce our speakers today. I have here Mr. Lukas Mandl, an Austrian member of the European Parliament and a board member and a previous chair of the Spinelli Group, which is a network of federalist-minded MEPs with two main objectives: the commitment to the strengthening of European integration and defend and relaunch the role of European institutions. It's a great asset for the Eurooppa-forum to welcome a strong federalist voice in Turku to share with us the latest topics around the future of Europe. Our second guest is Mr. Mika Aaltola, a Finnish member of the European Parliament and an expert in foreign and security policy. He is also a former director of the Finnish Institute of International Affairs and known to all Finns as a commentator on defense and security matters. Welcome. First, I will give each of you 5 minutes to present your opening remarks on this matter. So, Lukas, please go ahead. Thank you very much. Thanks for having me. Thanks for the kind introduction. Thanks to the Federalist Movement of Finland for inviting me for today, and thanks for drawing the attention to this important topic, because it's the topic of our time. It's about security for this generation and for generations to come. I have advocated for Europe with more strength to the outside and more freedom to the inside. This is what I have been saying constantly since I was first running for the elections for the European Parliament 2014 and even before. And this remains, I would say, the overall vision. European Union or Europe in its entirety should follow more strength to the outside, more freedom to the inside. I just want to make the little remark, since I've been talking to many businesses all over Europe during this summer, especially in my constituency, my home country Austria, but also elsewhere. Freedom to the inside really means we have to foster our economic basis in many different regards, and things are connected also with security, because part of the security threats is our dependency economically from other parts of the world, in particular China, but when it comes to energy, we also had our struggle with Russian supply in the past, and it has been and it will continue to be a very bumpy road to get rid of this dependency from Russia, since the old saying that if you want peace you have to prepare for war was never proven to be true so much as today. And this is what Europe has to face, our civilization of freedom, of human dignity, of democracy, of rule of law, which I want to see hold it up. This is the very first important point. As you have pointed out, I'm from Central Europe, I'm from Austria.
We don't have a outside border to Russia, as Finland has, for example. So it's Europe in its entirety that's at stake, and people are questioning, do we want militarization of all society? The response is no. We want to keep up our colorful society or colorful civilization of the before mentioned values via military capability, because the probability to be attacked is lower if we invest in military capability. And this is what the new European Commission, after the election last year, which also brought my colleague Mika Artola to the European Parliament. We have a very good cooperation, especially in the field of the European Union Democracy Shield Special Committee in the European Parliament. After this election, with the new majorities in the European Parliament and also with the new European Commission, the outline is clear, that the direction would be more investment in defense and also its basis in terms of innovation and production in the economic scale. Again, there is a connection between economy and security, and it's a lot of money that's on the table for that, but it's invested rightly, and it will be invested also in the taxpayers' interest, I would say, even better when there's more cooperation between the member states of the European Union, which is also a connection to the federalist question. But it's not only about military. It's not only about defense investment and military. It's about our mindset maybe in the first place. Because our mindset is sometimes still, let's say, in a times of maybe Cold War, when things were also dangerous and risky, but not so complex as today, when the US stood on our side, as if it was given forever, which is not the case anymore. And our mindset remains in this understanding, okay, if we act peacefully, everybody else will act peacefully too, which is just wrong. It's proven to be wrong. And this is why I advocate for also the mindset of our civilization is worth to be protected militarily, but also when it comes to the European Union Democracy Shield Special Committee I've just mentioned, via defending ourselves against the attempts of division. It's division what our adversaries all over the planet seek for, because when it comes to Europe, its largest strength is unity. That means if you want to weaken Europe, if you want to make Europe weaker, you seek for division. And this is what not only Putin, Russia, has been doing over many years via means of hybrid warfare and disinformation, but also other parts of the world. And this is what we deal with in the EU Democracy Shield Special Committee, and we're delighted in the European Parliament to have an expert like Mika Artola, who has been an expert long before he was in the European Parliament, to really work parliamentarily, concretely on these issues in the European Parliament. And when I talk about disinformation, it's already, in my view, an euphemistic diplomatic expression for something that always was called and has been around, namely lies. It's just lies that's spread by social media channels, also by messenger channels. We must not forget about that. It's very much hidden from the public what happens in messenger channels, Telegram and others. And also spread sometimes, or at least there are attempts to spread it sometimes via regular media. So our mindset is targeted, our security is targeted, our economic basis, which is also the basis for our famous European social welfare systems that are different to anything else on the planet. Everything of that is targeted, and this is why we have to keep unity, also to enlarge the sphere where the European values would apply, meaning future member states, and also to draw the attention to the right priorities, which are security and economy in our times. Thank you. Lucas, what about you, Mika? What would you like to point out before we head into discussion? Yes, thank you very much on the invitation. It is a pleasure and honor to be here, and it's of course an honor to be with Lucas, who has a long track record on these matters and has been working tirelessly in the Parliament for the right causes. When we think about European Union, first thing that comes to mind is some kind of a post-sovereign entity, normative power Europe that was fashionable in 1990s, and then in 2000s we started to talk about norms and regulative power, but the substance of the matter
geopolitics has returned. It never disappeared, and it is now a main challenge ahead of us. And incompatibility between the kind of the peace project, Europe, and geopolitics, and the need to have power, defense, is something that might strike a person as a gap that cannot be closed. But then you have to remember the origins of the project, European project. Whenever I go to Strasbourg, I'm glad to remember when I walk the corridors of the Churchill building there, what Churchill actually said after the Second World War when he was giving famous speeches in different corners of Europe, in Zurich, in Trieste, and perhaps the most famous, the Iron Curtain speech. He was talking about European integration in terms of geopolitics. He is not remembered as one of the great fathers of European Union, but he had the vision. When he was overlooking the ruins of Europe after the Second World War, he saw that the defense against the external enemies, against totalitarian ideologies, is the key function of integration. And he started from that vision. And we should also return to the kind of the original starting point of the project. It's not only about peace, it's about maintaining peace through strength and power. That is a historical vision, I would say. And if you overview the last 1,000 years of European history, what has happened during the times of emergency when the freedom has been challenged by outside forces and political ideologies that are much darker than ours. You have seen different coalitions of willing coalescing, starting from Crusades, Iberian Peninsula, to the Gates of Vienna, to the Great Northern War, to Soviet expansion, and now to the Russian expansion. There's at least talk about a coalition of willing. Perhaps not about European army as such, but army of European nations, and with a key capability provided by common entities like what the Commission is now planning with the Rearm Europe that turn into a safe program because of anti-militaristic voices coming from certain member states. And I had to agree with Lucas that it's not about militarization. Self-defense is not militarization. If you look what is happening in Russia, that's militarization. In here, we barely can defend ourselves. When we are talking about a coalition of willing, we are talking about 6,000 soldiers that perhaps are going to be sent to western parts of Ukraine. We are not talking about a massive effort yet, but perhaps in embryonic form, we can see something that has occurred so many times before in European history. And perhaps that embryonic form will develop if we take good care of it, because these coalitions of willing, they do not have to be always ad hoc, but they are something that perhaps shape institutions for years to come. So that in mind, be very careful when you look into the plans that are now taking shape in a matter of weeks, because they might be seeds of something that we are going to be looking into for years to come. It's not militarization, it's defending freedom in Europe.
and it has a key institutional function as well. Thank you. Thank you both on your opening remarks. We have approximately 30 minutes for discussion, so let's keep our answers quite brief because we have quite many topics to go through. But firstly, let's start with European resilience. President Niinistö has emphasized in his report the importance of European resilience. In your views, what are the key weaknesses in the EU's current security and defense architecture, and how deeper integration could address them? If I may start. Resilience is an overall expression, holistic. And I want to draw the attention because it's really connected, and I also want to make that point very strongly on the economy. Our dependencies are huge in many directions, and some of it is really our own homework to overcome isolation of Europe, which comes from overregulation within our continent, and which comes from a reluctance to use our own natural resources, from reluctance to use our own energy resources, and also from too much focus on suppliers in parts of the world which might not be good partners, reliable partners. This is why diversification of supply where we need it, and as much as own capability in production, but also innovation will be important. Secondly, resilience will also come along with overcoming what is in Brussels already sometimes called the demographic winter, meaning that obviously our societies are aging more and more in Europe. We need labor migration, but not irregular migration. So this is the big gap we have to other parts of the world, which are also very attractive to go to, like Australia, New Zealand, Canada. In the past, also the US, not currently, one has to be clear about that. But we are also very attractive, but we attract rather irregular migration and not the labor migration we would need because of bureaucratic problems and administrative problems. So overcoming the demographic winter will not only go via migration, but among other things, via migration. And then the before mentioned mindset questions, the understanding whether a given information is plausible or not, the understanding whether somebody sends me on a messenger service, something that appears online, in TikTok, for example, or in other channels, whether this is plausible or not. This is only possible via a proper general education to better understand whether something can be true or not. And this is also connected, maybe this third point of education, to personal encounter. So more than ever, especially in times of artificial intelligence, when we cannot easily judge whether we are talking to a machine or to a human person. This is already the case. I mean, personal encounter, like we do it today here in this beautiful Eurooppa-foorumi in Turku, I mean, this is an example for that. Personal encounter, where you can be absolutely sure you're talking to real persons with a real opinion, which reveal their true identity, because we are a free society, we can speak freely under our true identity. These are all achievements of generations before us, and we have to exercise this human encounter in order to, I would even say, to stay sane and sober in our mind, and to gather this sense for plausibility for information we are confronted with. Yeah, thank you. Yes, resilience, it's a relatively ambiguous term. Nobody actually knows what it means, but there's, of course, different interpretations and different traditions of resilience. The Finnish version that is also echoed in the President Niinistö's report has to do with the Finnish national experience of being an island. If you look to the map, it sounds a little bit curious that we think about Finland as an island, but the long border with Russia is seen as a divider, in a sense that Finland is very reliant on Baltic Sea. And because of that over-reliance on Baltic Sea, we have always emphasized kind of a war economy model or total defense model of the nation. It is similar to what is in Sweden. The total defense tradition exists there, and that is the root of the kind of the Finnish resilience model.
it has expanded from that. So you have to secure the lifelines of your political community. In Finnish case, Baltic Sea is all about the lifelines. But of course, in the modern world, the lifelines are much more complicated. The security of supply of Europe, for example, can be in crisis situations secured. We tested that in the COVID case already, and it was relatively successful, common effort. Of course, there's now talk about text messages and all of that, but let's remember that those text messages by Ursula, they saved 1.3 million people's lives because of the vaccination that was jump-started in Europe. Nobody knew then what is going to happen. And in politics, during those times, you have to be very decisive. You have to set the course because the unknown cannot paralyze the decision-making. So security of supply, de-risking, for example, from China, and we have to be ready for decoupling from China as well, because China is very uncertain when it comes to its political future. We don't know when there's going to be a war starting in the East China Sea or South China Sea. That's something that we have to take into consideration in our calculations. And Lucas quite rightly also pointed out to the internal dynamics. The resilience is also internal. It's all about education system. It's about knowing, for example, in today's information space, that there's enemies out there. And they are not up for any good when it comes to our future. They are trying to divide us, and through that division, trying to gain geopolitical upper hand in different scenarios that they are planning for us. So the shield has a vital component that has to do with civility of Europeans that we have, and we can rediscover our kind of a common glue that binds us together. The cohesive element in Europe has to be rediscovered by every generation, and today it's much more difficult because it is not as simple as it was before because of the information space. Lucas, you mentioned the dependencies in your opening remarks, and let's talk a bit about the NATO aspect as well. Finland and Austria both became known as EU members that are not part of the NATO until Finland joined in 2023. What should be the roles of NATO and the EU in Europe's defense, and has your thoughts on this question changed in the Russians' full-scale invasion of Ukraine? My personal thoughts have not changed on that. I think the priorities were just set on a greater political scene after this start of this war aggression. And I can admit that colleagues from the Baltic states, from Poland, from Eastern Europe generally, always warned us of Putin, Russia, always say don't trust Putin, also before the fully fledged war. And I believe that. I cannot say today, but I have to admit I underestimated how far Putin, Russia would go until the war crimes of our times, the war of aggression itself, and so on, breach of international law. So this is something that went very far, and this is why the priority setting changed. Which was very interesting for those who have dealt with defense and security already before this fully fledged war, that from one second to the other it became the priority or one of only a few priorities. But this is good. This is a positive development. I would say since the beginning of this fully fledged war, to see it positively and optimistic, it was an era of many good beginnings. Why do I say that? Because not only Sweden and Finland joined NATO, which is good, also Denmark joined the Common Security and Defense Policy, which was out of it before this fully fledged war when it comes to the European Union. And of course, we reflect also in Brussels very much the question of what you have just addressed, the relation of EU and NATO when it comes to military defense. I always try to emphasize also to the constituents, my countrymen in Austria, what NATO is. NATO is an insurance.
So you sign up for insurance hoping that the risk will not appear. But you're insured for the case that the risk will appear. I think this understanding of an insurance is also very important to counter all these lies about NATO would have threatened anybody, because these lies are spread, as we all know. I don't want to go deeper into it because I don't want to be part of spreading these lies. It's an insurance, it's a defense pact, it's an alliance to keep up peace, freedom, democracy, rule of law in the member states of NATO, in the ones who signed up for this insurance. And when we reflect these things in Brussels, I would say the experts and people I very much listen to really claim that command and control, and this is something very important for military persons. People in military might know it better than I do. I just did my military service. I'm not an officer or anything, but where the command and control is extremely important to conduct a proper military operation of any kind. And the experts really claim that command and control has to and will remain with NATO, but with EU as a much stronger pillar in NATO than ever in the past, not only because of the US policies, but because Europe also has to become mature in its capability to defend itself. Yeah. Yes, the interoperability between European Union and NATO is vitally important, and of course times are changing quite rapidly and we have to be agile. But look, to put it simply, NATO has the Article 5, very important security guarantee article, and it is workable, actionable, because it is practiced and there's clear plans and structures in place. But what NATO lacks is, for example, resources. Article 3 of the North Atlantic Treaty states that every member state of NATO has to have the capabilities needed to enact the Article 5. And the European Union and the SAFE program actually enables the member states that are part of NATO and European Union to carry out those plans. So the trigger is there. Of course, because of the transatlantic divisions, there's also uncertainties that didn't exist before. But of course, the European pillar of NATO has to be strengthened. And with that, there's also spillover effects to countries like Austria, when the EU pillar of NATO is strengthened, then of course Austrian defense is also going to be strengthened. Before the NATO decision to apply to NATO, Finland was asking what is the real meaning of 42.7, the common defense clause of European treaty. And there was no clear answer. That was one of the reasons why Finland decided to join NATO, because there's a clear answer. We will do this and that, and it's planned and it's practiced. So it can be, actually, the trigger can be pulled. In the European case, we need to kind of implement quite a lot before we reach that level, although 42.7 on paper looks stronger than Article 5. Well, given the rapidly evolving security threats from the Russian aggression to hybrid warfare that was mentioned here also, can the EU afford to rely on this current model of defense? Or is a shift towards a federal defense structure now necessary? And you mentioned the articles. What kind of treaty changes there also should be? And is the political climate ready for such steps? What do you think? Well, first, I didn't want to avoid talking about also my home country. Of course, the many good beginnings also were given in Austria. The defense investments have been increasing over the years and still remain increasing, even while the federal budget of Austria generally has to decrease for obvious reasons. So we also see ourselves in the solidarity within the European Union, Article 42, while I absolutely underline what Mika Artola has already stated. And
Austria is very active in the so-called Partnership for Peace and many NATO missions. The largest one is the one in the youngest state of Europe, the Republic of Kosovo, where the Austrian entity of the Kosovo Force NATO operation is usually the largest or the second largest of all. So we involve ourselves as much as we can, and it's an ongoing project with the many good beginnings I have just mentioned. And this is also connected to your next question. Actually, EU needs a reform. And this is something I think nearly everybody in Europe can agree on. A reform. EU has to be reformed. The businesses I've talked about in the beginning, the citizens which are maybe concerned about the many developments, nearly everybody can agree on that the EU needs a reform. That's a good starting point. What does an EU reform mean? An EU reform in all history meant a treaty reform, of course, a new EU treaty. We have now the largest period of time in EU's history without a treaty reform. The reform via the Treaty of Lisbon in 2008-9 was the last one, and this is already 16, 17 years ago. It's by far the largest period of time without a treaty reform. By the way, we also have the largest period of time without enlargement. Just want to mention that here, in this beautiful part of Europe, we are struggling getting the Western Balkan countries on board, which will be extremely important also for our security, for our unity, and so on, for strengthening Europe to the outside. So it will be a treaty reform, and this requires leadership from the capitals in the first place. I have to say that. I mean, I'm a parliamentarian in the European Parliament. Our co-legislator is the European Council of Member States Governments, the very strong Senate of the European parliamentary system, I would say. So they have a big say, and leadership means not somebody says and the others have to follow. As we all know, leadership means to reflect, to have a vision, to reflect again, to adapt the vision, to interact, to discuss, to find a proper way forward. What happened in Europe's past can also happen in Europe's future. That means thriving for a treaty reform will be important. And now also, not to avoid the question, I mean, a federal military system for Europe in its entirety is a very big word. It will maybe not happen in our generation, but the cooperation of armed forces, militarily and also in terms of procurement, in terms of industrial bases, in terms of innovation, is already something as well for our security and for a proper use of taxpayers' money. And this is what we have to foster. Well, treaty reform is, of course, something that is difficult, and it has been avoided because of the divisions that are growing. But the existing treaties, they already have certain instruments that can be now enacted that weren't previously enacted. The SAFE program is based on the emergency clause on the treaties. It's there. And the Commission is now proposing to use it much more. Of course, that is causing a little bit of controversy, but it, from the Parliament side, because it bypasses the Parliament. But in the Council, it allows to use simple majorities. So, for example, Hungary cannot veto decisions there. So it is a kind of a flexible tool, not to be overused, but it's there, that it can be now enacted. And we have to kind of find ways of doing that. Of course, on the Parliament side, we have to be ready to also reform our ways of working. For example, COVID-19 revealed that Parliament has difficulties in functioning when it comes to emergencies. How about a war in Europe? It's easy to imagine that could occur during the next 10 years or so. So how the Parliament functions during the emergency times? Do we have workable solutions for that? So on the practical side of things, before going to the treaties, let's enact those sides of the treaties that give leeway and flexibility, and then also find new ways within the existing treaties. And through that, perhaps there's then a kind of a vision for a new treaty that is already partly
actionable. So it is easier for different member states to comprehend what that might entail. Yeah. So we have already tried out it partly before it is signed on a paper. But yes, going forward, I think a lot of things are going to change. As in politics, usually there's inflection points when a lot of things all of a sudden change. For the good, I hope. And that requires leadership and a vision. And that has been lacking in the Union. Angela Merkel was considered to be a strong leader, but he was incrementalist, and the inflection point requires kind of a leaping. Yeah. And that leaping type of a leadership, I don't see that much of it in different corners of Europe currently. So there's a void, there's a political demand because people's hopes are very up when it comes to European Union. If you look to the Eurooppa-foorumi, you can see that it is all-time high, or 17 years high. And it's not a hope that Europe should do better, it's also a demand. Yeah. So there's a demand for leadership. Yeah. So let's see who fills that demand. Yeah. I'm gonna push this idea of federalist Europe a little further. If the EU were to move towards a more federal structure for defense, what specific powers, in your opinion, briefly, should be transferred from national to the EU level, and what should remain at the member state level? What do you think? Maybe we can transfer the first speaker now from me to Mika. Yes. Not for me to be always the first to respond. I will try my best. Of course, there are certain aspects like a common missile and drone defense system. It is something that I think should be planned and purchased and funded by European Union because it is equally important for the eastern and northern neighborhoods. Borders, yes, border control, I would emphasize that. Citizens do not like leaking borders. And Russia is abusing those through weaponized migration. And it is not doing it only on the Polish border or on the Finnish border, but also doing that on the southern neighborhood. In Libya right now, they are doing their best to cause political turmoil, desperation, to drive people to the sea. And that's not something that we should leave without response. Borders are meant for bordering, not for simply be crossed easily. And that's a key part of how citizens are currently seeing what Europe should do. And we should respond to that. And that's a common effort. So Frontex should have more independence, it should have more powers to act in situations that are now emerging, for example, in Greece and Italy. Yeah, first I agree. Secondly, I think we must not underestimate the importance of common capacity building when it comes to industrial production, which is also a connection to the very beginning of the whole European integration. I mean, Austria and Finland, we have been member states for 30 years. Exactly January 1st, 1995 was the beginning of our membership. But long before that, the founding states, in particular, focused on steel in order to have a common understanding and a strong cooperation in the industrial capacity for that, in order in that time to not do harm to each other anymore. For today, it's rather to defend Europe better, to foster this capability. And as we all know, not only the investments were too little in the past, not only the production was not enough for our defense capability, but even the capabilities to produce ourselves were too little. And this is why to foster the capabilities is something Europe, since the beginning of the fully fledged war of Putin, Russia,
has invested in, and this is a long-term project which has to continue. Thank you. Yes, and we should have, instead of, for example, NATO Secretary General said yesterday that NATO can now produce 6 times more ammunitions as it did before the war. 6 times is not a lot. It should be 100 times more. So we should have a level of ambition that is much higher than it currently is, and that means resources. Yeah. The German decision to put 1,000 billion euros into defense and security, that sounds right. But we have to see how that is then going to be implemented. The European decision to put 150 billion on loans to the member states, that's something, but it's not enough. And so we should find the resources, have implementable plans that are done in a way that scales up in a much faster time frame than currently is planned. Mika, you just led us to our last question. So before we finish, let's talk about money. There has been a major debate on the common defense procurement in the recent months. For example, as you mentioned to the Security Action for Europe, the European Commission can allocate up to 150 billion in loans to member states to boost production. However, should we think bigger and explore possibilities for Commission to procure on behalf of the EU as a whole? Wouldn't this just be more efficient use of the European taxpayers' money? What do you think? It's an easy question. My answer is yes. Yes, I fully agree that there's certain common projects that could be done better on the European level. Of course, there is then a lot that is done better on the member state level because they are more knowledgeable when it comes to, for example, the Finnish eastern border, how to defend that. That knowledge has been gained over the decades, and it's not in Brussels. It is in Helsinki, and we need the resources. So both ways, I think, should be done. You want to emphasize on your answer? I agree. Of course, it doesn't mean that only the European Commission will decide on procurement, but it means that the European Commission will have a large say and a larger volume to invest in the future, of course controlled by the European Parliament in order to get stronger involved in our own security. And that, I have to say, Lucas, you mentioned before that enlargement is one of the topics that we should talk about, and deeper integration. And now we are jumping into the last bastion of integration. That's defense. That when I was lecturing on European Union integration theories, that was supposed to be the last thing that comes after centuries, perhaps, of integration. And now we are hurriedly jumping into that. So we are deepening integration, and that usually gives room for enlargement as well. So they usually go hand in hand. Exactly, it's connected. And so now there's opportunities. And yesterday, I think that there was a promising news from Budapest that Moldova and Ukrainian memberships could be considered because of Trump unknowingly pushing them to do that. Thank you. I think this concludes our session for today. Thank you, MEPs Lukas Mandel and Mika Aaltola, for joining us, and thank you everyone joining. There are flyers somewhere there going around about our organization, so please feel free to look at them and take them with you, and we will see all of you, I hope, at the Riverboat Cindy 5 p.m. today. So thank you. Thank you. Thank you, Iris, Lucas, and Mika. And thank you, audience, for the engaging discussions. It's now time for a little lunch break, and we will continue on this stage at 12:30. The Europe Cafe on the second floor has some light snacks and coffee, and the restaurant Pieni näyttämö, right outside on the theater, is currently serving lunch. Thank you, and see you soon.
Tervetuloa takaisin tänne Pienen näyttämön ohjelmaan täällä Turussa ja siellä verkossa. Muistutuksena yleisölle, että kaikki ohjelmat live-striimataan. Tulkkaus englanniksi tapahtuu Interprofy-sovelluksen kautta. Ja päivän keskusteluihin voi tuttuun tapaan osallistua chatissa, ja chattiin pääsee suoraan, kun lukee näytöllä näkyvän QR-koodin. Hello everyone and welcome to the little stage. A little reminder, all programs are live streamed and interpreted into English. You may access the interpretation through the Interprofy app. Kindly keep other listeners in mind and use your headphones. If you wish to take part in the chat conversation, you may scan the QR code on the screen behind me. Thank you. Anna nyt puheenvuoron keskustelun moderaattorille. Ole hyvä, Maria Hägman, STTK:n kansainvälisten asioiden päällikkö. Kiitos paljon ja tervehdys kaikille. Hienoa nähdä, että täällä on niin paljon EUsta ja työelämäasioista kiinnostuneita ihmisiä paikalla ja tervetuloa myös striimin äärellä tätä keskustelua seuraaville. Tässä keskustelussa on tarkoitus pohtia EUn ja muuttuneen EU-keskustelun merkitystä työelämän kehityksille ja suomalaisille palkansaajille. Suomessa työelämän pelisääntöjä on muutettu tällä hallituskaudella ja myös EU:ssa puhaltaa nyt poliittisen muutoksen tuulet. EUn yhteisellä työelämäkehityksellä on suoria vaikutuksia kilpailukykyyn ja sisämarkkinoihin ja myös siihen, miten suomalainen työelämä kehittyy ja miten meidän suomalaisilla työpaikoilla toimitaan. Tämän keskustelun järjestää STTK, SAK, Teollisuusliitto ja Ammattiliitto Pro ja mun nimi on tosiaankin Maria Hägman ja moderoin tämän keskustelun. Aloitetaan keskustelua pohtimalla nyt hieman tätä EUn merkitystä työelämälle ja muuttunutta poliittista tilannetta EUssa. Ja meidän panelistit on sen verran kokeneita, etteivät sen enempää varmaan esittelyjä kaipaa, mutta aloitetaan Matti Vanhasesta. Olet valtioneuvos, entinen pääministeri, olet ollut mukana muotoilemassa Suomen ja EUn politiikkaa jo Suomen EU-politiikkaa alkumetreiltä kansanedustajan roolissa, sitten ministerinä, olet pääministerinä myös johtanut Suomen EU-politiikkaa. EUlla kun on näin suuri merkitys nyt suomalaiselle taloudelle ja työelämän kehitykselle, niin ollaan nähty tämmöinen muutos myös siinä 2000-luvulla, missä unioni on kehittynyt vapaakaupan sisämarkkinajärjestöstä enemmän tällaiseen valtioiden liittoon, jossa sosiaaliset oikeudet ja työelämän yhtenäiset pelisäännöt on huomioitu enemmän. Miten, kun olet ollut mukana tässä päätöksenteossa ja nähnyt tämän muutoksen, niin miten näet tämän kehityksen ja miten koet, että miksi sitä on haluttu? Tietysti varsinkin kun unioni laajentui, niin on ollut tietysti tarvekin sille, että yhteismarkkinoilla, jossa kuitenkin ihmiset, tavarat, palvelut ja pääoma liikkuu vapaasti, niin myös sitten ikään kuin tuotannon ja työn perusehdot olisivat yhteismitalliset, ja jotta ei synny vääristyviä kilpailuolosuhteita. Mutta tietysti tähän niin kuin talouskehitykseen liittyy paljon sellaisia asioita, joissa EUlla ei ole kovin paljon toimivaltaa. Et koulutuspolitiikka on tyypillinen asia, jolla kuitenkin on niin kuin Euroopan menestymiseen vaikutusta. Se on haluttu pitää kansallisissa käsissä ja varmasti ehkä hyvä niin on. Työelämänkin kohdalla se EUn valta ei taida olla rajaton. Että muistan omalta pääministerikaudelta silloin, kun olin EUn puheenjohtajana vuonna 2006, niin yritettiin prässätä läpi työaikadirektiiviä, jossa, en muista miten sillä lopulta kävi, mutta ainakin ensimmäisessä äänestyksessä Ranska ja Italia ja muut konservatiiviset valtiot määrävähemmistöllään saivat estettyä sen muutoksen. Eli työelämäkysymyksessä kuitenkin ikään kuin poliittinen hajonta on valtavan suurta. Ja tämän uuden komission työohjelmaa kun luin, niin vaikka niin kuin alussa sanoit, niin on vähän kylmät tuulet puhaltaa Euroopassa jossakin poliittisessa mielessä, niin sitten kuitenkin sanojen tasolla niin ei se muutos ehkä ihan niin suuri ole. Mutta se kiinnitti kyllä huomiota siihen, että kyllä tässä komission niin kuin koko 5 vuoden työohjelmassakaan, niin siellä aika vähän sinällään oli esimerkiksi työmarkkinaosapuolta kanssa harjoitettavasta yhteistyöstä
siellä oli joku maininta niin kuin työehtosopimusten kattavuuden lisäämisestä, mutta ei oikein minulle ei avautunut se teksti, mitä sen taustalla on. Mutta oma suositukseni on se, että se mihin kannattaa vaikuttaa, niin kannattaa kaivaa siitä komission työohjelmasta ne sanat, mitä on, ja sitten lähtee rakentamaan sille sisältöä. Näin varmaan teettäkin. Kiitos. Ja jatketaan sitten Niina Malmista. Olet SDPn kansanedustaja, toinen varapuheenjohtaja ja nyt toista kautta eduskunnassa. Ja työelämä- ja tasa-arvovaliokunnan jäsen myös. Sen lisäksi olet myös Teollisuusliiton pitkäaikainen toimija ja olet ollut muun muassa Imatran terästehtaalla työsuojeluvaltuutettu. Ja luottamusmiehenä. Joo, no niin. Eli sama kysymys sitten sinulle, että miten näet EU-roolin suomalaisen yhteiskunnan ja työelämän kehittämisessä? No onhan tämä aika muuttunut aika paljon siitä, että kun itse olen aktivoitunut politiikassa ja ammattiliitossa ja muistan ensimmäisiä puheenvuoroja, mitä olen pitänyt ammattiliitotilaisuuksissa, että Suomen täytyy viedä näitä hyviä käytänteitä Eurooppaan ja olla se edelläkävijä ja näyttää Euroopalle tietä siitä, että millainen on reilu työelämä ja nimenomaan työehtosopimusten kautta tämä kaikki sopiminen, neuvottelu ja luottamus rakennetaan. Ja vielä viime kaudella sitten, kun olin ensimmäistä kautta työ- ja tasa-arvovaliokunnassa, niin olin siinä tuntumassa, että kyllä näin on tapahtumassakin ja Suomi sai myös kiitosta siitä, että halutaan vahvistaa työehtosopimuksia ja työntekijäasemaa ja myös se lähtökohta sille lainsäädännölle oli se, että heikommassa asemassa oleva turvataan aina, eli se työntekijä tässä kohtaa. Ja kyllä täytyy sanoa, että nyt tällä kaudella niin kaikkien näiden tämän hallituksen työmarkkinaheikennysten jälkeen, niin kyllä se perusperiaate siitä, että lakia säädetään heikomman turvaksi, niin tuntuu unohtuneen. Et on ollut kylmää kyytiä palkansaajalle ja kyllä sitä niin kuin itse itsensä yllättää ajattelemasta sitä, että miten Suomesta, joka on ollut työmarkkinoiden ja sopimisen mallimaa, niin on tullut tämmöinen Euroopan tarkkislainen, että ollaan niin kuin tarkkailuluokalla ja toivoa sopii, ettei koko Eurooppa tule perässä sitten. Kiitos. Ja sitten Li Andersson, Euroopan parlamentin jäsen ja työllisyys- ja sosiaaliasioiden valiokunnan puheenjohtaja. Ja nyt ensimmäistä kautta olet tosiaankin Euroopan parlamentissa, mutta olet myös kokenut tekijä Suomen politiikassa ja EU-politiikassa, entinen ministeri. Vaaleissa parlamentin poliittinen kokoonpano muuttui tuosta edellisestä kaudesta. Miltä sun mielestä nyt tämä EUn työelämän kehittäminen näyttää parlamentin näkökulmasta tällä kaudella? Et meillä on ollut tapana sanoa, että Euroopan on palkansaajan paras ystävä. Että pitääkö tämä edelleen paikkansa? No mä sanoisin, että tämän kauden osalta sanon tässä vaiheessa, että katsotaan tämän paras ystävän luonnehdinnan osalta. Eli toki niin kuin prioriteetit ovat muuttuneet paljon verrattuna viime kauteen. Eli nyt niin kuin turvallisuus ja kilpailukyky on ne niin kuin kärkiteemat. Ja sinänsähän tämä kilpailukyky voisi olla hyvinkin työntekijöiden ja ammattiyhdistysliikkeen kannalta niin kuin hyvä asia, mikäli painotetaan kilpailukykypolitiikassa myös työntekijöiden aseman parantamista, osaamisen päivittämistä, niin kuin ymmärrystä siitä, että miten hyvinvoivia työntekijöitä on hyvää kilpailukyvylle. Tähän asti kuitenkin niin kuin parlamentista katsottuna niin haaste on ollut se, että tämä työmarkkina- ja sosiaalipuolella niin uudet lainsäädännölliset aloitteet ovat loistaneet poissaolollaan. Että vaikka työohjelmassa on ihan hyviä juttuja niin kuin sanojen tasolla, niin tämä niin kuin käytännön poliittinen työ, niin tämä kyllä näyttäisi siltä, että nämä on nyt niin kuin pois priorisoitu. Pahemminkin voisi olla. Esimerkiksi ympäristösääntelyn osaltahan ollaan tavallaan lähdetty purkamaan ja avaamaan niin kuin viime kauden lainsäädäntöä paljon enemmän kuin mitä ainakin tähän asti on tehty työelämäpuolella. Eli sellaista siellä ei ole vielä näkynyt. Suurin ongelma on ollut tavallaan uusien aloitteiden puute. Et sen eteen tehdään nyt parlamentissa tavallaan ja valiokunnan osalta niin kuin työtä, että syötetään niin kuin komission suuntaan sit myöskin parlamentin näkemyksiä siitä, että mistä asioista tarvittaisiin lainsäädännöllisiä aloitteita ja myös meidän ehdotuksia siitä, että mitä niiden pitäisi sisältää. Kiitos. Ja sitten vielä Jarkko Eloranta, olet SAK:n puheenjohtaja, olet myös Etukin, eli Euroopan ammattiyhdistysliikkeen Eurooppa-järjestön varapuheenjohtajana ja myös FinUnionsin puheenjohtajana. Sama kysymys, eli mitä sinä näet tämän muutoksen EU-politiikassa?
No, tässä on hyvin sitä kuvattu. Sehän on kuitenkin aika merkittävä muutos, jos miettii vaikka edellistä komissiota, vaikka sama puheenjohtaja von der Leyen, niin tämä kakkonen on kuitenkin aika lailla toisenlainen, niin kuin Li tässä kuvasi, niin sanojen tasolla ollaan ihan kohtalaisella tasolla, mutta sitten tosiaan niin kuin konkreettiset aloitteet puuttuvat. Ja tietysti jos mietitään sitten aikaisempia niin kuin Junckerin komissiota ynnä muuta, niin hänkin entisenä ammattiyhdistysliikeaktiivina myös ymmärsi näitä asioita. Et meillä on ehkä myös tällaisia suojaavia tekijöitä ollut siellä ihan komission huipputasolla, jossa ymmärrettiin myös tietysti tämän sosiaalisen dialogin, palkansaajien ja työnantajien välisen vuoropuhelun merkitys, ja sitä myös haluttiin ylläpitää. Ja onhan se tietysti edelleen siellä EU-perussopimuksissa. Siellä lähdetään kuitenkin siitä vuoropuhelun ajatuksesta, ja on virallinen asema näillä osapuolilla. Se, että miten se sitten konkretisoituu, on tietysti osaltaan kiinni siitä, että paljonko komissiolta tulee näitä aloitteita, mikä on tavallaan parlamentin pusku sinne päin, mutta totta kai työmarkkinaosapuolilla on myös keskenään vastuu. Ja me nähdään ehkä myös siinä tietysti sellaista vähän samantyyppistä ajattelua kuin meillä ehkä Suomessa on, että työnantajat eivät välttämättä ehkä antaudu kuitenkaan siihen vuoropuheluun palkansaajien kanssa, eivätkä ainakaan halua mitään sitovaa tehdä. Että ehkä ollaan niin kuin suosituksista ja hyvistä käytännöistä, tämmöisestä kivasta ja pehmeästä ja pörröisestä ollaan niin kuin halukkaita keskustelemaan, mutta sitten jos mennään niin kuin ihan niin kuin koviin oikeuksiin tai velvoitteisiin ja muihin tämän tyyppisiin, niin sitä halua on vähemmän. Tämä on tietysti ehkä se huolestuttavin, mihin Niina tuossa vähän viittasi, että jos tavallaan kääntyy niin kuin nurin niskoin tämä ajattelu siitä, että ketä työlainsäädännöllä pitää suojella, että onko se niin kuin meidän ymmärryksen mukaan heikompi osapuoli eli työntekijä, vai onko se niin, että me itse asiassa alamme suojelemaan niin kuin yrityksiä ja elinkeinoelämää. Ja tämä on ehkä se tällainen tasapainon muutos, joka on näkyvissä meillä ehkä vähän Suomessa ja ehkä vähän Euroopassa, mutta onneksi niin kuin liitossa totesi, niin ainakaan vielä kovin paljon olemassa olevaa sääntelyä ei ole purettu. Ja Li, sulla on. Mä sanoisin, että tämän olemassa olevan sääntelyn osalta niin tämä suurin kysymysmerkki liittyy itse asiassa tähän vähimmäispalkkadirektiiviin, joka on nyt oikeudessa. Ja vähän niin kuin viitaten tähän Niinan puheenvuoroon myöskin, niin kyllähän niin kuin siis asiakirjojen ja tavallaan tämmöisten niin kuin strategioiden tasolla Eurooppaa yritetään työntää sinne pohjoismaiseen suuntaan, ja nyt tällä hetkellä Suomi sitten kulkee tavallaan sieltä pois sinne ehkä enemmän niin kuin Itä-Euroopan suuntaan, että se tuntuu kyllä hyvin niin kuin ristiriitaiselta. Ja esimerkiksi tämä vähimmäispalkkadirektiivi, joka viime kaudella säädettiin, on ollut erittäin keskeinen siinä, että sen myötä kansallisiin tavoitteisiin ympäri Eurooppaa on nyt tullut tämä vähintään 80% työehtosopimusten kattavuustavoite. Ja jos sitten käy niin, että tämä tuomioistuin toteaisi, että tämä minimipalkkadirektiivi nyt sit syystä tai toisesta pitää muuttaa osin tai kokonaan vetää pois, niin silloin se kysymys herää, viitaten itse asiassa tähän työohjelmaan myöskin, että ollaanko sitten valmiita muita keinoja hyödyntämällä edistämään tätä työehtosopimusten kattavuuden säilyttämistä mahdollisimman korkeana. Mutta kyllä tämä niin Suomen, mä sanoisin, että ehkä se kaikista räikein niin kuin näkyy Euroopassa, muista Euroopan parlamentista katsottuna just se, että Suomi kulkee tästä pohjoismaisesta viitekehyksestä pois, kun muuta Eurooppaa yritetään pikemminkin niin kuin siihen suuntaan viedä. Ja niin. Niin, nimenomaan näistä työehtosopimuksista, että jos on tarkoitus, että työehtosopimukset on se niin kuin vihonviimeinen perälauta, ja nyt Suomena ollaan menossa siihen, että kaikki tehdään sen eteen, että ihmiset ei kuuluisi liittoon, mikä tarkoittaa tietenkin sitä, että silloin tämä työehtosopimusten rooli pienenee, niin sit me ollaan niin kuin itse menossa aivan väärää suuntaa. Ja sitten onko se sitten niin, että EU on se perälauta meillä? Sitten joudutaan niin kuin lainsäädännöllisesti säätämään lakia, jos sellainen hallitus saadaan, mikä tietenkin on erittäin jäykkää, ja sitten se neuvotteluvara on entistä pienempi, että se, että kun työehtosopimuksilla voidaan työpaikkakohtaisesti sopia ja alakohtaisesti sopia, niin jos kaikki se pitää viedä lakiin, niin siitä tulee niin jäykkää, että se ei ole niin kenenkään etu, ei työnantajan eikä työntekijän. Tähän voi vaan tähän minimipalkkadirektiiviin lisätä, että se on kuitenkin sitten ystävämme tanskalaiset, jotka ovat sen sinne oikeuteen saattaneet. Että kyllähän tämä pohjoismainen malli tietysti, ainakin heidän mielestään on myös vähän ristiriidassa tämän niin kuin eurooppalaisen mallin kanssa, mutta me täällä Suomessa nähtiin jo silloin, kun sitä direktiiviä lähdettiin tekemään, että tästä tulee ilman muuta myös väline, joka turvaa tätä suomalaista ja pohjoismaista työehtosopimusjärjestelmää, mutta kaikki ei ehkä jaa tätä käsitystä, mutta se olisi todella iso menetys kyllä ylipäätänsä
jos tämä direktiivi tavalla tai toisella vesitettäisiin tai se kokonaan kaatuisi, koska se tietysti johtaisi aikamoiseen tilanteeseen. Toivotaan, ettei näin käy ja sitten päästään kuitenkin jossain vaiheessa rakentamaan entistä vahvempaa tavallaan sosiaalista dialogia sekä kansallisesti että Euroopan tasolla. On pakko vaan sanoa, että mä olen siis täydellisen eri mieltä tanskalaisten kanssa tämän direktiivin vaikutuksista pohjoismaiseen malliin. Minusta ne ovat täysin siis väärässä kaikilta osin omassa analyysissaan tästä, koska se direktiivi vahvistaa pohjoismaista mallia. Se vahvistaa sitä niin kuin eurooppalaiseksi tavoitteeksi, eikä se miltään osin vaikuta siihen, miten ne tällä hetkellä kansallisesti toimeenpanee pohjoismaista työmarkkinamallia ja niiden neuvottelujärjestelmää. Ei vaikuta siihen ollenkaan. Se päinvastoin asettaa tavoitteeksi muualla. Meillä on kuitenkin maita, joissa työehtosopimusten kattavuus on 10-12% EU:ssa. Eli niin kuin niissäkin maissa sit asettaa sen tavoitteen sinne 80% ja tarkoittaa sitä, että kansallisesti myös muualla joudutaan miettimään, miten me voidaan edesauttaa tähän tavoitteeseen pääsemistä ja sellaisia kansallisia rakenteita, joilla sekä työnantaja- että työntekijäpuolen asemaa ja huomioita sitten otetaan tähän niin kuin prosessiin mukaan. Tämähän on just se, mitä meillä on Suomessakin ollut työntekijöiden kanta tähän asiaan. Kun kiipeää riittävän korkealle puuhun, niin sieltä on vaikea tulla alas. Juuri näin. No niin, tässä on nyt hieman puhuttu tästä niin kuin tilannekuvasta, mutta jatketaan sitten hieman eteenpäin. Niina Malm, olit kansanedustajana jo viime kaudella. Näkyykö tämä EU-politiikan muutos jo tässä vaiheessa sulle eduskunta- ja valiokuntatyössä, että mikä sen vaikutus on niin kuin sitä kautta suomalaiseen työntekijään? No kyllähän se eduskuntatyöhön näkyy just tätä kautta, mitä äsken kuvasinkin jo ohimenne, että sitä niin kuin miettii, että tuleeko EUsta meille se perälauta, kun aikaisemmin ollaan ajateltu. Muistan ajatelleeni muun muassa viime kaudella itsekin, että kun meillä on niin hyvä tämä TES-järjestelmä, niin nämä on niinku semmoisia asioita, mitä EUsta tulee, mitkä auttaa muita maita. Ja nyt alan olla sitä mieltä, että me ollaan niitä, että Suomi ja suomalaiset palkansaajat on niitä, ketkä sitä turvaa niin kuin tällä hetkellä tarvitsee EUsta. Että jos tämä niin kuin lainsäädäntö menee tähän malliin, niin kuin nyt tämä alkukausi on mennyt, että se on niin kuin roppakaupalla heikennyksiin, mitä palkansaajalle on tullut. Ja sitten siellä on semmoisia aiheita, mitkä ei nyt välttämättä ole ihan niitä olleet kaikista, mitä sen nyt sanoisi, tämmöisiä somekiinnostavinta, vaikka joku lakko-oikeuden rajaaminen, mutta esimerkiksi siitäkin on Euroopassa, mutta myös ILOlla ihan niin kuin selvät säveilet siitä, että ihmisillä täytyy olla mahdollisuus osoittaa mieltään, olla lakossa. Lakko-oikeus on yksi niin kuin peruspilareista työelämässä. Se on ainut keino, mitä voi käyttää siinä vaiheessa, jos muuta neuvottelumahdollisuutta ei enää ole. Ja nyt sitäkin ollaan jo niin kuin rajoitettu ja supistettu. Ja sitten kun sieltä mennään näihin vientimalleihin, esimerkiksi naisvaltaiset alat, osa-aikatyötä tekevät nuoret, maahanmuuttajataustaiset, niin mistä sitten ammennetaan se turva loppujen lopuksi heille, koska nythän he ei sitten pysty sitä omaa palkkaansa tässä samalla tavalla neuvottelemaan niin kuin aikaisemmin, koska se tullaan sementoimaan sitten näihin kaikkiin sopimuksiin. Ja tämä on ehkä se niin kuin huolestuttavaa, että kun nämä tulee maan hallitukselta pieninä palasina, niin sitten se, että kun niitä ei nähdä niin kuin ehkä kokonaisuutena, kun tällainen on aika, että oman jokapäiväisen leivän ja vuokran maksaminen on niin kuin se suurin ongelma tässä kohtaa, niin sitten se, että jaksaisi vielä ihan tavallinen palkansaaja niin miettiä sitä, että mitä itselleen tapahtuu, kun on jo muutakin väsynyt, niin onhan tämä niin kuin huolestuttava tämä tilanne. Ja kyllä tämä siihen nähden niin kuin viime kauteen on muuttunut niin kuin todella paljon. Et nimenomaan se niin kuin heikommassa asemassa olevan turvaaminen siinä lainsäädännössä on jäänyt taka-alalle ja lakiesitykset, mitä meille tulee, niin on aina sellaisia, että ne palvelee jollain tavoin työnantajapuolta. Ei varmasti ole huono asia sekään, mutta kun se heikommassa asemassa oleva tällä hetkellä Suomessa on todella heikossa asemassa, niin kyllähän meitä pitäisi pystyä myös turvaamaan heitä ja heidän tulevaisuutta ja heidän niin kuin mahdollisuutta tehdä työtä. Et esimerkiksi nyt nuoret avoimesti puhuu, että osa-aikatöitä ei enää kannata tehdä, koska ei ole suojaosia, ei ole mitään mahdollisuutta tehdä ja opiskella samaan aikaan.
Haluaisin tarttua tuohon eurooppalaisen, tai oikeastaan tuohon lakko-oikeuteen, että tässä meillä esimerkiksi Jäsenliiton ammattiliitto Pro on esittänyt eurooppalaista lakko-oikeutta esityksenä, ja muistaakseni myös Vasemmistoliitossa on ollut tämä, että tarvitaanko sellaista tässä tilanteessa? No vielä en osaa sitä arvioida, että tarvitaanko sellaista, mutta jos tämä meno jatkuu näin hurjana Euroopassa, niin saattaa olla, että siitä keskustellaan yllättävän nopeasti. No niin, nostetaan hieman laajennetaan hieman näkökulmaa. Miten Matti Vanhanen tämä muutos nyt sit näyttäytyy sulle, että onko komissio ja neuvostelu edelleen sitoutunut sinun näkökulmasta tähän eurooppalaiseen sosiaaliseen markkinatalouteen nimenomaan, vai ollaanko tässä nyt tinkimässä sitten työntekijöiden ja kuluttajien suojelusta kansainvälisen kilpailun nimissä? Joo, en tietysti pitkään aikaa ollut neuvottelemassa siellä, mutta osaan jotenkin kuitenkin niin kuin nähdä läpi esimerkiksi tämän komission työohjelman ja sen syntymisen, että siellä on kuitenkin aika vahva painotus sille, että ikään kuin sosiaalisen Euroopan käsityksestä ja mallista pidetään kiinni, ja se mitä äsken puhuttiin tästä työehtosopimuksista, niiden kattavuudesta, nehän ovat syntyneet kuitenkin niissä neuvotteluissa kompromissina. Siinä on, että komissiokaan ei ole poliittisesti vain yhden laidan edustaja, vaan siellä on sen syntymiseen vaikuttaa useammat puolueet, ja myös jäsenvaltioilla on ollut intressejä saada siihen työohjelmaan omat sisältönsä. Mutta se, mikä minulla on noussut niin kuin esille siitä työohjelmasta, semmoisia isoja muutoksia, joilla varmasti on vaikutusta ehkä myös tähän eurooppalaiseen lakko-oikeuskeskusteluun, on se, että kun nykyisen teknologian kehityksen näkee, että muutamat jättiyritykset maailmassa pystyvät niitä hyödyntämään eniten ja nappaamaan todella leijonan osia ikään kuin siitä hyödystä, niin nyt siellä on muun muassa ehdotus siitä, että tätä eurooppalaista fuusiopolitiikkaa sitä hellitetään. Eli ilmeisesti olisi mahdollista se, että eurooppalaiset yhtiöt fuusioituisivat yhä suuremmiksi. Että siinähän on ollut komissio aika tiukkana siitä, että ei synny liian suuria yksiköitä, jotka hallitsevat markkinoita, mutta selvästi tässä on politiikka vaihtunut, että ollaan valmiita siihen, että pitää syntyä jättiyrityksiä, ne ovat sitten eurooppalaiset tai todella kansainvälisiä. Ja sama koskee sitten täällä rahoituksen puolella, että kun aikanaan finanssikriisin jälkeen pankkisääntelyä kiristettiin huomattavasti, se ei vaikuttanut oikeastaan ollenkaan Yhdysvaltojen yritysten rahoituksen saantiin, koska siellä pankkien rooli oli vähäinen, mutta Euroopassa pankit on ollut keskeisiä yritysten investointien rahoittajia, niin on syntynyt hyvin paljon kitkaa tässä rahoituksessa, ja nyt näemme tähän selvästikin komissio kiinnittää huomiota, että käytännössä riskirahan saamista helpotettaisiin markkinoilta. Ja kyllä nämä yhdistettynä, niin mun tulkinnan mukaan nämä tulee johtamaan siihen, että Euroopassa tulee syntymään todella niin kuin aikaan myötä massiivisen kokoisia, eurooppalaisia massiivisen kokoisia yrityksiä, jotka menee niin kuin mantereen läpi. Ja varmasti siinä sitten tämä puoli salista niin miettii sitä, että pitäisikö olla myös sitten ammattiyhdistysliikkeellä ikään kuin tällaisten yritysten sisällä yli rajojen ulottuvaa edunvalvontaa. Mehän onneksi olemme juuri päässeet sopuun komission ja neuvoston kanssa tästä eurooppalaisia yritysneuvostoja koskevasta direktiivin uudistuksesta, jossa nyt yhtenä tavoitteena on nimenomaan parantaa näiden työneuvostojen toimintaa, joka on siis tämmöisiä edustuksellisia elimiä nimenomaan näissä monikansallisissa yrityksissä, joissa sitten on työntekijöiden edustusta. Ja myös lisäämään sanktioita, jos sitten ei niin kuin kansallisesti huolehdita siitä, että tätä lainsäädäntöä niin kuin kunnolla viedään toimeenpanoon, että ei huolehdita näiden työneuvostojen niin kuin toiminnasta kansallisen lainsäädännön kautta. Se, että riittääkö tämä, jää niin kuin nähtäväksi, mutta tämä on itse asiassa kiinnostava esimerkki. Mulle sanottiin, että onneksi tämä niin kuin eurooppalainen lainsäädäntö näistä työneuvostoista keksittiin, mutta onko se alun perin 90-luvulla vai milloin niin tällainen syntyi alun perin, koska tuskin olisi tänä päivänä enää koskaan mahdollista saada läpi. Näin sanottiin, että se ehkä kuvastaa myöskin sitä, että jotkut näistä rakenteista, esimerkiksi työntekijöiden edustukseen liittyen, on sitten ollut ehkä toisen tyyppisessä ilmapiirissä ollut helpompia saada eteenpäin kuin nyt.
Et itse näin kyllä tässä Matin mainitsemassa kehityksessä, niin kyllä mä näen niin kuluttajien kannalta myös aika ongelmallisena sitä, että tähän käytännössä tarkoittaa sitä, että kilpailu vähenee. Kyllä, joo. Et siellä oli tässä Draghin raportissa oli ihan erikseen mainittu muun muassa näitä yrityksiä, että käytännössä tarkoittaa sitä, että kännykkäliittymien hinnat nousee. Esimerkiksi suomalaisille kuluttajille meillä on ollut aika toimiva järjestelmä tässä, että tässä niin kuin taustalla on ajatus siitä, että kun Yhdysvallat kilpailee suuruudella, niin Euroopan pitää vastata ikään kuin samalla mallilla. Ja mä en ole ainakaan itse ihan varma, että onko tämä tosiaan sit se paras mahdollinen elinkeinopoliittinen visio Euroopalle. Ja onko se paras mahdollinen visio Suomelle? Koska suomalaiset yritykset on aika pieniä eurooppalaisessa mittakaavassa, ja mikä se meidän rooli sitten siinä on, että se on tietysti niin kuin toisenlainen näkökulma kansallisesti miettiä, että onko se oikea suunta sen lisäksi, mikä on tämä kuluttajien ja työntekijöiden rooli siinä. Ehkä tähän työntekijöiden niin kuin vaikutusmahdollisuuksiin työssä ja yhteistoimintaan yrityksissä EVC-direktiivi tosiaan on sellainen, sekään ei myös kovin monta suomalaista yritystä koske. Ne rajathan on aika korkealla. Ja sitten pitää sanoa tästä henkisestä ilmapiiristä, ehkä myös kuvaa tietysti tämä Suomen lainsäädännön kehitys, eli yhteistoimintalain muutos, jossa nostettiin tavallaan sitä yrityskokoa, jossa pitää olla yhteistoimintaa lain pohjalta yrityksissä. Että se kuvaa tämän hetken tilannetta, että työntekijöitä ehkä koetaan vähän niin kuin työntää pois sieltä yritystä tavallaan päätöksenteosta ja osallistumasta siihen yrityksen tavallaan päätöksentekoon ja keskustelemasta niistä asioista, jotka vaikuttavat tietysti työn tekemisen ehtoisiin olosuhteisiin ynnä muuta. Kun ehkä meidän pitäisi myös nähdä se, että työntekijät otetaan mukaan siellä yrityksessä entistä paremmin, olisi myös yksi kilpailukyvyn lähde, tuottavuuden lähde, työhyvinvoinnin lähde. Ja nyt tuntuu tavallaan, että enemmänkin lyödään niin kuin luukkuja kiinni ja työntekijät tuonne ja sitten yrityksen johto, omistajat, hallitus tuonne. Ja kumpikin tekee oman rooteliansa, ja mä en ole ihan varma, että onko se sitten kuitenkaan voittava konsepti. No, jos laitan nyt sen entisen Ovako-pääluottamusmiehen hatupäähän ja mietin sitä, että miltä se EVC-toiminta näytti silloin niin kuin itselleen, niin kyllähän se oli sellainen paikka, missä pystyi keskustelemaan koko tietenkin yhtiön johdon kanssa, mutta myös muiden luottamusmiesten, työsuojeluvaltuutettujen kanssa ja samalla myös niin kuin itselleen hommaamaan verkostoja. Et jos nämä niin kuin luukut halutaan laittaa kiinni ja erottaa sitten porukat erikseen, niin ehkä siinä on myös sitten se tarkoitus, että työntekijöillä ei ole tarkoituskaan verkottua eikä ainakaan keskustella keskenään siitä, että miten vaikka jossain toimipisteessä tehdään asioita ja miten jossain toisessa toimipisteessä. Ja näistä saattaisi vaikka olla niin kuin sellaista hyötyä, että niitä pystyttäisiin yhdistämään ja parantamaan. Ja tämä oli meillä silloin tarkoitus, mutta jos vaikka tätä EVCtä nyt edelleen sitten halutaan muuttaa tulevaisuudessa vielä niin kuin kauemmaksi työntekijöistä, niin kyllä se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi luottamusmies tai pääluottamusmies siellä työpaikalla, niin kun hän on kuitenkin siinä puun ja kuoren välissä, niin kauan kuin hänellä on mahdollisuus olla osa ja saada se tieto sieltä yhtiön johdolta, niin hän myös pystyy sanottamaan sen työntekijöille. Mutta jos tätä mahdollisuutta ei ole, niin sitten tämä vastakkainasettelu entisestään kasvaa, koska sitten lähtee aina, me kaikki tiedetään se, että aina lähtee työpaikalla ne huhut liikkeelle, ja sitten kun niitä ei kukaan ammu alas, kun nythän se on luottamusmiesten tehtävä kertoa, miten asiat on ja missä ollaan menossa, mitä ehkä sovitaan ja onko näkymiä YT-neuvotteluista ja näin, niin sitten se on niin kuin, sitä se on vaan se duunariarki, semmoista, että jos ei tiedetä, niin sitten ruvetaan miettimään, että mitäs jos, ja se on kaikista pahin tilanne. Jokin, siis sinänsä tässä uudistuksessa ei olla niin kuin viemässä niin vielä etäämmäksi, vaan siinä on tarkoitus puuttua sellaisiin ongelmiin, mikä on ollut näiden neuvostojen toiminnassa, että liittyen tiedonsaantioikeuksiin esimerkiksi työntekijöille, tai että jos ei sit firma ole tavallaan huolehtinut siitä, että se yritysneuvosto on toiminut, tai niin kuin ei ole tavallaan ollut niitä kokouksia tai muuta, että miten sitten voi saada oikeutta tällaisissa tapauksissa. Mutta minusta on kiinnostava esimerkki, että olen ymmärtänyt, että Suomeen on nyt tulossa ensimmäinen yritysneuvosto yksityiselle varhaiskasvatusalalla, että kun näitä on ehkä perinteisesti mielletty tämmöisiä niin kuin vientiteollisuuden firmojen elimiksi, niin nyt siellä kasvatus- ja sosiaalihuollon puolella alkaa olla firmakoko jo niin kuin sellaisessa mittakaavassa, että me aletaan nyt sitten näkemään myös tätä toimintaa sitten esimerkiksi yksityisissä varhaiskasvatuspalveluissa. Mielenkiintoinen keskustelu, mutta jatketaan hieman sitten eteenpäin pohtimaan, että mitä EU nyt sitten voisi tällä kaudella tehdä työelämän kehittämiseksi.
Me tiedetään, että tämä globaali valtatasapaino on muutoksessa ja nyt etsitään omia vastauksia. Tässä on automatisaatio, digitalisaatio, tekoäly tekee tuloaan ja työelämän ja työn tekemisen uudet muodot niin haastaa meitä aika lailla. Ne antaa uusia mahdollisuuksia, mutta niiden myötä tulee myös sitten uusia haasteita tosiaankin. Jatketaan Niina Malmista. Mitä EU voisi tehdä nyt sitten varmistaakseen, että tämä työelämän kehitys on myös jatkossa myönteinen ja että työntekijät pysyy mukana tässä muutoksessa? No ehkä tämän keskustelun perusteella nyt, miten tämä on tässä edennyt, ja Matti tuossa alussa avasi sitä TESien työehtosopimusten merkittävyyttä ja sitä, että se on kaikki siellä ohjelmassa valmiina, niin se, että kuinka siitä sitten oikeasti pidetään kiinni, kuinka se tulee toimiksi, kuinka myös Suomen eduskunta ja Suomen hallitus tekee esitykset, jotka eduskunta voisi säätää niin, että työehtosopimukset on kaiken pohja. Että kyllähän kansainvälinen yhteistyö, on se sitten ammattiyhdistysliikkeen välillä tai on se sitten eri puolueiden välillä, niin kyllähän sillä on merkitystä siihen, että mihin suuntaan EU on menossa, miten ihmiset äänestää tulevaisuudessa. Ja sillä on merkitystä, ketä istuu kansallisesti parlamentissa, mutta ketä istuu myös sitten siellä EU-parlamentissa. Ja täältä kautta niin kuin sen työehtojen vahvistamisen, minä aina haluaisin nähdä sen, että se työehtojen kautta toimiva neuvottelu toimisi, ettei olla tilanteessa, jossa lainsäädännöllisesti pitää ruveta pakottamaan, koska nyt lainsäätäjänä niin en minä voi tietää sitä, että mitkä on niitä pieniä asioita vaikka varhaiskasvatuksen puolella, miten siellä täytyy, millaiset asiat on merkityksellisiä siinä sopimuksessa, mikä koskee heitä. Mie ehkä vielä suurin piirtein tiedän sen, että millaista se on terästeollisuudessa tai teollisuuden aloilla, mutta jos mennään toimihenkilöihin tai ylempiin toimihenkilöihin, niin lainsäätäjänä voin sanoa, että aika karun jälkeen on, että jos näillä tiedoilla niin ruvetaan sopimaan semmoisia sopimuksia lakiin, mitkä niin velvoittaa kaikkia. Ja sen takia se niin työehtosopimusten kautta se on niin sen kaiken pohja ja se kansainvälinen yhteistyö siihen päälle. Komissiohan on loppuvuodessa nyt sitten esittämässä toimintasuunnitelmaa sosiaalisten oikeuksien pilarin toimeenpanemiseksi ja sitten siitä vielä erillistä laatutyöpaikkojen tiekarttaa. Mikä on sun arvio? Että näetkö, että näissä esityksissä tullaan näkemään myös jotain sitovia toimenpiteitä? Mä uskon, että näiden lainsäädännöllisten aloitteiden osalta niin odotukset liittyy tähän laatutyöpaikkojen tiekarttaan. Eli se niin kuin toive on se, että se olisi ikään kuin tämmöinen niin kuin julkilausuma, jossa olisi kuitenkin listattuna ne tällä kaudella tulevat lainsäädännölliset avaukset. Tämä sosiaalisten oikeuksien pilarin toimintasuunnitelma, niin mä en ainakaan itse oleta, että se sisältäisi mitään tämmöisiä uusia lainsäädännöllisiä aloitteita, mutta se on tärkeä muista syistä, eli siinä on myös kyse sitten yhteisistä tavoitteista, mitä asetetaan, sanotaan esimerkiksi köyhyyden vähentämisen osalta tai asunnottomuuden poistamisen osalta Euroopan unionin sisällä, ja niilläkin on vaikutusta, vaikka ne ei ole sitovaa lainsäädäntöä, niin niiden tarkoitus on kuitenkin sit ohjata myöskin jäsenmaiden sosiaalipolitiikkaa ja asettaa niin kuin sitä yhteistä kunnianhimon tasoa. Et ensimmäinen tämmöinen isompi keskustelu, mitä minulla syksyllä käydään, liittyy algoritmiseen johtamiseen työelämässä. Siinä meidän analyysi valiokunnassa on se, että on mahdollista saada lainsäädännön aloite komission suunnalta. Siitä juuri EPP-läinen raportööri jätti ikään kuin oman ehdotuksensa valiokunnan kannaksi tähän aiheeseen liittyen, ja hän oli sillä kannalla, että pitäisi lainsäädäntöaloite saada. Ja liittyen näihin kaikkiin keskusteluihin, mitä on käyty niin kuin algoritmien ja teknologian vaikutuksista työntekijöiden perusoikeuksiin, että tämä viime kaudella tehty alustataloustyödirektiivi oli tärkeä, ja siihen sisältyy myöskin tämmöisiä tiettyjä pelisääntöjä, että mitä saa tehdä ja mitä ei saa tehdä, mitä dataa ei saa kerätä ja näin, mutta se liittyy siis vain alustataloudessa työskenteleviin työntekijöihin. Et tietysti mielessä voi sanoa, että niillä on nyt parempi suoja kuin muilla, vaikka meillä on sitten esimerkiksi Amazonin näissä varastoissa, jotka eivät ole niin kuin sinänsä alustataloutta, niin siellä käytetään teknologiaa siis todella intensiivisesti työntekijöiden työpanoksen mittaamiseen ja niin kuin työn ohjaamiseen. Ja ensi vuodelle odotetaan sitten
tämmöinen kokonaisuus, joka liittyy liikkuvuuteen, johon nyt oletusarvoisesti joitakin aloitteita saattaa siihen sisältyä, muun muassa tämän eurooppalaisen työviranomaisen toimivaltuuksien vahvistamiseen ja mahdollisesti jotain sit liittyen lähetettyihin työntekijöihin, erityisesti kolmansista maista tuleviin lähetettyihin työntekijöiden EUn sisällä. Sitten meillä on pitkä lista valiokunnassa muitakin toiveita, että toivottaisiin, että tulisi tämmöinen oikeudenmukaisen siirtymään liittyvä direktiivi, joka liittyisi just työmarkkinaosapuolten asemaan, työntekijöiden mukaanottoon, työsuojelun saralla, myös psykososiaalisiin riskeihin esimerkiksi. Mutta mä oon välillä, kun mulla on tullut kysymys, että pitääkö EU nyt sitten säädellä kaikkea maa ja taivaan väliltä työelämässä, että me voidaan hoitaa tämä kansallisesti. Ja mä sanon, että mun mielestä niin kuin suurin osa siitä, mitä siellä käsitellään, liittyy tavalla tai toisella 3 teemaan, jolla kaikilla on selvä tämmöinen rajat ylittävä ulottuvuus. Eli tämä teknologinen murros ja miten se vaikuttaa työelämässä, jossa ne ilmiöthän on samanlaisia. Se teknologia liikkuu niin kuin rajojen yli tietenkin. Toinen on tämä työsuojelu, jossa on niin kuin ehdottomasti, kun meillä on vapaa liikkuvuus ja sisämarkkinat, niin on järkevää, että meillä on yhteiset niin kuin vähimmäispelisäännöt työsuojelun osalta. Ja sitten 3. liittyy tähän liikkuvuuteen itsessään. Eli se puhututtaa todella paljon europarlamentissa, että tämä työehtojen polkeminen rajat ylittävissä tilanteissa, että miten siihen voitaisiin paremmin puuttua. Ja tämän päälle ehkä tulee sitten tämä oikeudenmukainen siirtymä isona ilmiönä. Siinä tuli paljon erilaisia esityksiä. Jarkko, myös Euroopan työmarkkinaosapuolilla on oma roolinsa työelämän kehittämisessä ja komissio on myös tällä kaudella sitoutunut tukemaan työmarkkinavuoropuhelua. Minkä roolin sä näet, että työmarkkinaosapuolilla on tässä ja saadaanko sitä kautta aikaan jotain kehitystä tällä tulevalla kaudella ja etenkin jos nämä komission esitykset jää ohueiksi? No toivottavasti. Ja työmarkkinaosapuolilla on iso rooli, jos ne haluavat sen ottaa, koska nehän voivat omaehtoisesti lähteä neuvottelemaan ja siitä saadaan sitten jopa lainsäädäntöä, jos parhaimmillaan olisi näin, mutta niin kuin tuossa ehkä alussa vähän viittasi, niin työnantajapuoli ei ehkä välttämättä halua lähteä sitoutumaan tällaisiin niin kuin lainsäädäntöprosesseihin, vaan ehkä on enemmän sitten suositusten ja erityyppisten guidelinesien kannalla, mutta ilman muuta näitä samoja teemoja, mitä liitossa nosti tuolta niin kuin politiikan puolelta, ovat sellaisia, jotka varmasti myös vaikuttaa tähän työmarkkinaosapuolten keskinäiseen vuoropuheluun, ja jos sieltä nyt nostaisi muutaman, niin kyllä tämä niin kuin oikeudenmukainen siirtymä, vihreän siirtymän edistäminen ja siinä samassa yhteydessä tietysti työntekijöiden asemasta huolehtiminen, johon liittyy tietysti koulutuskysymykset, oikeus tavallaan työn ohessa opiskella ja sitten tietysti niissä tilanteissa, kun mahdollisesti työ loppuu, niin miten siitä sitten mennään eteenpäin, että kyllä mä tässä osaamisen puolella näkisin, että aika paljonkin voisi olla työmarkkinaosapuolten kesken asioita, joista ehkä pystyttäisiin sopimaan. Myös sitten muuten tämä teknologian hyödyntäminen siellä työpaikoilla voisi olla sellainen teema, jonka ympärillä työmarkkinaosapuolet voisi tehdä vähän pohdintaa, ja se liittyy osittain tietysti tähän työntekijöiden suojeluun, myös tähän psykososiaaliseen kuormitukseen, joka tässä nyt tuli mainittua. Että nämä on kuitenkin toivottavasti asioita, jotka kiinnostaa myös työnantajia, koska voisi kuvitella, että se on myös heidän etunsa, että työntekijät tavallaan pystyvät tekemään sen työnsä niin hyvin kuin mahdollista, ovat tuottavia, ovat terveitä, ovat sitoutuneita ynnä muita, niin sen takia niin kuin ehkä tämän tyyppiset teemat voisi sitten olla siellä työmarkkinaosapuolten välisissä keskusteluissa niitä, joita sitten ylös nousee. Mutta täytyy tosiaan toivoa, että se työnantajapuoli on myös halukas tähän operaatioon tietysti lähtemään. Kyllä. Matti Vanhanen, pitkällä kokemuksella, niin miten sinä näet työmarkkinaosapuolten roolin tässä EU-politiikassa ja EUn kehittämisessä, ja onko sinulla jotain terveisiä lähettää työmarkkinaosapuolille? No Jarkko tuntee tämän hetken tilanteen, ja ilmeisesti se noin on, että yhteyksiä eurooppalaisella tasolla on, mutta sitten se aktiivisuus ja halu lähteä esittämään sitovia sopimuksia, se on ehkä vähentynyt, ja samahan näkee Suomessa tapahtuneen, että EU-komissio painottaa elinikäistä oppimista ja aikuiskoulutusta. Suomessa mennään päinvastaiseen suuntaan, että täällä tosin kyllä yhdyn näihin arvioihin, mitä Niina ja Liiki totesi, että kansallisesti meillä tällä hetkellä on niin kuin
on vähän niin kuin päinvastainen suunta. Mut haluaisin nostaa esille niin kuin yhden niin kuin sellaisen systeemitason kysymyksen, että tosiasia on, ja tästä niin kuin kaikki osapuolten pitäisi tätä miettiä, että tosiasia on se, että EU ja jäsenvaltiot, joissa on myös erittäin paljon sääntelyä. Me ollaan yksi varmaan säännellyin manner maailmassa. Niillä on hyvin pitkät kulttuuriset juuret jokaisella säännöksellä täällä. Kiinalla on myös paljon sääntelyä, mutta heillä on kyky nopeasti muuttaa sitä. Ja kun nyt on kuitenkin nähty se, että varsinkin uusien teknologioiden osalla, teknologisissa murroksissa, niin ne aina tuo eteen sellaista, jota niin kuin vanhassa sääntelyssä ei ole osattu nähdä, että mitä ehkä edessä on. Että millä tavalla me jollain tapaa tätä joustavuutta näiden muutosten tarpeen edessä voitaisiin lisätä. Ja mäkään ole ollenkaan varma, että onko se ainoa keino se, että tänne ruvetaan organisoimaan fuusioilla valtavan suuria monikansallisia yrityksiä, jotka sillä voimalla ja massallaan pystyy tekemään. Mä en ole ollenkaan varma, että se on se paras patentti tälle Euroopalle. Ilman muuta, ja tämä on myös suositus Suomelle, ilman muuta tätä talouskasvua Suomessakin pitäisi lähteä hakemaan siitä, että ensimmäisenä asiana niin työpaikoille pitää saada tämä yhteishenki palautettua aidosti. Että mä uskon, että kun seuraavien eduskuntavaalien jälkeen Suomen kasvuohjelmaa mietitään, niin kyllä siinä pitää olla monia palasia. Yritysten kasvun edellytykset, T&K:n kasvattaminen ja sitten hyvin tärkeänä osana se, että kyllä pitää aidosti saada jonkinlainen rauha tähän niin kuin työmarkkinaosapuolten välille. Mitä se kaikki edellyttää? Mä en lähde näistä neuvomaan, mutta varmastikin jotakin pitää vetää takaisin siitä, mitä nykyhallitus on tehnyt. Kiitos. Meillä alkaa pikkuhiljaa aika loppumaan, mutta käydään vielä yksi kierros tässä. Kertokaa vielä kaikki viimeisenä, että mikä on omasta mielestänne se kaikista tärkein asia, minkä EU voi tehdä suomalaisen työelämän parantamiseksi. Aloitetaan vaikka Jarkosta. No tietysti se ensimmäinen on, että nykyistä lainsäädäntöä tai regulaatiota ei lähdetä tässä purkamaan. Me nähdään siellä niin kuin ympäristöpuolella, että sääntelyä vedetään takaisinpäin. Mä toivon, että sosiaalipuolella ei sitä tehdä. Meillähän on EU:ssa myös tämmöinen keskustelu tästä 28-regimistä, joka on siis tämmöinen mahdollisesti niin kuin jäsenvaltioiden yläpuolelle asettuva työlainsäädäntöhanke, ja siihen tietysti liittyy paljon pelkoja, että sitä kautta sitten myös näverretään ja koverretaan sitä työntekijöiden kansallista suojaa. Toivon, että semmoinen liike ei lähde liikkeelle. Mutta sitten mitä voi tehdä, Li otti esille tämän työvoiman liikkuvuuden, sosiaalisen dumppauksen, se on edelleen iso ongelma myös Suomessa, erityisesti tämä kolmansista maista tuleva väki. Me tiedetään se, että sieltä voidaan niin kuin Moldovasta tulla Puolaan ja saada sinne se työlupa, ja sieltä se väki lähetetään sitten Suomeen, ja kukaan ei pysty seuraamaan niitä työehtoja. Eli tähän pitäisi saada tehokkaampia työkaluja. Se ELAn toimivaltuuksien ja rahoituksen ynnä muun lisääminen varmaan on tärkeää. Ja sitten ehkä vielä sanon yhden asian siihen, että julkisten hankintojen direktiivin uudistamista pitäisi myös miettiä, ja siellä tämän sosiaalikriteerien vahvistaminen ja sitä kautta myös tietysti niin kuin työntekijöiden suojan vahvistaminen olisi ehkä semmoinen asia, jota pitäisi pystyä viemään eteenpäin. Nämä. Me ollaan lueteltu niin paljon hyviä juttuja, on samaa mieltä näistä kaikista, että tuntuu niin kuin mahdottomalta nostaa yksi. Että mun mielestä ehkä kaikista tärkeintä olisi itse asiassa tämän sosiaalisen ulottuvuuden ymmärtäminen niin kuin osaksi kilpailukykyä, ettei käy niin, että kilpailukykyä nyt yhtäkkiä aletaan mieltämään niin kuin puhtaasti sääntelyn purkuna. Minun mielestä on niin kuin iso riski sille, ja se on mielenkiintoista, siis kaikki se huomio, mitä Draghin raportti sai silloin viime syksynä, niin aika huonosti sitä on luettu mun mielestä, jos me vertaan niin kuin siihen, mitä nyt tehdään. Että tämä investointikärki on ensinnäkin unohtunut jonnekin. Että kyllähän tämä sääntelyn purku nyt on tavallaan se, mikä lähdetään niin kuin ykköskärkenä. Ja sittenhän sillä oli todella hyviä kirjauksia siinä myöskin liittyen hyvinvointipalveluiden ja työntekijöiden rooliin. Ja tavallaan esimerkiksi kirjoitti siinä, että Euroopan ei pidä toistaa Yhdysvaltojen virheitä, mitä tulee niin kuin sosiaaliseen malliin. Että tässä olisi niin kuin mielestäni aika paljon tärkeää muistettavaa myös eurooppalaisille päättäjille, kun nyt puhutaan näistä suurfuusioista tai sääntelyn purusta tai siitä, että mikä on eurooppalainen kilpailukyky, mistä se koostuu.
niin täällä erityisesti pitäisi ymmärtää tämän meidän niin kuin sosiaalisen liikkuvuuden, sosiaalisen mallin merkitystä ja myöskin työntekijöiden ja osaamisen merkitystä kaikelle kilpailukyvylle Euroopassa. Ja niin. No joo, ehkä tässä on pajatso tyhjennetty niin totaalisesti, että ei pysty oikein kuin ehkä vetää yhteen siltä osalta, että kun on jo tullut esimerkiksi palkka-avoimuusdirektiivi, mutta sitä ei ole Suomessa edelleenkään otettu käyttöön, niin siinä se on yksi asia, missä yhdistyy just tämä dumppaaminen, alipalkkaus, alipalkkauksen kriminalisointi, se, että työehtosopimuksia ei noudateta, mutta niiden pitäisi olla kaiken pohja. Et kun höyrytään jostain, että vaikka en halua nyt tämän palkka-avoimuusdirektiivin takia, että en halua, että minun tilejäni kukaan näkee. No eihän niitä kukaan näekään. Että just tämä niin teknologinen kehitys, tekoäly, niin meillähän on olemassa jo varmasti, jos meillä on Excel-taulukotkin, niin meillä on olemassa myös tekoälymahdollisuudet siihen, että me pystyttäisiin niin ajamaan ristiin näitä palkkoja ja katsoa, että ne on varmasti kaikille oikeudenmukaiset. Ja tätä kautta sitten EU-rooli nimenomaan tasa-arvon edistämisenä siinä, että meillä ei ole ihmisryhmiä, jotka on luvallisesti heikommassa asemassa vielä kuin muut. EU tietysti toimivalta on ehkä kaikkein suurimmillaan kauppapolitiikassa, ja se vähän niin kuin kuvaa sitä, että kyllähän unionin niin kuin ykköstehtävä on huolehtia siitä eurooppalaisten talouksien niin kuin pärjäämistä globaalilla markkinalle, ja mitä paremmin se siinä onnistuu, niin sitä paremmin myös sitten työntekijöillä no isossa mittakaavassa menee, ja tuntuu, että oikeastaan tässä maailman kauppajärjestelmän hallinnassa, niin sanoisin, että unionin ja komission pitäisi todella paljon panna paukkuja tällä kaudella siihen. No niin, kiitos paljon panelisteille. Matti Vanhanen, Niina Malm, Li Andersson, Jarkko Eloranta. Kiitos yleisölle ja myös kaikille streamin kautta seuranneille. Lämmin kiitos taas puhujille ja yleisölle mielenkiintoisesta keskustelusta. Nyt on jälleen hetki tauolle ja ohjelma jatkuu tällä lavalla 15 minuutin päästä eli 1:30. Lämpiön Eurooppa-cafe on auki toisessa kerroksessa ja nähdään pian. Tulee mikkien kanssa.
Tervetuloa takaisin tänne Pienen näyttämön ohjelmaan täällä Turussa ja verkossa. Muistutuksena yleisölle, että kaikki ohjelmat live-striimataan. Tulkkaus englanniksi tapahtuu Interprofy-sovelluksen kautta ja päivien keskusteluihin voi osallistua chatin kautta ja chattiin pääsette tuttuun tapaan suoraan sillä QR-linkillä, jonka näette tuolla näytöllä. Hello everyone and welcome to the little stage. Just to remind, all programs are live streamed and interpreted into English. You may access the interpretation through the Interprofy app. Kindly keep other listeners in mind and use your headphones. If you wish to take part in the conversations, you may scan the QR code on the screen behind me. Anna nyt puheenvuoron keskustelun moderaattorille. Ole hyvä, Paula Lehtomäki, Metsäteollisuus ry:n toimitusjohtaja. Kiitos. Oikein hyvää iltapäivää teille kaikille ja lämpimästi tervetuloa tähän keskustelutilaisuuteen, jossa meidän aiheemme ja otsikkomme on Tuoko turvallisuus investointeja? Tämä tilaisuus on 3 vientiteollisuusliiton, metsäteollisuuden, kemianteollisuuden ja teknologiateollisuuden yhdessä energiateollisuuden järjestämä ja on jatkumoa sille Finlandia-julistukselle, jonka nämä 4 teollisuusliittoa ovat yhdessä julkaisseet ja jossa pyritään luomaan suuntaviivoja investointiympäristön parantamiseksi Suomessa. Meillä on suuri ilo ja mahtava mahdollisuus saada vieraaksemme ja puhujiksi tänään 4 erittäin kovan tason asiantuntijaa. Ensinnäkin Joakim Strand, Eurooppa- ja omistajaohjausministeri, sitten Piritta Asunmaa, Suomen pysyvä edustaja Natossa, sitten Milja Kalliosaari, Government Relations Manager IQM, kvanttitietokonevalmistaja yrityksestä, ja Markus Rauramo, Fortumin toimitusjohtaja ja myöskin energiapuolen Eurooppa-järjestön puheenjohtaja. Lämpimästi tervetuloa teillekin kaikille ja kiitos jo etukäteen, että olette halunneet osallistua. Me menemme eteenpäin niin, että kuulemme kohta 2 alustuspuheenvuoroa suurlähettiläs Asunmaalta ja ministeri Strandilta ja käydään tässä keskustelua. Ja sitten sopivassa vaiheessa, jos teillä arvoisa yleisö on esittää jokin napakka hyvä kysymys, niin pyrimme senkin mahdollistamaan. Tilaisuuden kesto on 45 minuuttia, joten menemme asiaan ja pysymme asiassa. Ja lämmittelyksi, hyvät vieraat, kysyisin teiltä, että onko Suomi turvallinen maa? Piritta, onko Suomi turvallinen maa suurlähettiläälle? No, mä sanoisin näin, että on selvää, että meidän turvallisuusympäristö on heikentynyt tuntuvasti tämän Venäjän hyökkäyssodan myötä, jota nyt on jatkunut jo kohta 4 vuotta, mutta se, että Suomi reagoi tähän muutokseen hyvin nopeasti, ripeästi, haki NATO-jäsenyyttä, niin mä kyllä väitän, että Suomen turvallisuuspoliittinen asema on paljon parempi kuin aikaisemmin. Me emme ole harmaata vyöhykettä, joten kyllä Suomessa on turvallista olla, tänne on turvallista investoida. Ministeri, onko Suomi turvallinen maa valtioneuvoston jäsenelle? On. Kaikilta osilta? Kyllä. Hienoa. Milja, onko Suomi turvallinen maa kvanttitietokonevalmistajalle? On. Ja mun mielestä tätä turvallisuuskeskustelua on hyvä käydä laaja-alaisemmin. Kvanttiteknologia on niin kuin loistava esimerkki siitä. Yhä vahvemmin turvallisuus- ja puolustuskeskustelu rakentuu talouden, teknologian ja osaamisen varaan. Eli tarvitaan siviiliyhteiskunnan resilienssiä, sitä ihan kovaa puolustusta, mutta myös tämmöistä geotaloudellista vahvuutta. Hyvä. Tähän varmaankin palataan. Ja Markus, onko Suomi turvallinen maa energiayhtiölle? Meihin kohdistuu, niin kuin lähettiläs edustaja tässä sanoi, niin kaikenlaista geopoliittista vaikuttamista, kybertoimintaa, hybriditoimintaa, vakoilua, satelliittihäirintää. Suomi ehkä poikkeaa edukseen Euroopassa siinä, että Suomessa suhtaudutaan vakavasti, varaudutaan, harjoitellaan. Meillä on hyvin koulutettu reservi, hyvät asevoimat, viranomaisyhteistyö toimii. Ja sitä kautta, siitä huolimatta, että meihin kohdistuu kaiken näköistä vaikuttamista joka päivä, niin esimerkiksi energiateollisuudessa laitteiden käytettävyys on erittäin korkealla tasolla. Eli pystytään vastaamaan siihen turvallisuusuhkaan, mikä meihin kohdistuu joka päivä.
Hyvä. Sopiiko teille muuten, että tässä tilaisuudessa sinuttelen teitä? Se on jopa toivomus. Tämä vaatii multa vähän ponnistelua, että tohdin ministeriä sinutella, mutta teen parhaan. Tällä lämmittelykierroksella mä toivotan Piritan tervetulleeksi pitämään pohjustuspuheenvuoroa eurooppalaisesta näkökulmasta turvallisuuteen ja tietysti erityisesti sieltä Naton tulokulmasta. Ole hyvä. Kiitos ja tosiaan kiitos paljon mahdollisuudesta päästä puhumaan Eurooppa-foorumissa nyt ensimmäistä kertaa. Mä ajattelin lyhyesti vastata 3 kysymykseen, miksi, mitä ja entä sitten. Miksi minä olen täällä ja mä ehkä ensin sitä itsekin vähän pohdin, että miksi minut on kutsuttu tällaiseen paneeliin, mutta löysin tosiaan 3 syytä. Ensimmäinen on se geopolitiikan paluu, se, että Euroopan turvallisuusympäristö on nyt selkeästi heikentynyt tämän Venäjän hyökkäyssodan myötä. Toinen vaikutus tässä geopolitiikan paluussa on tietenkin transatlanttisten suhteiden tuntuva muutos. Ja 3. on tämä strateginen suurvaltakilpailu Yhdysvaltain ja Kiinan välillä. No toinen syy, miksi mä olen täällä, tai luulen, että mä olen täällä, liittyy siihen, että vientiteollisuudessa on tärkeää ymmärtää, kuinka me Suomessa ja Euroopassa reagoimme näihin muutoksiin. Ja 3. syy varmaan on se, että tämä muuttunut turvallisuustilanne ja nämä geopolitiikan tuomat muutokset tarjoaa myös mahdollisuuksia etenkin puolustusteollisuudelle, mutta myös niin kuin korkealle teknologialle. No mitä? Mikä on sitten tämä eurooppalainen näkökulma turvallisuuteen? Tässä mulla olisi 3 viestiä. Ensimmäinen on se, että me olemme Natossa siirtymässä kohti eurooppalaisempaa liittokuntaa. Eurooppalaisilla on jatkossa päävastuu omasta turvallisuudestaan, meidän mantereemme turvallisuudesta. Ja tämä pätee erityisesti konventionaaliseen puolustukseen. Mun toinen viesti on se, että Yhdysvallat ei ole jättämässä NATOa, mutta se on muuttamassa sitä perustavanlaatuisesti. Ja tässä kyse ei ole vain Trumpista, vaan kyse on pitkän ajan trendistä. Yhdysvaltain fokus on Aasiassa. Yhdysvallat näkee Kiinan pääuhkana tai vastustajana. Ja mä väitän, että Yhdysvaltain mahdollinen hallinnon vaihdos vuonna 2029 ei tule tätä muuttamaan. Paluuta entiseen ei ole. Ja mun 3. vastaus tähän mitä-kysymykseen on se, että me eurooppalaiset pystymme vastaamaan tähän haasteeseen, mutta se vaatii vahvaa poliittista tahtoa, se vaatii yhtenäisyyttä ja ennen kaikkea se vaatii merkittäviä panostuksia puolustukseen, erityisesti puolustusteollisuuteen, mutta myös tutkimukseen ja innovaatioihin. Ja lopuksi, entä sitten, mitä tämä tarkoittaa minun mielestäni suomalaiselle vientiteollisuudelle? Tuossa alkukysymykseen vastasin jo koskien tätä turvallisuusympäristön muutosta ja sen vaikutusta. Mutta mun toinen viesti olisi sitten se, että puolustusmenot ja puolustusta ja turvallisuutta tukevat investoinnit on vahvasti nousemassa. Haagen huippukokouksessa kesäkuussa NATO-maat sopivat nostavansa puolustusmenot 5% bruttokansantuotteesta vuoteen 2035 mennessä. Tämä on erittäin tuntuva nousu. Tästä 3,5% menee varsinaisiin puolustusmenoihin ja 1,5% sitten puolustusta ja turvallisuutta tukeviin investointeihin. Oli sitten kyse resilienssistä, sotilaallisesta liikkuvuudesta, kyberturvallisuudesta. Ja puolustusteollisuudelle tämä tarkoittaa sitä, että on tulossa ja on jo merkittävä kysynnän kasvu, mutta suomalaiselle puolustusteollisuudelle tämä NATO-jäsenyys tarkoittaa, että myös markkinat ovat selkeästi laajentuneet, kun voimme viedä nytten kaikkiin NATO-maihin. Ja 3. ja viimeinen viesti on se, että korkean teknologian ja innovaatioiden merkitys on ymmärretty NATOssa. Siellä nähdään, että puolustuskyvyn ylläpito edellyttää etulyöntiasemaa
suhteessa vastustajiin. Se edellyttää panostamista T&I-toimintaan, erityisesti kyberiin, tekoälyyn, kvanttilaskentaan, avaruuteen. Natolla on oma innovaatiotoimintaa tukeva tutkimus- ja innovaatio-ohjelma, niin kutsuttu Diana vuodesta 2021. Lisäksi NATO-maat ovat perustaneet oman innovaatiorahaston, NIFin, joka on maailman ensimmäinen puolustusalan riskipääomarahasto. Siihen osallistuu 23 jäsenmaata ja sen pääoma on miljardi euroa. Ja se sijoittaa startup-yrityksiin ja sellaisiin teknologioihin, joilla on sekä sotilaallista että siviilikäyttöä. Kiitos. Kiitos Piritta. Tässä Piritalta kuulimme, että Naton piirissäkin niin kuin näkyy hyvin selvästi tämä eurooppalaisen pilarin, tämä eurooppalaisuuden vahvistaminen. Ja sehän on erittäin sopiva teema tietysti, kun me ollaan Eurooppa-foorumissa tänään liikkeellä. Markus, miten se teidän kaltaisen yrityksen, siis energiasektorin yrityksen toiminnassa näkyy? Näkyykö vielä tämä eurooppalaisuuden vahvistuminen? Näkyykö tai ajatteletko, että siinä on potentiaalia, että nimenomaan turvallisuuspuolella tämä eurooppalaisuus vahvistuu? Ehdottomasti näkyy ja ehkä mä taustoitan vielä. Tuossa näkyy tuo Eurelectricin puheenjohtajuus, joka nivoutuu Eurooppaan ja NATOonkin. Sen verran Euroelectricistä, että se on siis sähkön tuottajien maakohtaisten järjestöjen kattojärjestö Euroopassa. Ja me edustetaan siellä 34 maata, eli se on EU plus 3500 yritystä, melkein 1 miljoona työntekijää. Ja mä oon nyt siinä puheenjohtajana sitten seuraavat 2 vuotta ET:n ja muiden ehdotuksesta. Ja se relevanssi sitten Eurooppaan on se, että mä puhuin tuossa jo aikaisemmin turvallisuuden merkityksestä meidän toiminnalle, viranomaisyhteistyöstä, tilannekuvasta ja harjoittelusta. Ja tämä on sellainen, mitä Suomessa on tehty jo kauan ennen näitä Ukrainan sotia, eli ihan tämä huoltovarmuustoiminta, mitä ollaan harjoitettu. Meillä on ollut kymmenien viranomaisten, monien maiden viranomaisten kanssa vuosien aikana paljon harjoituksia. Nyt kun Suomi on Naton jäsenmaa, niin Fortum yhtiönä harjoittelee myös Naton kanssa. Ja tänä vuonna pelkästään meillä on siis Fortumilla yli 20 harjoitusta, jotka liittyy erinäköiseen poikkeustilanteisiin, varautumiseen, jossa osana on toki tämmöiset niin kuin sotilaalliset tilanteet. Ja se, miten tämä Euroelectric ja NATO liittyy siihen, että tämä suomalainen malli on erittäin käyttökelpoinen. Se ei ole kovin kallis, se perustuu hyvin paljon yhteistyöhön, niin tätä mä pyrin tässä myös Euroelectricin roolissa viemään Eurooppaan. Eli tätä mallia tuodaan sinne jäsenjärjestöille ja jäsenyrityksille. Fortumin näkökulmasta vielä, kun on yritetty saada tietoa siitä, että mitä vaikuttamista on kohdistunut vaikka Ukrainassa, niin lopulta teetettiin sitten Rasmussen Globalin kanssa selvitys siitä, millaisia iskuja Ukrainaan on kohdistunut. Ja se yhteenveto siitä oli, että energiainfraan on kohdistunut 970 iskua. Ja nyt sitten lähdetään selvittämään seuraavassa tasossa sitä, että miten näihin voidaan varautua, miten viranomaiset toimii niiden suhteen, millaisia varausia tarvitaan ja pyritään saamaan sitten pohjoismaista ja eurooppalaista yhteistyötä siihen, että miten näistä potentiaalisista infraiskuista, niin miten niistä pystytään palautumaan. Ja tuossa jos palaa tuohon noin tuoko turvallisuusinvestointeja ilman muuta, eli totta kai energiaintensiivisiä investointeja, niin yhtiöt haluaa tehdä sellaisiin paikkoihin, mitkä on turvallisia ja luotettavia, ja sitä Suomi ilman muuta on. Ja selviävät iskuista. Kyllä. Hyvä. Milja, IQM toimii tietysti niin kuin globaaleilla markkinoilla. Tässä tuli esille myös tämä, että myös turvallisuusnäkökulmasta niin korkean teknologian rooli on, niin kuin se ymmärretään koko ajan paremmin, ja sehän on tietysti juuri se, mitä teidän yrityksessä tehdään. Onko tällä vahvemmalla eurooppalaisella tekemisellä, onko sillä IQM:n kannalta merkitystä? Onhan sillä valtava merkitys, ja mun mielestä on myös hyvä, että me käydään tätä keskustelua nyt siitä näkökulmasta, että samalla kun Eurooppa joutuu jossain määrin reagoimaan siihen, mitä esimerkiksi tapahtuu transatlanttisesti, niin kun me kehitetään meidän puolustuskyvykkyyttä, niin mietittäisiin, että missä on ne meidän omat vahvuudet ja sellaiset alueet, jossa esimerkiksi globaali johtajuus voidaan vielä saavuttaa.
Teknologiateollisuus julkaisi hyvän paperin tuossa viime keväänä, jossa kartoitettiin kriittisiä teknologioita. Tämä on siis lista teknologioista, jotka EU näkee turvallisuutensa ja kilpailukykynsä kannalta kriittisinä. Ja Suomella sattuu olemaan tosi monessa niissä suurteholaskennassa, avaruusteknologiassa, edistyneissä verkoissa, kvanttilaskennassa vahvaa osaamista, joten tuntuisi järkevältä, että nyt kun me mietitään sitä, että mitä on eurooppalainen kyvykkyys, varsinkin näissä teknologioissa, niin me keskityttäisiin näille vahvuusalueille. Ja Suomi näyttää mun mielestä tässä hyvää mallia. Esimerkiksi VTT vetää Peskon alla tämmöistä Quest-nimistä kvanttihanketta, jossa tutkitaan sitä, että miten kvanttialan sovelluksia voidaan tehdä puolustussektorille. Ja tämä on esimerkki siitä, miten niin TKI-panoksia voidaan EU-varoilla vivuttaa, ja se on hyvä esimerkki. Sitten seuraava kysymys on se, että miten me saadaan se teollisuus oikeasti mukaan. Eli tällä hetkellä esimerkiksi kvanttilaskennassa ongelma on se, että laaja teollisuus ei ole vielä mukana kehittämässä niitä sovelluksia. Tämä pätee myös puolustussektorille. Meillä on ihanteellinen aika vaikuttaa. Kvanttistrategia tuli EU-tasolla ulos 2. päivä heinäkuuta, ja kvanttisäädös tulee ensi vuoden alussa. Siellä on sellainen aloite kuin Spin Initiative, jossa yritetään saada teollisuus mukaan kehittämään näitä kvanttilaskennan ja kvanttiteollisuuden sovelluksia. Ja tässä olisi Suomelle loistava esimerkki siitä, että missä me voitaisiin olla vaikuttamassa ja luomassa sellaista teollisuutta, joka hyödyttää myös meidän omaa osaamista. Kiitos. Nyt on pöytä kyllä katettu Eurooppa- ja omistajaohjausministerillä, vai mitä Joakim? On. Hyvä. Kuulemme vähän, että miten myös omistajuutta voidaan hyödyntää kilpailukyvyn näkökulmasta. Ja tässä on tullut eurooppalaisuus, kilpailukyky ja meidän kyvykkyydet esille. Joakim, ole hyvä. Kiitos paljon, hyvät kuulijat. Bästa vänner. Kiitos kutsusta tähän tärkeään keskusteluun. Turvallisuus ei ole vain sotilaallinen kysymys. Se on myös taloudellinen, teknologinen ja yhteiskunnallinen kysymys. Euroopassa eletään aikaa, jossa turvallisuus ja kilpailukyky kulkevat täysin käsi kädessä. Suomelle NATO-jäsenyys on ollut historiallinen muutos. Olemme nyt osa yhteistä puolustusta, mutta samalla myös osa yhteistä vastuuta. Turvallisuus on edellytys investoinneille. Yritykset eivät investoi, jos toimintaympäristö on epävarma. Toisaalta investoinnit itsessään luovat turvallisuutta. Energiaomavaraisuus, kriittinen infrastruktuuri ja kyberturva ovat tässä hyviä esimerkkejä. No, valtion omistajapolitiikka perustuu 2 rinnakkaiseen tavoitteeseen, taloudelliseen ja yhteiskunnalliseen vaikuttavuuteen. Tavoitteena on vastuullinen ja pitkäjänteinen omistajuus, joka tukee Suomen kilpailukykyä, kestävää kasvua ja vakautta myös epävarmoina aikoina. Taloudellinen suorituskyky on luonnollisesti kaiken perusta. Yritysten on oltava kannattavia, tehokkaita ja uudistumiskykyisiä. Vain silloin voidaan kasvattaa sekä yhtiön että omistajan arvoa. Mutta valtion omistajuudella on samalla myös laajempi merkitys kuin pelkät tuotot. Vaikutukset työllisyyteen, teknologiseen kehitykseen, aluekehitykseen ja huoltovarmuuteen ovat keskeisiä. Ja jos itse katsoo sitä suht tuoretta, reilu vuosi sitten tullutta omistajapoliittista periaatepäätöstä, yleensä nämä tehdään vaalikausittain tai hallituskausittain, niin kyllä siinä korostuu ihan eri tavalla huoltovarmuus, turvallisuus, riskienhallinta laajasti ja niin edelleen. Ja varmasti tulevaisuudessa aina pohditaan vähän eri kulmasta sitä, että onko kyse puhdas finanssi-intressi vai strateginen intressi tai erityistehtävä yhtiö. No, Suomi on pieni maa ja siksi meidän on rakennettava tulevaisuutta yhdessä. Jokaisella päätöksellä on merkitystä ja mitä tiiviimmin toimimme samaan suuntaan, sitä vahvempi Suomi on. No, miten sitten houkutellaan investointeja turvallisuuden avulla? Ensinnäkin ennakoitava sääntely ja poliittinen vakaus ovat Suomen vahvuuksia, mutta se ei yksin riitä. Tarvitsemme rohkeutta panostaa ihan aidosti omaankin puolustusteollisuuteen ja siihen liittyvään innovaatiotoimintaan ja tutkimukseen. Täytyy panostaa energiaomavaraisuuteen ja puhtaaseen siirtymään laajasti sekä digitaaliseen turvallisuuteen ja kyberratkaisuihin. EUn ja Naton yhteistyö voi luoda investointialustoja, esimerkiksi yhteiset hankkeet ja uudet rahoitusinstrumentit. Tässä tuli jo hyviä esimerkkejä siitä, voivat tukea sekä turvallisuutta että kilpailukykyä hyvinkin vahvasti. Lopuksi pari sanaa vielä. Turvallisuus ja investoinnit eivät ole
toistensa vaihtoehtoja, vaan nimenomaan toistensa edellytyksiä. Suomen on oltava aktiivinen toimija Euroopassa, ei vain puolustuksen näkökulmasta, vaan myös talouden ja teknologian näkökulmasta. Kysymys ei ole vain siitä, kuinka paljon käytämme rahaa puolustukseen, vaan siitä, miten käytämme rahan viisaasti siten, että se aidosti vahvistaa kilpailukykyä ja huoltovarmuutta ja meidän teollisuutta mahdollisimman laajasti. Kiitos, takki. Kiitoksia. Kiitoksia Joakim. Piritta, tässä tuli esille jo ennen kuin mitä Joakimkin puhui, niin nämä eurooppalaiset kyvykkyydet ja globaali johtajuus. Ja tämä nimenomaan niin kuin myös elinkeinoelämän ja teknologisen kehityksen osalta. Näkyykö se Naton työssä? Osaammeko me tuoda sinne näitä Miljan tuossa vähän aikaa sitten esille nostamia kyvykkyyksiä? Osaammeko me tuoda sinne niitä esille niin, että sitten mahdollisesti myös sitä kautta niin kuin lisäinvestointejakin kotimaahan saataisiin? Mä ehkä lähtisin liikkeelle siitä, että me ollaan nyt niin kuin Natossa kasvattamassa eurooppalaisten maiden sotilaallisia suorituskykyjä. Ja tässä tilanteessa on niin kuin tosi tärkeää, että näihin suorituskykytavoitteisiin vastataan sillä, että meillä on eurooppalaisia ratkaisuja, meillä on eurooppalainen puolustusteollisuus, joka pystyy tarjoamaan näitä sotilaallisia suorituskykyjä. Ja minusta on hyvin kuvaavaa, että nyt kun Euroopassa ja EU:ssa on tehty tätä koskevat päätökset, niin puolustuskomissaari Kubilius on jo 2 kertaa tänä vuonna käynyt meillä Naton neuvostossa puhumassa tästä. Ja meillä oli myös varapuheenjohtaja Virkkunen NATO-suurlähettiläiden lounaalla puhumassa tästä. Et me ollaan todella tekemässä kaikkemme, että me syvennämme EU-NATO-yhteistyötä. Ja on aivan selvää, että nyt kun EU tulee toivottavasti seuraavissa rahoituskehyksissä todella panostamaan puolustukseen ja turvallisuuteen, niin se hyödyttää eurooppalaista puolustusteollisuutta ja eurooppalaisina veronmaksajina me käytämme rahamme siihen, että me saamme niin kuin lisää arvoa Euroopan taloudelle. Hyvä, että tämä veronmaksajan näkökulma tuli tässä esille. Joakimkin tuossa korosti, että turvallisuus on myös taloudellista kysymystä. Ja nyt yksi hyvin konkreettinen taloudellinen ja rahaan liittyvä elementti. Tässä on juuri tämä 5% tavoite ja siihen liittyvä 1,5 prosenttiyksikön, siis BKT suhteutettuna 1,5 prosenttiyksikön mahdollisuus sijoittaa joihinkin turvallisuuslinkitteisiin tai huoltovarmuuteen liittyviin asioihin. Ja vaikka joulu on vielä kaukana, niin nyt annetaan yritysten edustajille mahdollisuus esittää ideoita ja toivomuksia, että jotta nämä äsken Joakiminkin esille tuomat tavoitteet voisivat edetä, niin Markus, mihin tämä 1,5 prosenttiyksikköä pitäisi Suomessa pistää? Mä viittasin tuossa aikaisemmin siihen, että Fortumissa on yritetty analysoida sitä, että mitä voisi tapahtua, millaisia on fyysiset uhat, mitä meihin voi kohdistua. Ja sen takia sitten Rasmussen Globalin kanssa lähdettiin tekemään selvitystä siitä, mitä Ukrainassa on tapahtunut. Ja sitä kautta pystytään sitten identifioimaan, että millaisiin laitteisiin näitä iskuja kohdistuu. Ja tietysti siitä on aika helppo päätellä, että siis hyökkääjän kannattaa vaikuttaa asioihin, joita rikkomalla on helpompi saada paljon tuhoa aikaan. Eli se on silloin tyypillisesti muuntoasemat ja sellainen infra, jolla saadaan paljon asioita pois pelistä. Niin tätä kautta voidaan sitten identifioida, että mitä kannattaa suojata paremmin. Ja yksi tällainen ihan konkreettinen esimerkki on vaikka muuntokenttien linnoittaminen niin, että rakennetaan ympärille muuria. Voimalaitoksilla rakennetaan tämmöisiä pommisuojan tyyppisiä tiloja, joista voi toimia sitten myös poikkeustiloissa käsin, että silloin jos kohdistuu jotain fyysistä vaikuttamista, niin henkilöstö on suojassa. Ihan sellaista asiaa, millä suojataan sitten erinäköiseltä vaikuttamiselta, hiekkasäkkejä ynnä muuta. Niin nämä on sellaisia konkreettisia asioita, mihin sitten rahaa voitaisiin käyttää. Entäs Milja, miten sinun näkökulmasta katsottuna, niin jos ajatellaan näitä huoltovarmuuskriittisiä tai resilienssiin, eli meidän niin kuin kriisinsietokykyyn ja toipumiskykyyn liittyviä investointeja, niin mihin sinä satsaisit? Ehkä kvanttilaskennan suhteen mä ottaisin esimerkin siitä, mitä vaikka VTT:n kanssa ollaan tehty innovatiivisessa hankinnassa.
Kvanttilaskennalla ei tosiaan ole vielä selkeitä kaupallisia applikaatioita, eikä myöskään niin kuin näin ollen puolustus- tai turvallisuuskriittisiä applikaatioita, mutta mitä VTT:n kanssa vaikka tehtiin, kun kansallista kvanttitietokonetta ryhdyttiin kehittämään, oli, että käytännössä ostettiin innovaatio, jota ei vielä markkinoilla ollut, eli se kehitettiin yhdessä VTT:n kanssa. Ja siinä ollaan edistytty todella hyvää vauhtia, että 5 qubitista päästiin 10 ja 50 ja projekti jatkuu edelleen. Ja mun mielestä tämmöiset niin kuin infrastruktuurihankkeet noin niin kuin lähtökohtaisesti on hienoja investointeja myös siitä näkökulmasta, että sitä kautta Suomi sitoo itseensä taloudellista, innovatiivista vaikutusvaltaa ja toisaalta houkuttelee tänne osaajia. Eli me tehdään itsestämme myös koko ajan suurempi näiden niin kuin fyysisten sijoitusten kautta. Joakim, miltä ensinnäkin nämä ideat kuulostavat ja kuinka pitkällä teillä nyt, kun budjettiriihikin lähestyy, niin kuinka pitkällä teillä rahanjako jo on? Joo, hirveästi uutta rahaa ei ole nyt varmaan tällä kertaa ensi viikolla pöydällä, mutta toki taustalla näihin asioihin myös panostetaan ja oikeastaan paljonkin. Ja mun mielestä tästä tuli erinomaisia esimerkkejä, että jos nyt tähän 1,5% niin kyllä sillä kannattaa tehdä sellaisia asioita, mitkä on järkevää tehdä muutenkin, jotka palvelee meidän siviili-elinkeinoelämää, mutta samalla huoltovarmuutta ja turvallisuutta. Ja siitä tietenkin energia täysin selvä asia. Tietoliikenneverkot, kyberturvallisuus, infra laajasti. Puhun myös vaikka meidän satamista. Mä katsoisin rohkeasti myös uusia yhteyksiä länteen. Eri puolilla on sellaisia hyviä aloitteita. Mä näen myös, että Suomi voisi viedä tätä osaamista muualle. Meillä on niin kuin todella hyvä pohja ja varautumisstrategia ja kulttuuri, koko tämä meidän kokonaisturvallisuusajattelu. Sauli Niinistön raportti sai aika laajasti huomiota, että mä näen, että tässä on niin kuin myös ihan niin kuin vientimahdollisuutta sekä Suomelle että meidän firmoille siinä, kun muut sitten etsii näitä kohteita ympäri Eurooppaa. Näin, että Italiassa vissiin siltoja rakennetaan, niin oliko se Sisilään vai minnekin näillä rahoilla, mutta siis Suomella on paljon tuonut jotain annettavaa. merenkurkkuun liittyvää omaan mieleesi? Kiitos, kun otit tämän nyt. Markus kohta kommentoi, mutta nyt herättelen teitä, hyvä yleisö siellä, että nyt alkaa lähestyä se hetki, että jos jollakulla teistä olisi mielessä nyt jokin terävä kysymys, ei siis pitkiä esitelmiä, vaan terävä kysymys, niin nyt voi alkaa antaa merkkejä siitä. Täällä pitäisi olla jossain mikrofoneja sitten, joita voidaan kuljettaa, mutta Markus halusi tähän. Joo, vielä jatkan siitä, että miten voidaan varautua, niin Jokke toi tuossa hyvin esille tänään, siis se, että ollaan yhteisessä Euroopassa, siirtoverkot, kyberresilienssi, näihin ilman muuta kannattaa satsata. Mutta sitten kun mennään taas sinne, että jos tulee poikkeustilanne, tarvitaan muuntajia, tarvitaan turbiineita, generaattoreita. No niitä ei ole tietenkään järkevää, että kaikki hankkii, kaikki rupeaa Euroopassa hamstraan niitä, vaan kyllä mun suositus on se, että lähdetään pohjoismaisella tasolla kartoittamaan, että kenellä on kriittisiä varausia, ja sitten tehdään sama Euroopassa. Ja ihan niin kuin tehdään tämmöisissä luonnonkatastrofeissa, että sitten yhtiöt ja yhteiskunta yhdessä suuntaa sitten voimavaransa sinne, missä tätä tukea tarvitaan. Mutta jos mä nostan tätä keskustelua vähän niin kuin myös toiselle tasolle, että kun tuossa oli kysymys, että turvallisuus ja investoinnit, niin jos laittaa vähän hetkeksi tämän niin kuin geopolitiikan sivuun, niin kun katsoo energiaa Suomi, Pohjoismaat suhteessa koko Eurooppaan, niin Suomi on aivan loistavassa asemassa. Ja mikä siinä on taustana on se, että meidän energiajärjestelmä on jo päästötön, se on vahva, se on luotettava ja meillä on erittäin edullinen energia. Niin tämä on sellainen vetovoimatekijä, joka kyllä investoreita houkuttelee tänne meidän alueelle. Ja ihan näin Fortumin näkökulmasta, jos käytännössä sanoo, mitä se tarkoittaa, on se, että me nähdään kaikki nämä eri sektorit, teräs, alumiini, vetyjohdannaiset, akkutehtaat, datakeskukset, ja pyritään sitten tähän potentiaaliseen kysyntään vastaamaan kehittämällä uusia uusiutuvia, pumppuvoimaa, jopa uutta ydinvoimaa. Ja se skaala, millä me tehdään sitä, on, että esimerkiksi uusiutuvien puolella niin meillä on 8 gigan edestä uusiutuvia hankkeita luvituksessa. Ja jos tämän suhteuttaa siihen, että nykyinen tuotantokapasiteetti on 9,5, niin tämä on aivan huikea kasvu. Sitten tähän Miljan pointtiin kvantista ja AIsta ja digistä, niin ehkä mä vielä otan tämän eurooppalaisen kulman siihen, että mitä Euroelectricissä, mitkä on meidän prioriteetteja. Ensimmäinen on se, että ymmärretään asiakkaiden tarpeita, toinen on huoltovarmuus, resilienssi, ja kolmas on se, että uusiutuvat
ja asiakkaiden kuormat, joustavat asiakkaat, saadaan kaikki toimimaan yhdessä, niin se vaatii aivan erilaista digitaalista osaamista ja tekoälyn käyttöä kuin mitä nyt tehdään. Ja tämän päälle laitetaan vielä se, että markkinat muuttuu 1 tunnin treidaamisesta 15 minuutin treidaamiseen, niin tämä käsiteltävä datan määrä muuttuu aivan valtavasti, mutta se on myös hurja mahdollisuus meille. Aivan. Eli se prioriteettialueena. Kyllä. Toivottavasti keritään noihin politiikkatoimiin vielä, mutta nyt otetaan yleisökysymys, jos kerrotte ensin nimen ja mahdollisen organisaation ja sitten kysymys. Kiitos. Marja Rautavirta, liikenne- ja viestintäministeriön datapolitiikan johtava asiantuntija. Olen ihaillen katsellut Naton yhteentoimivuusmääritystyötä, käyttäjäsertifiointeja ja niitä yhteishankintamenettelyjä, joita siellä on käytössä. Ja mun kysymys on ehkä se, että miten me saadaan EUn teknologia- ja digimarkkinoille tätä aidosti vaihdettavuutta ja yhteentoimivuutta niin, että sama huoltohenkilöstö ja samat laitteet ja järjestelmät oikeasti voisi tuottaa sitä siviiliyhteiskunnan liikkuvuutta, mitä tavallaan NATO jo tuottaa. Ja tämä on nyt oikeastaan tuonne sisämarkkinan, että miten ne investorit pääsevät sitten skaalaamaan niitä ratkaisuja. Hyvä. Siinä on sitten seuraava kysymys, oli pari riviä siellä taaempana, mutta otetaan tämä kysymys tähän väliin ja mä vähän laajentaisin tätä tulokulmaa pikkusen tähän sääntelypuolelle, koska tässä puhutaan sisämarkkinoiden harmonisoinnista ja standardisoinnista ja ne on sääntelykysymyksiä. Ja kun mä olin edellisessä paneelissa, niin siellä toivottiin, että sääntelyä vähemmäksi ja sitten kun juttelin tuossa lämpiössä, niin mielellään sääntelyä ei ainakaan yhtään vähemmäksi. Ja miten tämä nyt sitten oikea sääntelyn niin kuin balanssi, vaikka IQM, kvanttitietokoneiden näkökulmasta, jos aloitat Milja siitä, niin miten me löydetään niin kuin se oikea tasapainoinen polku Euroopassa eteenpäin? Ehkä kvanttiteknologian osalta me ollaan vielä siinä mielessä onnellisessa asemassa, että tämä teknologia vasta kehittyy, eli tavallaan regulaatio ei ole mitenkään ihan hirveän raskasta vielä, mutta totta kai tämä turvallistaminen näkyy myös meidän sektorilla, eli koska kvanttilaskenta ja kvanttiteknologiat on tunnistettu kriittisiksi teknologioiksi, niin myös taloudellinen turvallisuus on sellainen asia, jota kasvavassa määrin näkyy meidän kentällä. Eli esimerkiksi ulkoa tulevat investoinnit on sellainen, johon kohdennetaan kasvavaa huolta. Ja samaan aikaan, jos mietitään, minkälaisia ongelmien kanssa esimerkiksi teknologiastartupit Euroopassa tällä hetkellä painii, on juurikin se, että mistä saadaan rahoitusta. Ymmärrän hyvin, että tavallaan meidän täytyy olla tarkkoja siitä, mistä se raha tulee, mutta me ei myöskään voida sulkea oviamme. Turvallistaminen näkyy myös vientivalvonnassa, joka ei ole tällä hetkellä ainakaan millään tavalla harmonisoitua EU-tasolla. Eli se on myös yksi sellainen kriittinen kysymys, joka varsinkin tällaisilla aloilla, jotka ovat hyvin vientivetoisia, eli yritetään viedä tuotteitamme maailmalle, niin aiheuttaa hieman päänvaivaa, koska lainsäädäntö on hyvin monenlaista ja se ei ole millään tavalla symmetristä. Joakim, miten tämä kysymys on nyt tällä hetkellä ihan suoraan sinun työpöydällesi ja minkälaista keskustelua Eurooppa-ministereiden kesken käydään näistä? No joo, kiitos. Kyllä tästä sääntelystä keskustellaan koko ajan ja kaikilla tasoilla ja nythän on näitä omnibuspaketteja myös putkessa, että pyritään tavallaan niin kuin hieman helpottamaan sitä yritysten raportointitaakkaa, et cetera. Tärkeätähän siinä on se, että kuitenkin vaikka jos puhutaan ilmastoasioista, että pidetään niistä tavoitteista kiinni, mutta kuitenkin niin, että niihin on niin kuin jotenkin järkevällä tavalla mahdollista päästä ja ennen kaikkea se, että se toiminta pysyy Euroopassa. Että jos tavallaan pystyy helpottamaan 70% niin kuin firmojen taakkaa siten, että kuitenkin 99% tavoitteista täyttyy, niin se on niin kuin järkevää. Ja näitä kun käydään nyt läpi, niin huomataan, että aika paljon sellaista löytyy. Mutta toisaalta tämä regulaatio on osittain myös ollut meidän niin kuin vahvuus, ja kun yrityksillä on prosessit kondiksessa, niin ne myös välillä vastustaa sitä sääntelyn helpottamista, koska okei, sitten tänne tulee kaiken maailman skoijarit sitten kelpailemaan meidän kanssa, kun meillä on hommat hanskassa. Tämä on tämmöinen, eduskunnassa istuu sitten norminpurkuryhmää ja sitten on omnibusseja Euroopassa, että tämä on tämmöinen vähän ikiliikkuja, mutta ehkä se fokus kannattaa aina pitää siinä substanssissa, että mitä tässä niinku oikeasti haetaan. Ja siinä kun katsotaan vaikka sisämarkkinoita, kyllähän me hyvin monessa ollaan kuitenkin 27 eri markkinaa, eikä yhteinen 500 miljoonaa, 450 miljoonaa sisämarkkinat. Kyllä siinä on niinku tehtävä. Ja se, että täytyy myös niinku antaa eurooppalaisten yritysten kasvaa. Että tavallaan se, että me ollaan välillä, kun me ollaan pelätty, että tästä tulee nyt liian hyviä, isoja, vahvoja firmoja, nyt mennään taas toiseen suuntaan, että hei, nyt tässä löytää niitä championeita, mutta mun mielestä se ehkä viimeisenä pointtina, jos se niinku key-tavoite on se, että globaalit huippufirmat, sekä olemassa olevat että uudet, että ne keskittää sen R&D:n, tutkimuksen, kehityksen, innovaatiotoiminnan Eurooppaan. Silloin me pärjätään aina. Asiakkaita ympäri maailman, mutta R&D-sydän Euroopassa.
Silloin pärjää korkeakoulututkimus, kaikki nämä siinä niin kuin ympärillä. Ja silloin jos mä katson niitä huippufirmoja, jotka nyt Suomeen on tulossa ja tulee, ja vaikka tuolla kotikylässä, kun joku Wärtsilä laajentaa, niin ei ne itke regulaatiota, vaan se, että ne on maailman parhaita siinä, missä ne tekee, ja ne pärjää globaaleilla markkinoilla. Niitä lisää. Piritta, teillä on tietysti, niin kuin mainitsit tuossa vähän aikaisemmin, niin ennen kaikkea tämä sotilaallisten kyvykkyyksien yhteensopivuus ja tavallaan sisämarkkinat tai harmonisointi sillä tavalla, mutta että minkälaisessa roolissa eurooppalainen sisämarkkinat tai standardisointi tai nämä niin ovat siellä teidän keskuudessa? No siis kun puhutaan standardisoinnista, niin nimenomaan NATO on se järjestö, joka vastaa sotilaallisten standardien asettamisesta ja näin on myös jatkossa. Ja siinä mielessä me tarvitaan kuitenkin niin kuin transatlanttisia puolustusteollisuusmarkkinoita. Et me on vaan löydettävä oikea tasapaino, että me panostetaan eurooppalaisen puolustusteollisuuden vahvistamiseen, mutta samalla sitten toimitaan kuitenkin transatlanttisilla tai jopa globaaleilla puolustusmarkkinoilla, että niin kuin hyvin vähän on puhtaasti eurooppalaisia puolustusteollisia yrityksiä kuitenkaan, että ne on suurin osa kuitenkin globaaleja. Mutta sotilaalliset standardit, niiden asettaminen pysyy jatkossakin Natossa. Energiapuolella meillä on pohjoismainen yhteismarkkina ja tietysti eurooppalainen markkina kehittymässä. Miten se toimii ja millä lailla pitäisi mennä eteenpäin? Ilman muuta mä kannustan siihen, että edelleen jatketaan syvää integraatiota. Se auttaa resurssien tehokkaassa käytössä. Eurooppa on aika uniikki siinä, että meillä on yhtenäinen sähkömarkkina ihan Etelä-Espanjasta pohjoiseen Lappiin asti. Tuosta sääntelystä, niin mun mielestä on erittäin hyvä ajatus, että päällekkäistä ja niin kuin kaksinkertaista tai kolminkertaista sääntelyä koko ajan perataan, koska uusia sääntelyitä tulee. On CSRD ja taksonomia ja NISSia ja DORAa ja solvenssia ja vaikka mitä. Ja ihan käytännön kokemus mulla on se, että kun puhun paljon sijoittajien tai ympäristöjärjestöjen kanssa, niin jotkut asiat pysyy koko ajan teemana, jotkut asiat on sellaisia, joista ei kysytä ollenkaan, niin sitähän silloin voidaan vähentää. Se, mikä on niin kuin mulle hyvin onnistunut esimerkki sääntelystä, on ETS, eli päästökauppa niillä sektoreilla, jotka on siinä ollut mukana. Ja se pointti on siinä, että määritellään raamit, mihin halutaan mennä, mutta sen sisällä kaikki teknologiat on vapaasti käytettävissä. Ja siinä ehkä EUlla on sellainen tärkeä paikka, että EUn pitäisi käyttää kaikkia kompetenssiaan sen mukaisesti, rahoitusta, tukia, lainatakauksia, EIB:tä, muita, eikä sitten luoda semmoisia niin kuin piilorajoitteita sen sisällä. Ja sitten mitä mä oon huomannut, että mikä Suomessa on ollut hyvä, että ymmärretään, että kun laitetaan joku tavoite vaikka vuoteen 2029 hiilestä poistuminen, niin Suomessahan ei käytännössä enää hiiltä käytetä ollenkaan. Eli yhtiöt on toiminut sitten, kun annettiin 15 vuotta aikaa, niin se asia on hoidettu ilman sen suurempaa meteliä. Mutta nyt kun mä usein aistin, että sääntelyllä halutaan saada joku vaikutus hyvin nopeasti, ja sehän ei tapahdu. Se ei tapahdu vuodessa tai 2, mutta 5 ja 10 vuodessa tapahtuu paljon. Niin välttää se, ettei niin kun laiteta lisää lääkettä, kun potilas ei reagoi siihen edelliseen lääkkeeseen, niin pitää antaa sen ajan kulua ja mennä sinne päin, mitä halutaan. 2040, 2050, mä uskon, että niillä eväillä, mitä meillä on, niin varmasti päästään. Mutta sitten pitää antaa sen ajan tehdä myös tehtävänsä. Potilaalle aikaa toipua. Otetaan sieltä vielä toinen yleisökysymys. Ole hyvä. Kiitoksia Juhana Turpeinen. Mä ehkä palaisin vähän tuossa, kun puhuitte niistä datakeskuksista ja energiankäytöstä ja kysymykseni kuuluukin ehkä siihen, että ehkä suuret kansainväliset yhtiöt sijoittavat meihin datakeskukseen ja siihen datan puoleen, mutta jääkö se sitten suomalaisten yritysten investointien ja riskinoton varaan se sähköntuotannon puoli, mikä siellä käytetään, vai onko olemassa jotain ajatuksia siitä, että ne isot kansainväliset jäteet sitoutettaisiin myös sinne sähkön tuotannon puolelle, jolloin heillä olisi ehkä enemmän niin kuin kiinnityspistettä Suomeen kuin se pelkkä datakeskus. Ja sitä kautta ehkä sitten myös se poliittinen vaikutusvalta, mikä heillä on siellä sitten omissa maissaan, niin sitoutumaan ehkä myös sitten Suomen turvallisuuteen tiukemmin. Tässä huomaa juuri, että tämä energiaturvallisuus ja tietysti kun me puhumme investoinneista, niin tietenkin energian tuotanto ja sitten toisaalta ne investoinnit, joita tehdään, ovat energiaa käyttäviä investointeja, niin on keskeinen teema. Joakim,
Onko tällainen tullut esille, miten näet tämmöisen ajatuksen, että pitäisikö datakeskusinvestoreita sitouttaa myös energian tuotantoon? No kyllähän investorit, joilla on energia- ja sähköintensiivistä toimintaa, niin ne jo sitoutuu, ne ostaa tuulivoimaa etukäteen ja totta kai tekee diiliä. Mä luulen, että ehkä herra Raurama voi tähän sitten vastaa muun jälkeen, mutta mun mielestä tässä vähän ehkä näillä on turhan huono maine ollut välillä näillä myös datacenttereillä. Et itse uskon, että tässä kannattaa edistää sekä munaa että kanaa, koska se sitten taas luo sitä insentiiviä panostaa siihen sähkön tuotantoon, energian tuotantoon, ja sitä kautta sitten tulee myös korkeamman jalostusarvon akkutehtaita, vety, sähköpolttoaineet ja myös se, että meillä täällä olemassa oleva teollisuus jatkaa investoimista. Et paljon me puhutaan aina niistä uusista isoista miljardin laatikoista, mutta se, että nämä olemassa olevat huippufirmat panostaa Suomeen, kasvaa täällä, että niiden ympärille syntyy yhä vahvempia ekosysteemejä, saadaan pikkufirmat kasvamaan keskisuuriksi ja suuriksi ja saadaan sitä tutkimustoimintaa, globaalin skaalan R&D:tä lisää Suomeen, niin kyllä tämä kaikki vaatii sitä, että toi tuotantopää myös kasvaa ja siinä mä näen nämä datacenterit hyvänä kirittäjänä ja totta kai toivon, että niidenkin ympärillä sitten tulee tätä R&D:tä ja tutkimustoimintaa, kvanttia, laajempia tekoälykokonaisuuksia, eikä sitten vaan niitä serverihalleja, jossa ehkä vähän hukkalämpö otetaan talteen. Kyllä se ambitiotaso pitää olla korkea, mutta mun mielestä ne kannattaa kyllä kaikki toivottaa tervetulleeksi Suomeen. Tämä ilahduttaa, että otit esille myös nämä niin kuin jo olemassa olevat toimijat, että viime viikolla olin itse vihkiäisjuhlissa, missä yli miljardin euron metsäteollisuusinvestointia vihittiin käyttöön, että tätä tapahtuu koko ajan. Markus, haluatko sä enemmän tuotantoinvestointeja, kuluttajainvestointeja vai sekä että? Ilman muuta kommentoin, sekä että totta kai, ja me kierretään maailmaa ja houkutellaan energiaintensiivisiä investointeja Suomeen kaikilta sektoreilta. Niin kuin sanoin, terästä, alumiinia, vetyä, vetyjohdannaisia, akkutehtaita, datakeskuksia. Ja itse asiassa muutama havainto datakeskuksista, niin nehän perustuu, siis datakeskuksia syntyy, koska me käytämme dataa. Eli se ei niin kuin synny mistään ilmasta se tarve. Ja valtio, yritykset, viranomaiset esimerkiksi vaatii, että heidän datansa pitää olla siinä maassa, missä sitä käsitellään. Mutta me ollaan myös analysoitu tätä datakeskusten investointi-intensiivisyyttä, eli investoiko sitten per käytetty megawattiteho, niin kuinka paljon datakeskukset investoi. Itse asiassa ne investoi kaikkein eniten. Eli jos ajatellaan, että sille sähkön käytölle saadaan sitten investointieuroja vastineeksi, niin tyypillisesti ne on kaikkein niitä investointi-intensiivisempiä. Työpaikkojen määrän suhteen niin myös nämä datakeskukset luo itse asiassa suuren määrän hyvin korkea koulutusta vaativia työpaikkoja. Ja ehkä erona sitten näihin raskaan teollisuuden investointeihin, joissa rakennetaan tehdas ja sitten se käy 20, 30, 40 vuotta, tietysti tehdään kunnossapitoinvestointeja, niin tiedätte millainen on teknologian kehitysvauhti. Eli nämä laitteet, mitä datakeskuksissa on, niin niitä joudutaan uusimaan siis 2-3 vuoden välein, joka tarkoittaa taas lisää investointeja, lisää rahaa, lisää työpaikkoja. Ja sitten jos laittaa mittasuhteeseen vielä, mä mainitsin, että Fortumilla, siis pelkästään meillä on 8 gigawatin edestä uusiutuvan energian hankkeita, niin nämä datakeskukset tyypillisesti todellisuudessa on tällaisia 50-100 megawatin laitteita. Niin jos ajattelee, että sen 8000 megawattia jakaa tällä, niin tällähän niin kuin pystyy sähköistämään siis 10 datakeskuksia ja terästehtaita ja vetylaitoksia. En sano, että datakeskus on paras juttu, mitä on ikinä keksitty, mutta ne on oikein hyvä ja tietysti niitä voi tulla nopeasti ja niillä saadaan luotua uutta energiainfraa, joka meidän mielestä on hyvä kaikille. Myös nämä Kyllä, ja sitoutetaan nimenomaan asiakkaat siihen, että heidän sähkösopimuksellaan saadaan rakennettua uutta kapasiteettia. Markuksen rinnastuksen on pakko todeta, että toki monilla perinteisen teollisuuden aloilla on hyvin pitkät kotimaiset arvoketjut, joissa koko ajan tapahtuu ja näin. Mutta Milja, mikä merkitys teidän toiminnan kannalta tällä energiaturvallisuudella on? No energiaturvallisuus tulee varmasti suurteholaskennan kautta, eli kvanttilaskenta toimii hyvin vahvasti integroituna tähän suurteholaskentaan. Se on vähän eri asia kuin nämä datakeskukset, mutta liittyy vahvasti tähänkin keskusteluun. Ja siitä kautta siis myös laajemman teollisuuden mukaan tuonti on aivan niin kuin esiarvoisen tärkeää.
Sitten taas toisaalta tämmöiset niin kuin digitaaliset infrastruktuurit, joita me rakennetaan Suomeen, niin kuin vaikka AI-faktori, jota CSC operoi, jossa kvantti on myös mukana, niin toisaalta vaikuttaa toiseen suuntaan tähän meidän, sanotaanko niin kuin klassisempaan teollisuuteen, eli sitä kautta voidaan uudistaa tätä meidän niin kuin jo olemassa olevaa teollisuutta. Ja yksi huomio, siis totta kai niin tämä tuo sitä siviiliresilienssiä, mutta sitten kun mietitään näitä korkean teknologian infrastruktuureja, eli puhutaan nyt spesifisti vaikka tästä suurteholaskennasta ja kvantista, niin se sitoo myös meihin vaikutusvaltaa, koska esimerkiksi tämmöinen kuin hybridikäyttöinen HPC-AI-kvanttiinfra on aika uniikki esimerkiksi eurooppalaisella skaalalla. Se on sellaista osaamista, jota kauhean monella muulla ei ole. Eli samaan aikaan, kun me uudistetaan teollisuutta, niin me luodaan sellaista osaamista, jota me voidaan tarjota muille ja joka on hyvin vahvasti maantieteellisesti myös sidottu tänne meidän maaperälle. Aivan. Me lähdimme tähän keskusteluun siitä pääotsikosta, tuoko turvallisuus investointeja, ja taisimme olla aika harmonisesti yhtä mieltä siitä, että kyllä, että meillä on hyvät edellytykset, me ollaan turvallinen maa ja hyvät edellytykset näihin investointien lisäämiseen. Nyt tässä loppuhuipennukseksi Piritta, Markus ja Milja, niin mikä olisi yksi politiikkatoimenpide, jonka te haluaisitte nähdä tasavallassa tapahtuvan, että se vahvistaa turvallisuutta ja ennen kaikkea vahvistaa investointeja, sillä niitä ei ole liikaa? Piritta. No mun mielestä se iso ratkaisu oli jo se, että me aikanaan haettiin sitä NATO-jäsenyyttä, että kyllä se todellakin on tehnyt Suomesta turvallisemman investointiympäristön. Markus. Yhteistyö ja se pointti siinä on se, että me kierretään yhtiönä maailmaa ja houkutellaan investointeja tänne, mutta se olisi parasta, jos me pystytään tekemään useiden yritysten ja valtiovallan ja viranomaisten kanssa yhdessä, koska kilpailu on tosi kovaa. Ja ne maat, joilla on sitten kilpailukykyheikkouksia meihin verrattuna, niin he sitten armotta käyttää muita konsteja edistääkseen omaa asiaansa. Eli yhdessä ja sitten vielä tähän turvallisuuteen niin pohjoismainen ja eurooppalainen yhteistyö resilienssin suhteen. Hyvä. Milja. Akuuttejen puolustuksen suorituskykyjen ohella mun mielestä meidän täytyy panostaa myös tulevaisuuden kyvykkyyksiin, ja tätä voidaan tehdä esimerkiksi puolustuksen TKI-panoksilla. Lupaatko sä, Joakim, nyt viedä nämä toimeet? Piritan toive on jo toteutunut, mutta sitten Markuksen ja Miljan toiveet, niin sinä viet niitä eteenpäin. Tämän lupaat. Totta kai, ja viimeisenä pointtina tämä sana yhteistyö. Kun mä katson, miten hienoja tyyppejä tässä on katsomossa, niin monethan teistä teette näiden parissa duunia koko ajan. Ja kun mä katsoin se, nyt kun tuli EU-komissiolta loppukesästä tai keväästä 5 maakohtaista suositusta Suomelle, pointti numero 3 oli nimenomaan se, että enemmän yhteistyötä TKI:ssa, enemmän yritysvetoista TKI-politiikkaa, ja mun mielestä siinä meillä on kaikilla annettavaa. Kun kerran valtio nyt panostaa siihen R&D:hin, niin pidetään huoli, että se on yritysvetosta. Hyvä. Se on hieno lopetus tälle keskustelulle. Lämmin kiitos yleisölle, lämmin kiitos meidän keskustelijoillemme ja oikein hyvää Eurooppa-foorumin jatkoa teille kaikille. Lämmin kiitos puhujille ja yleisölle mielenkiintoisesta keskustelusta. Nyt on jälleen hetki tauolle ja ohjelma jatkuu tällä lavalla 2:30. Lämpiön Eurooppa-cafe on auki toisessa kerroksessa. Nähdään pian.
Tervetuloa takaisin Pieni näyttämö -ohjelmaan täällä Turussa ja etänä siellä verkossa. Muistutuksena yleisölle, että kaikki ohjelmat live-striimataan ja tulkkaus englanniksi tapahtuu Interprefy-sovelluksen kautta. Päivien keskusteluihin voit osallistua chatin kautta ja chattiin pääset suoraan, kun lukee näytöllä olevan QR-koodin. Hello everyone and welcome to the Little Stage. Just a remind, all programs are live streamed online and interpreted into English. You may access the interpretation through the Interprefy app. Kindly keep other listeners in mind and use your headphones. If you wish to take part in the chat conversation, you may scan the QR code on the screen behind me. Thank you. Anna nyt puheenvuoron keskustelun moderaattorille. Ole hyvä, Marika Ahonen. Kiitos. Hei, erinomaista iltapäivää tänne Turun kaupunginteatterin pienelle näyttämölle sekä täällä livenä paikalla olijoille että siellä linjojen päässä oleville myös minun puolestani. Ja täällä on tosiaan viimeiset pari päivää puhuttu EUsta paljon ja siitä, että Suomi on ollut nyt 30 vuotta EUn jäsen. Ja vapaa liikkuvuus on ollut suomalaisille toki jo sitä ennen tuttua, pohjoismaalaisia kun ollaan. Mutta kun Euroopan ovet avautuivat silloin 30 vuotta sitten meille kokonaisuudessaan tai ainakin EUn unionin tasolla, niin se on herättänyt aika paljon keskustelua, ajatuksia, myös erilaisia luuloja. Päätös maan sosiaaliturvasta ja terveydenhuollosta kuuluu Euroopan unionissa kullekin jäsenmaalle itselleen. Siitä huolimatta EU vaikuttaa sekä terveydenhoitoon että sosiaaliturvaan niin meillä täällä Suomessa kuin muissakin EUn jäsenvaltioissa. Ja itse asiassa eri maiden välillä liikkuvien henkilöiden sosiaaliturvasta on Euroopassa alun perin säädetty jo vuonna 1958, eli lähes 70 vuotta sitten. Täysin uudesta asiasta ei siis ollut kyse silloinkaan 30 vuotta sitten, kun unioniin liityimme. Mutta miten EU-jäsenyys on näkynyt Suomen sosiaaliturvassa ja mitä tulevaisuus kenties tuo tullessaan, niin siitä puhumme seuraavan 45 minuutin ajan. Mutta ennen kuin mä esittelen meidän keskustelijat tarkemmin, niin otetaan näin demokratian hengessä pieni äänestys. Te pääsette äänestämään tuolla taustalla näkyvän QR-koodin avulla tai sieltä chatissa, jos olette jo chatissa, niin siellä pitäisi olla semmoinen välilehti, josta näkyy sitten äänestys. Kysymys kuuluu, mitä vapaaseen liikkuvuuteen liittyviä oikeuksia olette itse kenties käyttäneet? Vaihtoehtoina on tällä kertaa työskentely toisessa EU-maassa, opiskelu toisessa EU-maassa, sairaanhoito toisessa EU-maassa, eurooppalaisella sairaanhoitokortillahan sekin onnistuu, eläke toisessa EU-maassa, joku muu etuus toisessa EU-maassa, onko se sitten sairaus- tai perhe-etuus ja sitten lääkärillä käynti, se olikin tuossa jo A-vaihtoehtona, niin katsotaan vähän minkälaisia tuloksia sieltä tulee. Palkit liikkuu mukavasti. Opiskelijoita on, tai ainakin entisiä opiskelijoita ilmeisesti paljon, joko täällä tai sitten linjoilla, koska se tuossa on kärkikahinoissa, mutta työskentely toisessa EU-maassa ja opiskelu toisessa EU-maassa on saaneet tällä hetkellä eniten noita vastauksia, mutta kyllä aika moni sairaanhoitokorttiakin on hyödyntänyt ja toisessa EU-maassa on käytetty myös lääkäripalveluita. Mutta sitten niihin keskustelijoihin. Meillä on täällä lavalla kiinnostava joukko puhujia EUn päätöksenteon ytimessä europarlamentaarikkona ja EUn työllisyys- ja sosiaaliasioiden valiokunnan puheenjohtajana vaikuttava Li Andersson. Tervetuloa. Kiitos. Kansanedustaja sitten täällä kotimaassa puolestaan EU-asioita käsittelevän suuren valiokunnan puheenjohtaja kokoomuksen Saara-Sofia Sirén. Apulaisoikeusasiamies Maija Sakslin, joka oli silloin Suomen EU-jäsenneuvotteluiden aikaan tiiviisti mukana siellä kuvioissa, työskentelit silloin Kelalla. Ja Kelalta on myös kansainvälisten EU-asioiden päällikkö Suvi Rasimus. Ja tilaisuuden päättää Kelan pääjohtaja Lasse Lehtonen, joka sitten summaa vähän tätä meidän keskustelua tuossa 40 minuutin kuluttua suurin piirtein. Mutta tervetuloa kaikille keskustelijoille ja hienoa, että olette päässeet tänne paikalle.
Mutta ennen kuin aletaan juttelemaan yhdessä, niin Suvi Rasimus kertoo meille tiiviin katsauksen siitä, mitä viimeisten vuosikymmenten aikana oikein on tapahtunut, kun puhutaan EUsta ja sosiaaliturvasta. Niin ole hyvä, Suvi. Kiitos. Ja siirryn tänne, niin pystyn ihan pari diaa tästä klikkaamaan eteenpäin. Eli kiitos Marika. On hienoa olla tänään täällä keskustelemassa sosiaaliturvasta EU-kontekstissa, varsinkin kun eilenkin mietittiin, että miten EU voisi olla lähempänä ihmistä. Sosiaaliturva, jos mikä, on lähellä ihmistä, vaikka EU-vaikutusta siinä ei aina tunnistetakaan. EU-jäsenyydestä keskusteltaessa ei tosiaankaan usein nouse esiin sen käytännön vaikutus esimerkiksi sosiaaliturvaan ihmisten liikkuessa maasta toiseen, tai miten se on käytännössä näkynyt Kelan kaltaisen sosiaaliturvan toimeenpanijan toiminnassa. Tämän takia me haluttiinkin tänään tuoda tämä aihe tänne Eurooppa-foorumiin Suomen 30-vuotisen jäsenyyden kunniaksi. Kuten Marika tuossa totesikin, niin liikkuvuutta maiden välillä on toki ollut ennen EU-jäsenyyttäkin, ja myös sosiaaliturvaetuuksia on esimerkiksi sosiaaliturvasopimusten nojalla maksettu maasta toiseen. EU-jäsenyyden myötä kansainväliset tilanteet on kuitenkin Kelassa näkynyt aivan uudella tavalla. Katsotaan, jos onnistun tässä vaihtamaan. Eli tältä dialta näkyvän EU-maiden välisen liikkuvuuden lisääntymisen lisäksi Kelassa on tullut huomioida EU-lainsäädännön myötä tulleet monenlaiset velvoitteet. Merkittävin Kelankin toimeenpantavaksi tullut lainsäädäntökokonaisuus koskee sosiaaliturvajärjestelmien yhteensovittamista. Ja kuten Marika jo tuossa mainitsikin, tämä sääntelykokonaisuus on ollut olemassa jo aivan Euroopan yhteisöjen alkumetreiltä lähtien, ja se koskee suurinta osaa Kelan etuuksista. Järjestelmien yhteensovittamisen pääperiaatteiden, eli muun muassa jäsenvaltioiden välillä liikkuvien henkilöiden sosiaaliturvaoikeuksien yhteensovittamisen, yhdenvertaisen kohtelun ja päällekkäisten maksujen ja etuuksien estämisen mukaan tulo merkitsi samalla vaikka kyseessä onkin eri maiden järjestelmien yhteensovittaminen eikä niiden harmonisointi, tuottaa elävä elämä ja EU-maidenkin melko erilaisten järjestelmien yhteensovitus monenlaisia kimurantteja tilanteita. Tämä näkyy muun muassa myös siinä, että EU-tuomioistuimessakin on käsitelty monia sosiaaliturvan yhteensovittamista koskevia tapauksia, joista osa on koskenut myös Suomen tulkintoja. Vuosien mittaan on noussut esiin myös erilaisia pelkoja ja keskustelun aiheita sosiaaliturvaa koskien, kun on mietitty esimerkiksi EUn itälaajentumista, Ison-Britannian eroa, kolmansista maista EUn alueelle eri syistä tulevia tai vaikkapa pandemian myötä tulleita rajoitustoimenpiteitä. Kaikki nämä tilanteet on vaatinut myös sosiaaliturvan kannalta muutoksia. Nostaisinkin tähän loppuun erityisesti 3 näkökulmaa, jotka on ollut esillä viimeisen reilun 20 vuoden ajalta, kun itse olen ollut näissä asioissa mukana. Eli sosiaaliturvaturismi keskustelun, tietojen vaihdon ja digitalisaation merkityksen lisääntymisen sekä puutteellisen tietämyksen sosiaaliturva-asioista. Kuvailen hyvin lyhyesti nämä asiat. Eli ensinnäkin sosiaaliturvaturismista on puhuttu ja siitä on oltu huolestuneita muun muassa 2000-luvun alussa tapahtuneen itälaajentumisen kohdilla. Sitten keskustelu on muokkaantunut hieman toisenlaiseksi. Mutta itälaajentuminen toi kuitenkin näkyviin myös Suomessa sosiaaliturvan yhteensovittamisen ihan käytännön tason. Lähinaapurimme Viro liittyi silloin EU:hun ja työvoimaa alkoi liikkua lyhytaikaisestikin puolin ja toisin entistä enemmän. Tämä ei kuitenkaan ollut silloin eikä nyt sosiaaliturvaturismia, eikä myöskään sosiaaliturvan väärinkäyttöä, vaikka joskus tästä on näin puhuttukin, vaan henkilöiden vapaan liikkumisoikeuden käyttöä. Suomessa tämä keskustelu on näkynyt siitäkin syystä, että perinteisesti asumisperusteisen sosiaaliturvajärjestelmämme sopeuttaminen pitkälti työskentelyyn perustuvien oikeuksien kanssa on ollut kautta vuosien haasteellista. Edelleenkin jossain määrin unohdetaan se, että sosiaaliturvamme ei ole perustunut kansalaisuuteen ainakaan enää EU-aikana, vaan asumiseen tai työskentelyyn täällä. Toisena asiana toisin esiin tietojenvaihdon merkityksen lisääntymisen. Varsinkin sähköisen tiedonvaihdon tultua entistä enemmän osaksi arkielämäämme, se on tuonut enemmän digitalisaatiota koskevia velvoitteita myös EU-tasolta, mitkä näkyvät myös sosiaaliturvan toimeenpanossa. Tämä kehityskulku ja EU-velvoitteet sen osalta ovat samalla pakottaneet maita kehittämään digitalisaatiota koskevia valmiuksiaan myös sosiaaliturvalaitoksissaan. Ennen kaikkea tämä on näkynyt EU-jäsenmaiden sosiaaliturvajärjestelmän yhteisen tiedonvaihtojärjestelmän, niin sanotun EESin, yli 10 vuotta kestäneessä kehittämisessä. Muun muassa maiden erilaisesta valmiudesta johtuen kehittäminen kesti pitkään, mutta nyt kun järjestelmä on käytössä, se on osoittautunut käytännössä hyödylliseksi muun muassa pandemiatilanteessa.
Ja ihan viimeisenä on pakko mainita, että yllättävän vähän tiedetään edes näin 30 vuoden jäsenyyden jälkeen perusperiaatteista sosiaaliturvan osalta. Harvoin tiedostetaan myöskään taustalla tehtävää työtä maiden välillä tai ymmärretään sen merkitystä vapaan liikkuvuuden eri osa-alueiden mahdollistajana. Esimerkiksi kun suomalainen saa toisessa EU-maassa lomaillessaan paikallisessa sairaalassa hoitoa näyttäessään eurooppalaista sairaanhoitokorttia, niin ei välttämättä ajatella, että sekin mahdollisuus itse asiassa perustuu näihin EU-säännöksiin ja että näissäkin tilanteissa tapahtuu taustalla maiden välillä laskutusta joko paperilla tai entistä enemmän myös sähköisesti. Ja aivan loppuun näytän teille muutaman luvun näistä etuuksien maksuista rajat ylittävissä tilanteissa. Kiitos. Kiitoksia Suvi. Ja mennään sitten siihen keskusteluun, kun Suvi pääsee sieltä omalle paikalleen, mutta Maija, aloitetaan sinusta. Sä olit tosiaan silloin paikalla, kun Suomi neuvotteli EU-jäsenyydestä yli 30 vuotta sitten. Silloin olit Kelan asiantuntijana, niin minkälaisia ennakkoluuloja tai käsityksiä siinä vaiheessa oli, jos nyt mietitään nimenomaan tätä sosiaaliturvan näkökulmaa? Joo, kiitos Marika. Tosi kiva olla täällä ja kiva olla Turussa. Tämä on ihan erinomainen tilanne taas päästä muistelemaan näitä vanhoja aikoja. Silloin kun me aloitettiin keskustelemaan sosiaaliturvasta ja sosiaaliturvan, että mitä sille tapahtuu mahdollisen etäsopimuksen kehyksessä, niin aluksi ministeriössä oli tehty sellainen analyysi, joka sinänsä oli ihan oikea lähtökohdaltaan, että EUlla tai silloisella EYllä ja etäsopimuksella ei ole mitään vaikutusta sosiaaliturvaan, että ei tarvitse kantaa mitään huolta eikä ole mitään neuvoteltavaa. No sitten itse asiassa sen takia mielelläni olen täällä Kelan tilaisuudessa, koska silloin oli Kelassa tutkijana juuri yliopistosta apulaisprofessorin työstä Kelan tutkijaksi siirtynyt Heikki Karapuu, joka oli Euroopan neuvoston sosiaalisen peruskirjaan hyvin perehtynyt, ja hän myös tiesi, että on olemassa tämmöinen sosiaaliturvan yhteensovittamisasetus, ja alkoi sitten vähän siitä metelöimään, ja hän on tästä kirjoittanut artikkelinkin, joka on julkaistu Oikeuslehdessä, että todellakaan tämä ei ole ihan niin yksinkertainen tämä tilanne, ja sitten ymmärrettiin, että tämä sosiaaliturva-asetus on todella merkittävä, ja siihen aikaan 4. tai jopa 3. kaikista tuomioistuimen päätöksistä koski sosiaaliturvan yhteensovittamista. Että se ei ole mitään niin kuin vähäinen asia sitten kuitenkaan. Meillä oli aivan mielettömän hieno tilanne siinä mielessä, että me alettiin keskustelemaan sen etäsopimuksen merkitystä yhdessä muiden EFTA-maiden kanssa. Et siellä oli kollegana Pohjoismaat, sitten oli niin kuin muita EFTA-maita ja niistä kaikista erittäin niin kuin hyvät asiantuntijat, komissiosta erittäin hyvät asiantuntijat. Ja se, mihin me ensimmäiseksi törmättiin, oli niin kuin se suuri ero silloisten jäsenvaltioiden ja Suomen ja muiden Pohjoismaiden sosiaaliturvan välillä. Eli kun meillä oli tämä lähtökohta, että meillä on universaali järjestelmä, kaikki maassa asuvat olivat jollain tavoin sosiaaliturvan piirissä ja oikeutettuja etuuksiin. Etuudet monesti olivat niin kuin tarpeen mukaan, ei sen mukaan, että minkälainen työhistoria ihmisellä oli. Ja perinteisesti eurooppalaisissa maissa taas oli lähdetty siitä, että vakuutetaan sitä työntekijää ja sitten mahdollisesti sen työntekijän kautta hänen perheenjäsenellään, puolisolla ja lapsilla saattoi olla turvaa. Ja tämä jännite näkyi siinä sosiaaliturva-asetuksessa. Siinä ei niin kuin lainkaan tietenkään ollut niin kuin valmiuksia hahmottaa tätä meidän järjestelmää. Ja sen vuoksi meillä oli aika iso pelko siitä, että kun niin kuin me jo kuultiin tässä, että jos tulee maahan, niin on oikeus yhdenvertaisesti päästä sen isäntämaan järjestelmän piiriin tämän asetuksen mukaan. Ja sitten kun lähtee maasta, niin on oikeus ikään kuin viedä mukanaan niitä etuuksia, jotka on ansainnut. Ja silloin meillä ajateltiin niin, että tämähän tarkoittaa sitä, että ihmiset tulee tänne, piipahtaa ja sitten ne vie mukanaan koko Suomen sosiaaliturvan. No näinhän se ei tietenkään ollut, mutta tämä oli se semmoinen ensimmäinen pelko. Niin, tuossa sanoitkin, että yhteistyössä neuvoteltiin ja oli useamman jäsenmaan porukka, niin mikä merkitys sillä oli, että ja sitten toisaalta kuitenkin Suomi pystyi pitämään tämän edelleen meillä asumisperusteinen järjestelmä on? No, kyllä siinä neuvotteluvaiheessahan me käytiin kovin niin kuin yksityiskohtaisesti läpi ihan artiklalta, että mitä ne tarkoittaa. Meillä oli erittäin hyvät asiantuntijat komission puolelta.
Peter Altmaier muun muassa oli myöhemmin Merkelin hallituksessa ministerinä pitkään, että joka jää jokaisen jäsenvaltion niin kuin päätösvaltaan. Ja silloin kuviteltiin, että tämä ero on hyvinkin selvä. Ja siis sen perusteella tehtiin niitä ratkaisuja. Mutta sitten kun aika kuluu, niin tuomioistuimen päätösten myötä niin alkoi tämä raja hälventymään ja meillä on niin kuin nyt kansallisesti mennyt vähän niin kuin molempiin suuntiin. Että sellaisia etuuksia, joita me ilman muuta ajateltiin, että ei tarvitse maksaa toiseen maahan, niin ne on aivan selkeästi sellaisia, joita maksetaan toisiin maihin. Ja sitten taas toisaalta on mahdollista, niin kuin te ehkä olette kaikki asiantuntija tällä alalla, että on myös mahdollista nyt tehdä semmoinen ratkaisu, mikä tässä äskettäin Suomessa tehtiin, että kansaneläkettä ei nyt sitten enää maksetakaan toisiin jäsenvaltioihin. Että tässä on tapahtunut niin kuin tulkinnallisia isoja muutoksia niin kuin ajan mittaan siitä meidän lähtökohdasta. Niin kuin. Tässä todettiinkin, että silloin pelättiin, että tulee tulijavyöry, ja sen jälkeenkin on monet kerrat tästä puhuttu, että tullaanko Suomeen nyt sitten sosiaaliturvan perässä. Ei ole tultu, niin mikä siinä on ollut kuitenkin se ratkaiseva tekijä? No ehkä se sosiaaliturva ei ole sellainen niin kuin vetotekijä, niin kuin, että jos ajattelee ihan tätä niin kuin liikkuvuustutkimusta, niin me tiedetään, että se ei nyt ole varsin se, minkä perusteella ihmiset tekee valinnan, jos ne lähtee muuttamaan toiseen maahan. Mutta se, mitä meillä on tietenkin tapahtunut nyt tässä, että aikaisemmin meillä oli hyvin tiukka niin kuin kontrolli rajoilla, eli tiukka kontrolli siitä, että kuka tähän maahan pääsee. Nyt meille tuli vapaa liikkuvuus, että kaikki ovat niin kuin tervetulleita ja voivat tänne jäädä oleskelemaan ja asumaan, niin nyt se kontrolli on siirtynyt niin kuin sosiaaliturvajärjestelmän sisälle. Et meillä säädettiin se lainsäädäntö, joka on hyvinkin yksityiskohtaista, jossa määritellään, että kuka asuu sillä tavalla tässä maassa, että hänelle syntyy oikeuksia sosiaaliturvaan. Ja aiemmin niin kuin se oli aika silleen, että kun tulet ja jos olet ajatellut jäädä yli vuodeksi, niin tervetuloa myös sosiaaliturvan piiriin. Ja sitten jos olet ulkomailla ehkä yli vuoden, niin sitten ruvettiin vähän miettimään, että onko vielä oikeusetuuksia. Että se kontrolli nyt on siellä sosiaaliturvajärjestelmän sisällä ja ei rajalla. Että näin ehkä sitten määrittelisin tämän muutoksen. Niin. No kuten todettua, niin kuitenkin järjestelmät ovat edelleen erilaisia. Että Suomessa se asumisperusteisuus on edelleen ja muualla Euroopassa sitten tätä vakuutus työnantajan ja työntekoon perustuvaa ja työnantajan vakuutuksiin perustuvaa se sosiaaliturva. Niin pitäisikö nyt sitten yhtenäistä jollain tavalla tai mitä haasteita tähän nykytilanteeseen liittyy? Mitä sanotte? No, mä en ainakaan kannata yhtenäistämistä, että en usko, että kun mä nyt olen seurannut haasteita edes uudistaa tätä sosiaaliturvan yhteensovittamista koskevaa asetusta, niin mä en usko, että se on realistista, enkä mä usko, että siellä on halukkuutta. Ehkä enemmän niin kuin keskustelut, mitä parlamentissa käydään, liittyy yhtäältä tähän liikkuvuuteen liittyvien ongelmien, siis ennaltaehkäisyyn, että esimerkiksi näihin eri digitaalisten työkalujen tarpeesta käydään tosi paljon keskustelua, ehkä enemmän niin kuin työmarkkinapoliittisesta näkökulmasta, mutta se kytkeytyy myöskin tähän sosiaaliturvakeskusteluun. Ja sitten toisaalta on sit ehkä yleisempiä niin kuin sosiaalipoliittisia keskusteluja, missä kyllä sitten toivotaan esimerkiksi köyhyyden vähentämiseen tiettyjä yhteisiä EU-jäsenmaita koskevia tavoitteita. Nehän eivät ole sillä tavalla sitovia sitten, mutta et mä sanoisin, että se niin kuin poliittinen keskustelu enemmän koskee sit yleistä sosiaalipolitiikkaa ja siellä niin kuin yhteisten tavoitteiden asettamista. Joo, no nyt pääsen sanomaan, että olen kyllä Li Anderssonin kanssa samoilla linjoilla siitä, että en niin kuin näe, että olisi järkevänä, että lähdetään yhtenäistämään näitä järjestelmiä. Siis niissä on tosi isoja eroja. Suomella on ihan omanlaisensa sosiaaliturvajärjestelmä ja monilla muilla on omanlaisiaan. Meillä on nimenomaan tämä asumisperustainen. Meillä on aika kattava sosiaaliturva. Ja meidän rahankäytöstä iso osa menee siihen sosiaaliturvaan. Jos lähdettäisiin hirveästi yhdenmukaistamaan näitä järjestelmiä tai olisi jonkunnäköinen harmonisointi tavoitteena, niin herkästi siihen tulee myöskin sitten tämä rahakysymys päälle. Ja pidän kyllä perusteltuna, että se on niin kuin kansallisissa käsissä ja myöskin kansallisesti varmistetaan, että rahoitus toimii ja se on kunkin hallituksen tehtävä sitten kansallisesti varmistaa, että millä priorisoidaan ja painotetaan sitä budjettia, kun sitä rahan käytöstä
sovitaan. Et tässä mielessä ihan samalla linjalla. Tämä keskustelu tietenkin kumpuaa siitä, että tämä EUn sosiaalinen pilari nyt vahvistuu ja sitten todella monilla valtioilla on näitä rahoituspaineita ja rahoitushaasteita. Ja sitten sosiaaliturvan tasossa on niin isoja eroja, että varmasti tämän tyyppinen keskustelu tullaan käymään, mutta Suomen etu ei tämän suuntainen kehitys kyllä ole. Voisin mainita yhden vielä lisätä, että meillä on tietyt erityisryhmät, joiden kohdalla ehkä semmoinen, sanotaan nyt niin kuin tiiviimpi yhteistyö ainakin voisi olla eduksi. Että nyt viime kaudellahan säädettiin näistä eurooppalaisista vammaiskorteista, jossa se idea oli ikään kuin helpottaa vammaisten henkilöiden esimerkiksi matkustamista Euroopan unionin sisällä. Mutta minun ymmärtääkseni esimerkiksi siis, vammaisuuden määritelmät ovat edelleen siis kansallisia, mikä tarkoittaa sitä, että jos niin kuin vammainen henkilö jos muuttaa EUn sisällä yhdestä maasta toiseen, niin se ikään kuin status ei siirry siihen seuraavaan maahan. Ja te voitte varmaan kuvitella, miten kuin yksilön kannalta tämä vaikuttaa siitä aika paljon myöskin siihen asettumiseen ja vapaan liikkuvuuteen, jos joutuu ikään kuin sitten uudelleen niin kuin siinä vastaanottavan maan niin kuin terveydenhuoltojärjestelmässä ja vammaisetuuksien osalta niin kuin sitä tavallaan statusta itselleen hakea. Mutta tämä on myös sanotaan helpommin sanottua kuin tehtyä jopa niin kuin tämän erityisryhmän kohdalla, koska me tiedetään myös esimerkiksi Suomen sisällä kansallisesti, miten vaikeita kysymyksiä nämä on ollut vammaispalvelulain osalta, mutta esimerkiksi vammaisten henkilöiden osalta minusta on tärkeää nostaa esille, koska se kyllä vaikuttaa sit heidän vapaan liikkuvuuteen EUn sisällä tosi paljon, että meillä saattaa olla muitakin erityisryhmiä, joissa on sitten vastaavanlaisesti ainakin tiiviimmän yhteistyön tarvetta. Niin, Maija vielä. Niin joo, mä haluaisin niin kuin tähän niin kuin semmoisen kolmijaon niin kuin tuoda mukaan, että meillä on niin kuin mahdollisuus niin kuin lähentää meidän järjestelmiä ja välillisestihan koko ajan sitä tapahtuu. Kaikki muut politiikat vaikuttaa tähän meidän sosiaalipolitiikkaan ja sosiaaliturvajärjestelmiin. Sitten meillä on mahdollisuus niin yhdenmukaistaa, ja mä oon samaa mieltä muiden kanssa, että se yhdenmukaistaminen, kun meillä on niin erilaiset yhteiskunnat, niin erilaiset järjestelmät, ja se historia näillä järjestelmillä niin erilainen, se yhdenmukaistaminen on niin kuin semmoinen haaste, että se ei ole niin kuin realismia. Mutta tämä yhteensovittaminen on tosi nerokas järjestelmä, että kun meillä välillä, niin kuin, musta tuntuu, että kaikki niin kuin ne asiantuntijat, jotka työskentelee tämän yhteensovittamisen kanssa, niin ne ei ehkä halua, että sinne soveltamisalaan tulee lisää asioita, mutta mun mielestä päinvastoin sitä pitäisi laajentaa sitä asiallista soveltamisalaa, että esimerkiksi nyt tämä Lean-esimerkki, niin täällä asetuksessa on sellainen yleinen periaate, että tosiasiat ja faktat, jotka on niin kuin toisessa maassa täyttynyt, niin ne pitää niin kuin ottaa huomioon siellä toisessa maassa, kun se toinen maa soveltaa omaa kansallista lainsäädäntöään. Ja jos olisi siellä sosiaaliturva-asetuksen periaatteiden piirissä, niin tämä ongelma olisi niin kuin jo ratkennut. Että tämä yhteensovittaminen, vaikka se on sieltä 50-luvulta ihan siis toinen ja kolmas ja neljäs asetus niin kuin ollut, niin se on jotenkin jäänyt semmoiseen varjoon tämmöisenä niin kuin mekanismina. Niin kuin se on hirvittävän hyvä mekanismi, koska jokainen valtio voi tietyissä rajoissa pitää ne omat lähtökohtansa järjestelmissä. Ja sitten yhdenvertaisen kohtelun ja syrjintäkielon toteuttamiseksi sinne on keksitty sitten näitä. Mä näen, että Suvi siellä viittailet. Mä tartun siihen digitalisaatioon, josta tässä jo mainittiinkin, ja siinä kohti myös Suvi sinun puolesi käännyn tosiaan näistä tietovaihtojärjestelmistä ja muista yhteisistä järjestelmistä ja digitalisaatiosta ylipäätään kaikessa tietysti puhutaan nyt, niin miten tämä digitalisaatio tulee sitten kehittymään jatkossa? Miten se vaikuttaa toisaalta tähän liikkumiseen ja sosiaaliturvaan? No jos mä saan pikkasen sanoa tuohon äskeiseen vielä sen verran lisäyksenä vaan, että totta kai niin kuin juuri kaikki tämä, mitä tässä on tullut esille, mutta sen lisäksi kieltämättä varmaan vaikuttaa se, että kuinka paljon ihmisiä liikkuu kyseisten maiden välillä. Että jos Suomessa olisi ihan hirveä liikkuvuus jonkun toisen maan kanssa, niin varmaan se johtaisi enemmän sitten käytännössä ehkä sitten siihen, että lähennytään joissain asioissa, jotta se liikkuvuus helpottuu. Että varmaan se riippuu siitä. Ja sitten ehkä semmoinen pieni toive aina kaikkialla olisi se, että kun meillä
meillä on yhteisiä säännöksiä siellä taustalla, kuten koordinaatioasetus, niin sitten kun luodaan uusia etuuksia tai järjestelmiä, niin tämmöinen peilaus siihen, että miten se toimii nyt sitten tämän asetuksen kohdalla, joka kuitenkin on meille eri maille sama. Eli se aiheuttaa semmoisen tietyn viitekehyksen, minkä kautta me mietitään sitä. Mutta sitten tuohon digitalisaatioon, niin täytyy sanoa, että sehän on nyt niin kuin tavallaan lisääntynyt tosi paljon. Eli mä puhuin tuossa äsken siitä, että miten sosiaaliturvaviranomaisten kesken tai laitosten kesken kulkee tietoa näistä etuuksista, erilaisia niin kuin työskentelytietoja, asumistietoja ja muita, mutta sen lisäksi on nyt entistä enemmän tullut vaikka digilompakko lähestymistapa, eli miten kansalainen itse niin kuin on yhteydessä vaikka sosiaaliturvalaitokseen tai muihin viranomaisiin. Ja nämä koskee myös nyt Kelan toimintaa siinä mielessä, että joudutaan seuraamaan ja miettimään, että millä tavalla henkilö tunnistautuu, mutta ei ainoastaan se, vaan myös sitten, että minkä tyyppiset tieto-osiot siellä liikkuu, että pystyykin todistamaan jonkun asemansa. Esimerkiksi varmaan vammaiskortti on yksi semmoinen, mikä ehkä tulevaisuudessa on myös digitaalisena, mutta katsotaan sitä. Ja sitten lisäksi täytyy sanoa, että Kelan tapaisessa toimijassa niin meidän täytyy kuitenkin seurata myös näitä EUn yleisiä säännöksiä tietojärjestelmiä koskien, eli puhutaan vaikka kyberturvasta tai tietoturvasta tai mistä tahansa, niin nehän koskee myös meitä, ja aina ei ole ollut ehkä mielessä, että myös julkinen toimija tai sosiaaliturvalaitos joutuu näitä kaikki seuraamaan, eli tässä on vähän monestakin eri suunnasta. Tämä digitalisaatio kyllä meitä nyt koskee kyllä jatkossakin. Joo, ja varmaan siihen liittyy siis paljon mahdollisuuksia. Tietenkään se ei ole mikään niin kuin taikanappi, että hyödynnetään enemmän digitalisaatiota, niin saadaan edullisemmin ja helpommin ja nopeammin ja tehokkaammin kaikkea, mutta siis siihen suuntaanhan maailma menee, että digitaaliset palvelut on arkipäivää yhä useammalle, ja siinä on paljon mahdollisuuksia, kunhan varmistetaan vaan, että järjestelmät toimii ja keskustelee keskenään, ja tässä on varmasti potentiaalia esimerkiksi tähän tiedon kulkuun liittyen. Ylipäätänsä tästä digitalisaatiosta niin sosiaali- kuin myös terveyspalveluissa niin ehkä semmoinen niin kuin peruslähtökohta pitäisi olla se, että hyödynnetään sitä sen niin kuin asiakkaan, sen palveluiden ja etuuksien tarvitsijan näkökulmasta, että miten se palvelee häntä, että hän saa tarvitsemansa avun tai tuen. Ja sitten toinen asia on tämä, että miten viranomaiset niin kuin omalta osaltaan niitä palveluita sitten vie eteenpäin tai millä tavalla tieto kulkee. Mutta kyllä tässä on varmaan tämän EU-tason koordinaationkin näkökulmasta niin kuin paljon potentiaalia ehkä just tehostaa ja nopeuttaa sitä palvelukokonaisuutta. Mua kiinnostaisi ihan myös se mitä se käytännössä sitten tarkoittaa, miten on ne käytännössä, missä se näkyy se digitalisaatio, että jos siitä on esimerkkejä, mutta Maijalla oli myös jotain mielessä vielä. Niin, mä haluaisin lisätä tähän, että sillä on kyllä merkitystä tähän henkilöiden liikkuvuuteenkin, että jos ajatellaan, että silloin kun me liityttiin, niin silloin puhuttiin vielä niin kuin työvoiman liikkuvuudesta. Sitten se muuttui siihen, että ruvettiin puhua ihmisten liikkuvuudesta, koska EU-kansalaisuus tuli ja sitten se ei ollut enää vaan työvoiman liikkuvuus. Niin nyt itse asiassa voikin olla niin, että ihmiset ei enää mihinkään kauheasti liikukaan. Tai sitten ne liikkuu eri tavalla, että jos ajattelee nyt tämmöistä niin kuin digityötä, etätyötä ja muuta, niin sä voit olla fyysisesti jossain. Sulla voi olla vaikka kuinka monta työnantajaa ja projektia ja vaikka mitä meneillään. Ja se vaikuttaa myös sitten tähän sosiaaliturvaan, että jos sä työskentelet ikään kuin monessa eri maassa olevalle työnantajalle ja asut monessa eri maassa, oot hyvinkin liikkuvainen, niin kuin tulevaisuudessa tämmöinen digitalisoitunut työ voi niin kuin antaa mahdollisuuden, niin sille tulee olemaan iso vaikutus sitten taas tälle, että missä sä oikeastaan oot turvattu vai tiputko sä kokonaan niin kuin turvan ulkopuolelle. Joo, ja mä voin ehkä siitä kanssa käytännössä, että miten niin kun näkyy tämä, niin kuin sanoin, että meillä on tämä järjestelmä laitosten välillä, niin se tarkoittaa siis sitä, että henkilöt, jotka liikkuu maiden välillä, ne ei joudu kuskaamaan niitä papereita ja lähettämään niitä maasta toiseen, vaan tosiaan me ihan suoraan pystytään kysyä semmoisilla rakenteisilla dokumenteilla, että nämä tiedot tulee varmasti sitten samalla tavalla, ja kieltä ei välttämättä tarvitse osata, koska ne on kaikki niin kuin rakennettu sinne järjestelmiin, että jokainen, joka tuntee järjestelmiä, niin tietää, että se on aika iso homma, kun lähdetään kaikilla kielillä ja erilaisilla kirjoitusmerkeillä myös varmistumaan, että järjestelmä tosiaan toimii. Ja sitten ehkä ihan käytännössä, jos puhutaan, että miten toi niin kuin kansalaisen suhteen näkyy, niin näkyy myös tämmöinen digitaalinen palveluväylä, joka on tullut Single Digital Gateway, niin se on myös sellainen, missä Kela on mukana esimerkiksi opiskelutietojen välittämisessä ja millä tavalla sitten siirretään, jos tieto on saatu jostain opiskelutodistuksesta, miten se onkin käytössä sitten toisessa maassa. Ja tämähän on myös tietenkin EU-tasoinen aloite, että näitä kyllä on ja varmasti johtaa hyvään ihan käytännössä, mutta se vaan, että siellä on ne tietyt siirtymäajat
resurssoinnit, mitkä aina jo mietityttää, että kunhan ne vaan olisi samaan suuntaan vieviä. Ja niin kuin mainitsit niistä yhteensovituksista niin tai yhteensopivuudesta, niin sehän juuri onkin se ydin, että varmasti pystytään hyödyntämään niitä olemassa olevia väyliä jo mahdollisimman tehokkaasti ja lisäämään siihen. Mä olisin sanonut, että mun mielestä tämä digitalisaatio tähän asti näkyy ehkä enemmän just viranomaisten niin kuin tasolla eikä niinkään ihmisille. Että tavallaan se yksi idea tässä digitaalisessa lompakossa on ollut se, että me tulisi tavallaan ehkä semmoinen meidän oma niin kuin digital ID, digitaalinen niin kuin identiteetti. Ja sitten eri tahoilla on ehkä vähän eri toiveita myöskin tämän suhteen, että mitä kaikkea tähän sitten voi liittää. Että mä oon kuullut vähän kuin sellaista visiointia, että voisi ikään kuin vähän tällaista niin kuin osaamisprofiilia, että meillä voisi olla eurooppalainen työmarkkinatori, että se tavallaan helpottaisi myöskin niin kuin tästä näkökulmasta liikkuvuutta, että sä voit tavallaan löytää tietoa työpaikoista, rakentaa niin kuin osaamisprofiilia sinne itsellesi. Tällaista käyttötarkoitusta. Sitten toisaalta tästä on toivottu apua tähän työehtojen valvontaan, että olisi ikään kuin tietoa siitä, että minne maksat verot, mikä taho on vastuussa sun sosiaaliturvasta, että tavallaan niin kuin tällaiset perustiedot sieltä näkyisi niin kuin helpommin tsekattavissa. Tämä on tavallaan ehdottomasti mun mielestä kyllä sellainen alue, mihin EUn kannattaisi panostaa ja niin kuin lähtee oikeasti rakentamaan julkista digitaalista infrastruktuuria, että se kyllä ehdottomasti siinä mun mielestä on tosi paljon potentiaalia, että miten se helpottaisi elämää ja toisi niin lähemmäs ihmistä, mutta ihan hirveästi mulle ei ole näkynyt vielä tämmöistä ehkä tuotosta tästä vielä tässä vaiheessa, mutta toivotaan, että tässä edetään, koska potentiaalia on ihan valtavasti, jos saadaan niin kuin hyvin toimivaksi. No mihin suuntaan ylipäätään niin kuin EUn sisällä nyt ollaan sitten menossa näissä sosiaaliturvakysymyksissä? Minkälaisia suuria tai pienempiä linjoja sieltä on tulossa, jotka vaikuttaa meihinkin? No mä tiedän, että tässä on yleisössä muitakin ihmisiä, jotka tekee töitä näiden asioiden parissa, mutta sanoisin, että tämä isoin asia, mikä mulla on ollut pöydällä, liittyy itse asiassa tämän 883-asetuksen uudistamiseen, ja se on ollut kyllä tosi vaikeaa. Ja se on ollut erittäin pitkään siis poliittisissa neuvotteluissa, mikä osoittaa sen, että tämä on yhtäältä niin kuin aivan hirvittävän teknistä, että mä en ihmettele yhtään, että ei ole hirveästi tietoa, miten nämä sosiaaliturva-oikeudet menee liikkumistilanteissa, kun aika monet päättäjät ei tunne ihan meidän kansallistakaan sosiaaliturvajärjestelmää saatikkaa, että sitten tietäisi, miten ne säännöt pelaa näissä tilanteissa. Mutta sitten tässä on tosi paljon myös poliittisia ulottuvuuksia ja siksi tämä on vaikeaa. Että on yhtäältä siis nämä kysymykset siitä, että minkä ajan jälkeen syntyy se oikeus työskentelymaan sosiaaliturvaan ja minkä ajan jälkeen se päättyy. Ja tässä on sitten esimerkiksi tämmöisiä niin kuin työvoimaa paljon lähettävien maiden ja työvoimaa paljon vastaanottavien maiden välisiä niin kuin jännitteitä. No sitten parlamentissa on paljon toiveita myös tuoda osaksi tätä sosiaaliturvan yhteensovittamisasetusta sellaista, mikä nimenomaan helpottaisi tätä työehtojen valvontaa, ja sitten tiedän, että jäsenmaiden keskuudessa ei olla ehkä ihan tyytyväisiä tuoda nyt sitten sellaista sisältöä tähän, että se on ollut tosi haasteellinen ja pitkä prosessi, ja se on nyt ehkä se, mikä pääosin on ollut siellä ajankohtaisena. Että hirveästi muuta linjaa ehkä tähän sosiaaliturvaan liittyen ei mun mielestä ehkä vielä ole kuulunut, paitsi sitten liittyen näihin digitaalisiin työkaluihin, että miten tässä sitten olisi mahdollista edetä. Mä katson kelloa tässä samalla ja nyt sitten Saara-Sofia sinua myös, että toisaalta meillä Suomessa on myös sosiaaliturvan uudistaminen menossa, niin jos tiiviisti sitä vähän paketoit, että miten me voidaan varmistaa toisaalta se, että niin kuin nämä EU-velvoitteiden toimeenpanot saadaan siihen rahoitusta julkiselta puolelta ja minkälaisia vaikutuksia sieltä on? Joo, siis eihän nämä niin kuin yksinkertaisia asioita ole, että sosiaaliturvan uudistamisesta on puhuttu niin kauan kuin mä muistan politiikassa seuranneen, ja nyt tätä uudistusta, mitä tällä hetkellä tehdään, niin on tehty jo pitkään, ja se vaiheittain toivottavasti valmistuu ja etenee, ja sitten se on niin kuin tätä meidän kansallista sosiaaliturvaa, ja sitten on tämä EU-tason päätöksenteko- ja uudistamistyö erikseen, jossa nyt EU:ssa ollaan niin kuin monin tavoin hyvin uuden tyyppisen tilanteen edessä. Minusta nämä on niin kuin tosi kiinnostavia esimerkkejä liittyen sisämarkkinoiden toimivuuteen ja sitten tähän työvoiman liikkuvuuteen EU-maiden sisällä. Mutta riittääkö meillä rahat ylipäätään, kun nyt tällä hetkellä laitetaan puolustukseen ja niin poispäin sekä EUn että niin kuin tälle kansallisesti että EU-tasolla, niin riittääkö siihen sosiaaliturvaan sitten rahaa? Niin, ja tämä on se
Iso kysymys, josta tulee myös paine tähän niin kuin EU-tasoiseen sosiaaliturvan rahoitukseen liittyen, jossa on kyllä Suomen etu, että lähdetään siitä, että jokainen jäsenmaa vastaa itse omasta sosiaaliturvan rahoituksestaan, niin nyt kuin myöskin tulevaisuudessa. Ja kansallisella tasolla, niin sehän aina on niin kuin sen kyseisen hallituksen vastuulla, että ne lakisääteiset tehtävät ja velvoitteet tulee hoidettua, mitä painotetaan, miten varmistetaan, että ihmisten hyvinvoinnista pidetään kiinni, mutta ei me olla tässä niin kuin helppojen laskuharjoitusten ääressä. Meillä on kansallisesti se tilanne, että me joudutaan ja halutaan ja pidetään perusteltuna panostaa esimerkiksi siihen puolustukseen, minkä mainitsit. Ja ihan sama tilanne on EU-tasolla. Me on ollut Suomen neuvottelutavoitteiden mukaista, että komission monivuotisen rahoituskehyksen ehdotuksessa painottuu turvallisuus, puolustus ja myös kilpailukyky. Ja se tarkoittaa myöskin lisää määrärahoja näihin painopisteisiin. No, nyt komission ehdotuksessa lähtökohta on se, että budjetin koko kasvaa aika merkittävästi, mutta kyllä se turvallisuuden ja kilpailukyvyn painotus pitää tarkoittaa myös sitä, että jotakin priorisointeja pitää pystyä tekemään. Me voitaisiin jatkaa tästä varmasti ihan helposti seuraavat 45 minuuttia ja ehkä pidempäänkin, mutta koska kello käy, niin otetaan tähän loppuun. Jos siellä yleisössä jollakin on mielessä nyt terävä kysymys, niin voi esittää sen tähän ennen kuin päästetään Lasse lauteille, niin onko jollakin kysymys mielessä, jonka haluaisi tässä vaiheessa esittää nyt sitten panelisteille? Nostakaa käpälää pystyyn, niin saatte mikin sitten, jos tulee mieleen jotain sellaista kysyttävää. Mä voisin sillä aikaa, kun Lasse tulee, niin sanoa yhden asian vielä. Koska kysymyksiä ei tule ja Maija kuiskailee täällä, niin ihan tosi lyhyesti ja sitten päästetään Lasse lauteille. Niin, mä haluaisin vielä tähän loppuun lisätä, siksi kun mä oon apulaisoikeusasiamies ja siksi kun mä oon ollut EU-perusoikeusviraston hallintoneuvoston puheenjohtaja. Että niin kuin tässä sosiaaliturvassa, niin tässähän on niin kuin kansallisesti kysymys sen meidän perustuslain säännöksen toteuttamisesta, mikä yhtäältä turvaa ihmisarvoisen elämän vähimmäisturvan ja toisaalta riittävät sosiaali- ja terveyspalvelut. Että ne meidän pitää turvata. Ja sitten meillä on EU-perusoikeuskirjassa turvattu tämä vapaa liikkuvuus, yhdenvertainen kohtelu ja myös niin kuin nämä oikeudet. Ja sitten meillä on ne perusvapaudet EUn perussopimuksissa. Että tässä on kuitenkin sitä aina tämä tämmöinen niin kuin perustavaa laatua oleva kehys, jonka sisällä meidän pitää niin kuin toimia. Reunaehdot. Niin, että me joudutaan niin kuin siinä sit tasapainoilemaan, että miten nämä rahatkin riittää. Ja meidän reunaehdot näkyvät tuolla kellossa, joten emme valitettavasti voi tästä enää jatkaa, mutta Lasse Lehtonen, tervetuloa tänne summaamaan nyt vähän tätä keskustelua ja ylipäätään päättämään tämä keskustelu. Joo, kiitoksia. Mielenkiintoinen kokonaisuus ja kun jouduin vähän arvuuttelemaan, mitä asioita tässä tulisi esille, niin pari kuvaa tein etukäteenkin. Otetaan se ensimmäinen sieltä vaikka näkyviin. Eli niin kuin tässä kävi hyvin ilmi, niin meillä on aika erityyppisiä malleja eri puolilla EUta sosiaaliturvan järjestämisessä. Eli tietysti tämä meidän tuttu pohjoismainen malli, joka on universaalijärjestelmään perustuva ja aika pitkälti ollut asumisperusteinen, vaikka ei täysin. Että tietysti työeläkejärjestelmähän meilläkin on ansaintaperustainen. Sitten on tämä vakuutuspohjainen malli, ehkä tyypillisimmin Saksassa, Ranskassa, Keski-Euroopassa, Etelä-Euroopassa nojaudutaan paljon perheeseen. Ja tosiaan nämä on aika vaikeasti yhteensovitettavissa, ja jos nyt summaa niin kuin Liin ja Sara-Sofian kommentteja, niin usko siihen, että jotain nopeasti tapahtuisi, on aika vähäinen, ja tiedän hyvin, että tämä integraatioasetuksen uudistaminen on ollut vaikeuksissa. Toisaalta sitten kuitenkin näkisin niin, että mä itse pidän todennäköisenä, että talouden ja turvallisuuden haasteiden takia tämä Euroopan integraatio kuitenkin etenee. Ja silloin sitten väistämättä seurauksia kyllä minusta myöskin sosiaaliturvaan. Ja sitten me voidaan vähän arvuutella, mitä se käytännössä Suomelle merkkaisi. Ja otetaan se seuraavakin kuva. Minusta oli hyvä kuva, millä
aloitettiin, missä näytettiin se, että jos nyt katsotaan niin kuin EU-maiden välistä liikkumista, niin Suomihan vie työvoimaa edelleenkin muihin EU-maihin. Ja tietysti meidän haaste on se, että meiltä usein lähtee niitä koulutettuja osaajia työskentelemään muualle Eurooppaan, ja sitten me ei välttämättä saada niitä osaajia tilalle, mitä tänne tarvittaisiin. Mutta kaiken kaikkiaan, kun katsoo tätä historiaa, niin tosiaan niin kuin rahamääräisesti nämä rahansiirrot, mitä Suomesta muihin EU-maihin tai päinvastoin tapahtuu, niin ei ole kovin suuria. Että jos vertaa vaikka Kelaan 18 miljardin euron budjettiin, niin me puhutaan niin kuin kuitenkin muutamista miljoonista euroista per etuus, että ne on niin kuin aika pieniä summia. Mutta se toinen puoli sitten on, että nämä on hallinnollisesti raskaita, hankalia. Et esimerkiksi tämä asumisperusteisuus, että missä ihmiset asuu, ja vielä nyt sitten kun tämä työ on tullut liikkuvaksi ja digitaaliseksi, niin se on tullut entistä vaikeammaksi niin kuin määrittää, että missä kukin asuu, ja me paljon tehdään Kelassakin töitä ihan näiden yhteensovittamisasioiden takia hahmottamiseksi, että mistä kukin on tullut. Ja tämä on niin kuin suhteellisen raskaasti hallinnoitava tämä järjestelmä, että siinä mielessä tietysti tietynlaista koordinaatiota ja yksinkertaistamista toivoisi. Ja silloin tietysti on aina sitten se kysymys, että mä välillä aina leikin tällä kommentilla, että ottaako Saksa suomalaisen järjestelmän vai Suomi saksalaisen järjestelmän niin kuin pitkässä juoksussa, ja kyllähän se yleensä on niin ollut, että me sitten joudutaan sopeuttamaan omaa järjestelmäämme sitten näiden isojen EU-maiden järjestelmien kanssa. No sitten semmoinen asia, mikä ei ehkä tässä tullut niin selkeästi esiin, ehkä Suvilta jonkun verran sieltä tuli, niin tässä on paljon tätä muuta säätelyä, joka vaikuttaa. Ei puhuta pelkästään sosiaaliturvan integraatiosta, vaan just niin kuin vaikkapa tietoturvasta ja digitalisaatiosta ja niin kuin toimintatapojen harmonisaatiosta. Siinähän Suomi on ollut edelläkävijä, ja me ollaan käsittääkseni Kelankin toimesta käyty muita maita neuvomassa, miten tätä digitaalisten palvelujen käyttöä edistetään. Mutta siinä sitten tietysti olisi hyvä, että olisi erilaisia kokeilumalleja ja päästä sitten semmoiseen toimintatapaan, joka olisi myöskin sitten niin kuin asiakkaiden ihmisten kannalta helppo ja ymmärrettävä. Mutta kaiken kaikkiaan nyt voi niin kuin sanoa, että ei tämä sosiaaliturvan integraatio niin kuin musta Suomelle ole muodostunut miksikään ongelmaksi. Tämä on niin kuin kaiken kaikkiaan toiminut hyvin. Meillä on toimivaa työvoiman liikennettä, erityisesti tietysti Viron ja Suomen välillä, ja se sosiaaliturva sinne ja toisinpäin pelittää hyvin. Jo ennen EU-integraatiota meillä oli pohjoismainen sosiaaliturvasopimus, ja suomalaisia on paljon muuttanut Ruotsiin, ja me ollaan saatu niin kuin eläkkeet ja kaikki muut hyvin pelittämään. Et kaiken kaikkiaan nyt, vaikka tämä on vaikeasti hahmotettavaa, niin tämä järjestelmä kyllä toimii aika hyvin. Kiitoksia. Kiitoksia Kelan pääjohtaja Lasse Lehtonen summauksesta, ja suuri kiitos teille panelisteille tästä keskustelusta, ja keskusteluhan täällä Eurooppa-foorumilla jatkuu vielä tänään iltapäivällä ja huomennakin, joten ei muuta kuin hyviä keskusteluja jatkossakin. Se oli hyvä veto. Kiitoksia. Se oli tosi mielenkiintoinen esimerkki. Kiitosesta keskustelusta. Seuraavaksi on taas aika tauolle, ja ohjelma tällä lavalla jatkuu 3:30. Lämpiön Eurooppa-cafe on auki toisessa kerroksessa. Nähdään pian.
Tervetuloa takaisin Pienen näyttämön ohjelmaan. Tuttuun tapaan ohjelma live-striimataan ja tulkkaus tapahtuu englanniksi Interprofile-sovelluksen kautta. Päivän keskusteluihin voit osallistua chatin kautta ja chattiin pääset suoraan lukemalla näytöllä näkyvän QR-koodin. Hello everyone and welcome to the little stage. Just a reminder, all programs are live streamed and interpreted into English. You may access the interpretation through the Interprofile app. Kindly keep other listeners in mind and use your headphones. If you wish to take part in the chat conversation, you may scan the QR code on the screen behind me. Anna nyt puheenvuoron keskustelun moderaattorille. Ole hyvä, Lääketeollisuus ry:n toimitusjohtaja Anne-Mari Virolainen. Kiitos. Hyvä yleisö täällä Turun kaupunginteatterissa ja tee siellä striimien välityksellä lämpimästi tervetuloa Lääketeollisuuden paneeliin. Tänä vuonna Eurooppa-foorumin kantavana teemana on Eurooppaan vaikuttava muuttuva globaali tilanne. Viime lokakuussa presidentti Niinistön johdolla tehtiin raportti EUn siviili- ja puolustusvalmiuden vahvistamisesta, ja siinä tuotiin hyvin vahvasti esiin se, että lääketeollisuus ja terveysala laajemminkin muodostavat Euroopan strategisen autonomian, kriisivalmiuden ja kokonaisturvallisuuden perustan. Ja tämä muodostaa myös lujan perustan tälle keskustelulle tänään. Meillä on paneelissa mukana Mika Aaltola Euroopan parlamentista, Jarno Hartikainen Huoltovarmuuskeskuksesta, Mia-Petra Kumpula-Natri eduskunnasta ja erityisesti suuresta valiokunnasta, Tomi Penttilä Bayer Suomesta ja Taneli Lahti Euroopan ulkoasiain hallinnosta. Oikein lämpimästi tervetuloa. Sitten siirrytään itse asiaan. Eli lääketeollisuus on esittänyt, että lääkkeet pitäisi lukea siihen Naton 1,5% budjettitavoitteeseen ja nimenomaan siihen koriin, joka tukee puolustusta. Ja perusteena sille on ollut lääkkeiden merkitys yhteiskunnan elintärkeiden toimintojen turvaajana. Miltä tämä aloite tuntuu teidän korvissanne? Jos Mika aloittaa. Se on tärkeää, että tuo tavoitteet on saatu kohdilleen, eli ydinpuolustus sinne 3,5 ja sitten sen päälle tämä turvallisuus, huoltovarmuus, resilienssi, mitä se onkaan, niin 1,5, ja sehän tarkoittaa melkoista satsausta tulevaisuudessa niihin toimintoihin, jotka tuossa Niinistön raportissakin tuotiin hyvin esiin. Mikä tuossa ehkä keskeistä on se, että kyllä lääkkeet liittyy. Itse asiassa tänään tänne pääsy oli kiinni lääkkeistä, eli olkapää meni vähän pois sijoiltaan, niin vahvalla kipulääkkeellä tänne pääsin. Muuten olisi jäänyt väliin tämä Turun reissu. Eli se, että ihmiset on töissään, asiat sujuu, se, että yhteiskunta on toimiva, niin kyllä tämä lääkeresilienssi on äärettömän tärkeä osa sitä. Totta kai tuohon 1,5 on paljon muitakin kilpailijoita, mutta kyllähän COVID jo meille opetti, että kuinka sitten globaalilla tasolla, jos asiat pettää, niin kuinka riippuvaisia me ollaan siitä, että on omavaraisuutta lääkkeiden kohdalla, niiden saannin kohdalla on olemassa niin kuin Suomessa huoltovarmuus toimintakunnossa. Ja jos suomalaiset kysyttäisiin, niin varmaan huoltovarmuus on sitä keskeistä turvallisuussektoria ja siihen liittyvä työskentely, esimerkiksi poolit, jossa lääketeollisuus on vahvasti mukana, niin varmasti suomalaisilta saa tukea tässä resilienssin rakentamisen yhteydessä, mutta totta kai siellä on paljon muitakin aloja, jotka ajattelee samoin. Kiitos. Sitten Jarna, miltä 1,5% tuntuu sinulle? No, se on tärkeää, että tämä siviiliresilienssipuoli on nyt niin kuin huomioitu ja ihan merkittävällä tavalla. Nyt sitten se iso keskustelu on, että mitä kaikkea se käsittää. Ja on ehkä perinteisesti monia asioita ajateltu, että ne on tehty jostain muusta syystä kuin varautumisesta johtuen, mutta nyt on hyvä katsoa, että mitkä niillä palvelee nimenomaan varautumista.
Ja tästä lääkehuollosta on tehty useampi selvitys tai väitöskirja tässä viime vuosina, jotka on todennut esimerkiksi sen, että Suomessa kun on tämä velvoitevarastointijärjestelmä ja systeemi toimii, niin se on sitten tätä Suomen lääkesaatavuutta niin ihan huomattavasti parantanut näissä eri tuontihäiriötilanteissa, eli se puskuroi sitä tilannetta, jolloin sillä on ihan oikeasti merkitystä niin siviilivarautumiseen, mutta myös sitten kun siviilipuoli Suomessa hoitaa myös tämän puolustuksellisen terveydenhuollon tai sairaanhoidon, niin sillä on ihan suora kytkentä sitten myös tällaisessa NATO-tilanteessa. Ja toki tässä on hyvä huomioida se, että sit kuitenkin, että se 1,5% niin pitää sit sisällään muitakin aloja, eli on se sitten esimerkiksi digiturvallisuutta, logistiikkaa, lääkkeiden saatavuus niin maan sisällä kuin sitten niin kuin Euroopan sisällä tai muualla, niin on riippuvainen hyvin pitkälti siitä, että logistiikka pelaa. Eli tämä ei oikeastaan ole kilpajuoksu siitä, että mitkä sinne pääsevät, vaan kyllä sinne oikeastaan niin kuin kaikki alat, jotka ovat niin kuin aika lailla systeemisesti riippuvaisia, niin kuuluu olla mukana, mutta sitten se onkin, että mitkä toiminnot ja mitkä asiat sinne ehkä niin kuin sisällytetään, mistä saadaan sitten se tarkempi keskustelu. Tuleeko se 1,5% jo nykyasioilla täyteen vai tuleeko meidän lähteä itse asiassa varautumiseen investoimaan jatkossa enemmän? Mippe. Joo, mä en tiedä, hyvät puheenvuorot, että voinko lisätä jotain, mutta ainakin niin kun katsonut Euroopan parlamenttivuosina aika montaa kertaa listaa, jossa määritellään, mitkä on sitten niitä kriittisiä toimialoja. NATO mainitsee tähän 1,5% alle kriittisen infrastruktuurin. No sitten kun Euroopassa on kovasti vienyt, että kriittinen infrastruktuuri minun mielestä on todella paljon digitaalista, vielä enemmän kuin jopa junaraidetta, niin että ollaanko ilman, koska sen jälkeen kun se katoaa, niin nähdään Ukrainassakin ne hetket, kun SpaceX ei toimita, yhteydet ei toimi siellä, niin miten paljon se on niin konkretisoituu sitten turvallisuudessa, niin sitten sinne alkaa tulemaan jo kilpajuoksua vähän joka alalle, että tämäkin on kriittistä infrastruktuuria, kun Suomi ja Ruotsi sanoo, että se on muuten tätä mobiiliteknologiaa, niin sitten siellä on yhtäkkiä autoteollisuus. Niin tämä on varmaan se vaikeus siinä, miten nähdään lääkkeet, mutta niin kuin vähän Mika sanoi samaa, että me ollaan harjoiteltu pandemian aikana, miten heikko kohta se voi yhteiskunnassa olla, jos lääkehuolto ei pelaa, ja meillä on kuitenkin myös lääkkeitä monenlaisia, ja osa lääkkeistä tietenkin pitää meidän väestön rauhan aikana, mutta sitten myös sodan aikana niin elintärkeästi sitten elämässä kiinni. Ja sen takia niin sen arvo on kyllä tärkeä katsoa osana tätä kokonaisuutta. Kaiken kaikkiaan niin on hyvä, että tässä NATOa myöten, mutta että EU ennen kaikkea niin katsoo turvallisuutta laajasti, laajan turvallisuuskäsitteen kautta, ja Suomessa se on meille tutumpaa militaarivarustautumisen ohella. Miten teollisuus näkee tämän? Joo, kiitos ensinnäkin, että saadaan keskustella näiden tärkeiden aiheiden äärellä. Tässä tuli jo hyviä nostoja, että mun mielestä mielenkiintoinen avaus ja varmasti selvittämisen arvoinen. Ja varmaan tärkeintä on se, että ylipäätään lääkehuolto nähdään niin kuin yhteiskunnan huolto tai kokonaisturvallisuutta niin kuin tukevana asiana. Ja tästä tuli jo tämä pandemiaopit esille. Ja tuli myös tämä logistinen haavoittuvuus, että tämä lisääntynyt geopoliittinen jännite, niin kyllä se korostaa sitä tarvetta vähentää näitä haitallisia riippuvuuksia, jotta sitten lääkkeitä on silloin saatavilla, kun niitä tarvitaan. Tärkeitä asioita miettiä ennen kuin on tarve. Taneli, sinulla on pitkä kokemus Euroopan unionin eri organisaatioista, niin miltä tämä tuntuu sinusta? Kiitos. Mä saan ihan alkuun onnitella tätä Eurooppa-foorumia sen kyvystä ennakoida ja muokata Eurooppa-agendaa. Muistan, että viime vuonna täällä näin niin arveltiin tai yritettiin nähdä, että mitä tapahtuu seuraavaksi. Ja arveltiin, että Niinistön raportti ja Draghin raportti tulevat pitkälti määrittelemään seuraavien vuosien työohjelmaa unionitasolla. Ja niin nyt näyttää käyneen, mukaan lukien varautuminen, kokonaisturvallisuus ja kaikki siihen liittyvät tekijät. Mielestäni kysymys siitä, että kuuluisiko lääkehuolto huomioida tässä 1,5% tavoitteessa, sinänsä hyvin perusteltu ja varmaan osin ainakin näin voisi olla.
lääkehuolto, terveydenhuollon järjestäminen kriisitilanteissa ja konfliktitilanteissa on ihan keskeinen osa tätä varautumista. Se on osa myöskin meidän yhteistyötä ja agendaa Naton kanssa, EU-NATO-yhteistyön yksi aihe, jossa perehdytään, mennään varsin syvälle siihen, että mitä pitäisi olla, missä se pitäisi varastoida, millä tavalla saatavuus järjestetään ja näin. Eli kyllä siinä tietty logiikka on, että siihen 1,5% se pitäisi ainakin osin sisällyttää. Samalla on niin kuin Mippe sanoi, että sinne se 1,5% ei kyllä riitä, kun ruvetaan oikein laajasti tulkitsemaan, että mikä kaikki on kriittistä infrastruktuuria ja valmistautumista. Terveydenhuollon menot suhteessa bruttokansantuotteeseen taitaa olla Euroopassa keskimäärin siinä 8-12% välillä. Siitä riittää varmaan siihen 1,5% pieni osuus. Kyllä. Tässä teidän vastauksissa tuli jo aika vahvasti esiin se, että tämä kokonaisturvallisuus edellyttää sektorirajat ylittävää yhteistyötä. Ja varsinkin Suomessa, kun huoltovarmuus järjestetään yksityisen ja julkisen toimijoiden yhteistyönä, niin Jarna ja Tomi, teillä on varmaan siitä ihan päivittäisellä tasolla kokemusta, niin mitä te sanoisitte, että kun meillä on jo esimerkkejä siitä, että ruotsalaiset käyvät opettelemassa meillä, että miten tämä huoltovarmuus pitäisi oikein järjestää, niin mitä te sanotte, että mitä meillä olisi vielä kehitettävää huoltovarmuuden, kokonaisturvallisuuden osalta niin Suomessa kuin Euroopan unionin tasollakin? No kyllä Suomi on edelläkävijä ja voisiko sanoa tämmöinen varautumisen suurvalta, mutta kyllähän nämä viimeaikainen pandemia tai niin kuin Venäjän hyökkäyssota Ukraina, jos pelataan, että minkälainen tilanne Ukrainassa tällä hetkellä on ja minkälainen geopoliittinen jännittynyt tilanne meillä on sitten kuitenkin suhteessa sitten esimerkiksi Aasian maihin tai niin kuin muihin niin kuin maanosiin, niin nostaa sitä yhteyseurooppalaista varautumistarvetta, missä on todella hyvä, että tulee tämä Euroopan unionin tämä varastointistrategia esimerkiksi se, että koko Eurooppa lähtee nostamaan varautumistasoa. Ja se tuo, että vaikka meillä omat systeemit ovatkin jo varsin kunnossa, se, että viranomaiset ja elinkeinoelämä tekee tiivistä yhteistyötä, niin me ollaan kyllä aivan heti riippuvaisia sitten, että mikä tilanne on muissa maissa. Ja kun kaikki ovat vähän enemmän puskuroineet sitä omaa toimintaansa, niin se niin kuin yhteisesti luo niin kuin laajemman pidäkkeen kaikille toimitusvarmuushäiriöille. Mutta sitten kuitenkin tavallaan me ollaan aika paljon tukeuduttu pitkään tähän varastointiin. Ja sitten kun puhutaan oikeasti niin kuin pitkäaikaisista suhteista, ja jos niihin tulee niin kuin enemmänkin toimitusvarmuudellisia häiriöitä, niin varastointi on kuitenkin niin kuin tilapäinen jonkun ajan ratkaisu, jolloin sitten alkaa korostua tämmöiset tuotantotaloudelliset järjestelyt, mitä Suomi, mitä Eurooppa kykenee itse tuottamaan, mitä raaka-aineita, niin kuin hyödykkeitä tai palveluja se tarvitsee niin kuin ympärilleen, että pystytään, eli tämmöinen niin kuin hajauttaminen, monilähtöisyys, ollaanko me niin kuin, kuinka monen lähteen varassa, ja vaikka varmasti niin kuin markkinat tulee aina jollain tavalla ohjaamaan, niin siinä voi silti niin kuin huomioida vahvemmin sitä, että mikä kyvykkyys Euroopalla, Suomella, Pohjolalla on niin kuin tuoda myös sitä omaa, ja että jos on edes lievää, niin kuin enemmän omaa innovaatiota, omaa tekemistä, niin kyllähän se niin kuin skaalaaminen on mahdollisempaa kuin tyhjästä nostaminen. Joo, mä voisin myös tuohon niin Euroopan näkökulmaan tarttua, mutta totta kai niin kuin myös Suomessa, niin kuin, jotta lääkkeitä voidaan tehdä, niin puhdasta vettä pitää olla ja ruokahuollon pitää toimia ja energiatuotannon pitää pysyä. Kaikki tämä, mistä me puhutaan, niin on totta kai relevanttia myös lääkkeiden valmistamiseen. Mutta sitten just tämä, että kun lääkkeitä tehdään nykyisin, niin se vaatii melkein aina globaalin toimitusketjun, että ei mikään paikka maailmassa taida täysin omavarainen siinä olla, jolloin miten tämä mahdolliset häiriötilanteet pystytään sitten jo etukäteen miettimään niin, että se globaali toimitusketju pysyy eheänä niin kuin vaativissakin olosuhteissa, niin se on tosi tärkeää. Ja nyt kun me ollaan vähän tämmöinen saari Suomena, että täältä oikeastaan laivalla ja lentäen voi lähteä, mutta eipä juuri muulla, niin totta kai nämä yhteydet on tosi kriittisessä osassa, että meillä on riittävästi keinoja päästä täältä sitten maailmalle ja maailmalta on keinoja päästä tänne. Tätä ei voi niin kuin liikaa korostaa, että lääketuotanto on nykyisin täysin globaalia toimintaa ja vaatii monen maan panosta, jotta se onnistuu. Sä nostit nyt esiin ihan olennaisen asian tässä ja mainitsit nämä
globaalit toimitusketjut. Ja nyt me ollaan todistettu sitä, että Yhdysvallat ja Kiina on aikamme supervoimat, erityisesti mitä tulee vaikka lääketeollisuuden menestymismahdollisuuksiin. Vielä 20 vuotta sitten niin joka toinen lääkeinnovaatio syntyi Euroopassa, ja tänä päivänä se on joka 5. Ja Ursula von der Leyenhan on puhunut valtavasti juuri tästä strategisesta autonomiasta ja siitä, että päästäisiin näistä globaaleista riippuvuuksista jollakin tavalla eroon. Ja sitten meillä on mahdollisuutena tämä valtava maailman suurin sisämarkkina-alue. Niin mitä meillä nyt, mitkä on ne työkalut, joita me voidaan käyttää, että kokonaisturvallisuus Suomessa ja Euroopassa vahvistuu, ettei se ole niin, että me olemme sillä kopiointi- tai me too-asenteella liikkeellä, vaan että meillä olisi oikeasti omat lääkkeet tai omat välineet siihen tulevaisuuden menestykseen. Mitäs Mika sanoo? No, siis geoekonomia on varmaan se, mitä tässä haetaan takaa, ja sehän on sitä, että toisin kuin geopolitiikassa, jossa suora tai epäsuora alueiden strategisten kohteiden hallinta on se ydin, niin geoekonomiassa se on näiden virtojen hallitseminen, riippuvuuksilla pelaaminen. Ja siinä on erilaisia työkaluja, mitä unioni on ottanut käyttöön ja mitä on ottamassa käyttöön. Kun puhutaan esimerkiksi Kiinasta, niin se nähdään korkean riskin maana, ja siihen sitten liittyy se, että se ei pysty osallistumaan kaikkeen siihen unionin alueella, sisämarkkina-alueella, mihinkä muut maat, muista maista peräisin olevat yritykset voi osallistua. Ja sitten toinen on tämä resilienssin tuottaminen, eli kilpailutuksia voidaan järjestää niin, että siellä on osana se, että yritys nähdään niin kuin oleellisena huoltovarmuuden näkökulmasta, eli kriteeristöä voidaan niin kuin muuttaa. Eli niillä voidaan sitten pelata. Jos ajatellaan vaikka koronan aikoja, siis 16 maata oli niitä, jotka tuotti näitä tärkeitä komponentteja rokotteisiin. Ja tavallaan me oltiin aika riippuvaisia näistä 16 maasta. Sitten kun toimitusketjut häiriintyi johtuen tästä taudista itsestään, tai sitten politiikasta, jota silloin pelattiin, niin tämä systeemi tavallaan meni sekaisin. Ja silloin huomattiin se, että olisi tietysti hyvä, että ne on lähellä ja ne on saatavissa. Ja ne toimitusketjut on mahdollisimman lyhyitä. Sitä se resilienssi tavallaan tässä yhteydessä tarkoittaa. Niin lääkkeessä ollaan opittu, ja sitä se strateginen autonomia sitten tulevaisuus tulee tarkoittaa. Ne ovat oikeassa siinä, että Kiinalla ja Yhdysvalloilla on tässä geoekonomiassa ainutlaatuiset positiot, ja ne kykenee sitten pelaamaan myös Eurooppaa siinä. Mutta ettei siinä kävisi niin, että me vaan niin kuin peesataan, liitytään yhteen blokkiin, vaan meillä on niin kuin liikkumatilaa, niin silloin se strateginen autonomia olisi hyvin tärkeä. Se olisi se suunnitelma A. Että nyt valitettavasti käytössä on myös niin kuin suunnitelma B, joka sitten myötäilee esimerkiksi Yhdysvaltojen liikkeitä kauppapoliittisesti. Mitä Mippe? Joo. No tässä on EUlla ollut hyviä otsikoita ja toimeenpanoa, niin kuin koitetaan tehdä, mutta on vaikeaa purkaa, kuultiin yritysmaailman puolelta, että se vain on globaalia, ja sillä niin kuin politiikan keinoin ja sitten yritysten niin kuin keinoin, niillä täytyy löytää kuitenkin niin kuin niitä vahvuuksia, joilla pystytään tekemään, että nämä tavoitteet, mitä asetettiin aivan raaka-ainelähtöisyydestä, niin sen päälle vielä sitten ne on englanniksi hauskemmat, kun on niin kuin capability ja capacity, että niin kuin molempia näitä tarvitaan, että on sitten kykyä osaamista, mutta että sitten myös niin kuin tuotannon laajentamista, ja jos tulee hikkoja turvallisuuspoliittisista syistä, luonnonkatastrofissyistä, joku menee poikittain, tuontikanava menee kiinni, siis fyysisesti kuljetuskanava, niin kaikkia näitä ollaan nähty, miten niin kuin nämä riippuvuudet on kriittisiä, ja politiikan teon puolelta niin silloin analysoidaan niitä kriittisimpiä ja millä niitä vahvistaa ja tuetaan, mutta kyllä siinä niin jää yrityksillä myös oma vastuu sitten
se yrittäjäriski, että kuinka luottaa erilaisiin toimijoihin. Euroopan unionihan on hyvä tasapainottamaan niitä poliittisia riskejä. Euroopan unioni ei ole tuonut niitä poliittisia riskejä samassa määrin kuin vaikkapa suuri kauppakumppani Yhdysvallat on, tai kuinka sitten luotetaan Kiinan saatavuuteen, ja lääketapauksissa ilmeisesti myös Intia täytyy mainita niin kuin suurena ja toivottavasti kumppanina Euroopan kanssa monessa asiassa vielä tiiviimmin tulevaisuudessa. Eli hajautetaan tätä kokonaisuutta ja vahvistetaan omaa kyvykkyyttä ja kapasiteettia. Että aivan oikeat otsikot on Euroopan unionissa, riittääkö tahti ja kyetäänkö siihen. Ja mä katson itse aika läheltä nykyään, mutta kiinnostuneena ja paljon ja kollegoiden kautta viikoittain yhteyksillä, ja Euroopan neuvostossa käyn nykyään sitten Strasbourgissa, että Mika käy siellä joka kuukausi, mennä 4 kertaa vuodessa, ja paneelin puheenjohtajakin tuntee tämän Euroopan neuvoston kautta, jossa asioita tarkkaillaan, niin kyllä ukrainalaisten kanssa keskustellessa vaan oppii siitä, mitä se resilienssin pitää olla ja missä se sitten heikentyy. Ei vain en tarkoita vaan niin kuin miehitettyjä alueita, vaan koko yhteiskuntaa, että mistä niin turvallisuutta ja saatavuutta ollaan. Suomi toimitti generaattoreita, ja miten monet ovat toimittaneet niin kuin lääkeaineita tai terveydenhuollon välineitä, niin kuinka paljon niistä voidaan tehdä. Me tiedetään, että Huoltovarmuuskeskus ei voi olla 100% varasto, koska sitten tulee, että 1 vai 5 vai 10 vuodelle, niin tätä oppimisprosessia tehdään, ja se on hienoa, että sitä ollaan herätelty Eurooppaa. Ehkä jopa pienesti hymynpoikainen poskella katsellaan, kun komissio nyt sitten vuoden aikana on pakannut laukkua ja tehnyt sitä kotivaraa, joka meillä on ihan niin kuin tuttu termi 40-luvulta asti, tai silloin siitä oli hyötyä kun oli, ja toisissa on jotain aivan uutta, niin kyllä siihen niin kuin tietenkin kuuluu se, että on se omat lääkkeet ja puhdas vesi ja batteriradio ja muita, niin nyt sitten Euroopassa myös katsotaan ja rakennetaan. Mutta sen mun mielestä siinä saa vaatia politiikalta, mutta myös yrityksiltä sitä fiksua hajauttamista ja kykyä turvata sitten toimintaa kriisitilanteisiin mennessä. Mites Taneli, sinä kun katsot tätä sieltä Euroopan unionin ytimistä, niin miltä tämä tuntuu? Muistan joku 5-6 vuotta sitten kollegat ne kävi tapaamassa Brysselissä ja kertoi asia, joka oli mulle silloin aivan täys uutinen, että useissakin lääkeaineissa, jotka on varsin jokapäiväisiä, edullisia, kaikkien saatavilla, niin siis se vaikuttavan aineen valmistaja ja se molekyylin valmistaja saattoi olla maailmassa 1 tai 2, ja ne ei koskaan olleet Euroopassa. Ja silloin huoli oli siitä, että mitä tämä tarkoittaa juuri niin kuin huoltovarmuudelle ja lääkevarmuudelle. Sitä ei ehkä silloin osattu heti tajuta, että kuinka vakava asia se on, mutta sitten hetki sen jälkeen niin COVID-kriisi iski ja kaikki joutuivat sitten niin kuin sen todellisuuden eteen, että yhtäkkiä joitain lääkkeitä ei välttämättä ollutkaan saatavilla samalla tavalla kuin ennen. 5 vuotta sitten tehtiin Euroopan lääketeollisuuden strategia, ja sitten sen jälkeen muistaakseni 2-3 vuotta sitten sen myötä lainsäädäntöehdotuksia, jolla on pyritty siihen, että varmistetaan paremmin Euroopassa lääkkeiden saatavuus kaikissa tilanteissa, myöskin kohtuulliset hinnat, mutta myöskin sitten niin kuin innovatiivisen lääketeollisuuden mahdollisuudet edelleenkin pysyä maailman kärjessä. En tiedä, en saa arvioida kuinka hyvin ollaan onnistuttu, mutta toivon, että tämä työ etenee ja saadaan nopeasti tuloksia aikaiseksi. Mä en osaa sanoa, kuinka paljon se on niin kuin politiikan ja sääntelyn vastuulla yrittää varmistaa, että kaikkien molekyylien valmistusta on myöskin Euroopassa, että niin kun jalostusketjut saadaan mahdollisimman lyhyeksi, ja kuinka paljon on yritysten vastuulla. Kyllä kai yrityksellä itselläänkin on niin kuin intressi huolehtia siitä, että ei pääse käymään niin, että kun yksi toimitusketju syystä tai toisesta katkee, niin tuotanto pysähtyy ja kysyntää ei pystytä tyydyttämään ja tarjoamaan tuotteita. Mutta toivon, että ne ratkaisut nopeasti löytyy. Asia, joka pitää huomioida, on kyllä se, että sit kun tätä strategista autonomiaa vahvistetaan, tuotantoketjuja lyhennetään, tuotantoa tuodaan lähemmäksi Eurooppaa erilaisissa kriittisissä asioissa ja valmisteissa, niin sillä on kyllä saattaa olla myöskin hintavaikutuksia. Et kuluttajahinnat kyllä sit varmaan tulee
jonkin verran nousemaan, mutta se on se hinta, mikä meidän täytyy tästä turvallisuudesta ja huoltovarmuudesta maksaa. Jarna, ole hyvä. Joo, ja tämä oikeastaan on tämä hintakysymys se oleellinen, että jos me ajatellaan, että markkinat yksinomaan ohjaa, niin silloinhan se ei yleensä se niin kuin rakentaa aika niin kuin, hinnan perusteella semmoisia tuotantoketjuja, mikä on niin kuin muillakin aloilla nähty, että tuotanto siirtyy sitten halpatyömaihin tai tämmöisiin, missä raaka-aineet ovat edullisempia. Ja tosiaan lääkepuolella nyt Intia ja Kiina ovat näitä supermaita, voisiko sanoa näin. Ja se, että halutaanko me nyt vetää täysin toiseen, tuskin, mutta niiden riippuvuuksien vähentäminen, kyllä se vaatii sitten tavallaan ohjausta siihen ja sietokykyä siihen, että jonkunlaisia hinnan nousumuutoksiakin tulee tapahtumaan. Mutta se taas tarkoittaa sitä, että me ollaan sitten resilientimpiä, sietokykyisimpiä muutoksille, mutta ei se tarkoita sitä, että tarvitsee vetää toiseen äärilaitaan. Mutta tämähän on sitä politiikan balanssointia ja mitenkä Eurooppa nyt sitten tähän reagoi ja millä vahvuudella. Joo. Mika tähän lyhyt kommentti ja sitten me siirrytään talouteen ja kilpailukykyyn. Suomessahan on hyvä järjestelmä, että meillä on tämä poolijärjestelmä, jossa tavallaan niin kuin tämä huoltovarmuusstrategia laskeutuu sinne yritystoiminnan tasolle ja tavallaan se sisäistetään. Se, että se tavallaan Euroopasta puuttuu tämmöinen vähän samanlainen mekanismi. Ja tietysti voisi ajatella, että sinne yritysvastuudirektiiviin lisättäisiin komponentiksi myös tämmöinen strateginen palikka. Nyt siellä on ihmisoikeudet ja ilmasto, mutta tämmöinen strateginen ohjaava palikka sieltä puuttuu. Eli se silloin velvoittaisi vähän eri lailla. Ja sitten tietenkin siihen liittyy tietty kustannus, eli miten sitä sitten kompensoitaisiin sitä yhteiskuntavastuuta. No niin. Sitten mennään siihen, että mistä sitä kriisin, siis mistä löytyy sitä kilpailukykyä. Ja tiedetään, että osa tässä kokonaisturvallisuudessa ja yhteiskunnan iskun kestävyydessä ja kriisinsietokyvyssä on erityisesti talous ja talouden kilpailukyky. Mulla oli ilo osallistua alkuviikosta Tanskassa Pohjoismaisten lääketeollisuuden yhdistysten yhteiskokoukseen ja siellä kävi hyvin selvästi se, että sitä life science-strategiaa oli tehty jo 3. versio 10 vuoden ajan ja koko yhteiskunta puhaltaa yhteen hiileen. Ja lääketeollisuushan teki tässä alkuvuodesta sellaisen lupauksen toimialana, että me tuplaamme investoinnit vuoteen 2030 mennessä, mikäli tämä toimintaympäristö kehittyy myönteiseen suuntaan. Ja siinä oli juuri tämä, että mikäli toimintaympäristö kehittyy. Ja Tomi, kun edustat isoa toimijaa täällä Suomessa, niin jos aloitat siitä, että mitä meidän pitäisi oikeasti tehdä, jotta niitä investointeja tulee jatkossakin Suomeen? Joo, kiitos. Jos mä vähän rakennan tähän edellisten puhujien niin kuin, päälle tätä. Eli mehän voidaan Euroopassa niin kuin, säännöstellä itsemme niin kuin hengiltä, ja silloin Euroopassa ei synny yhtään mitään uusia innovaatioita eikä mitään valmistusta, ja silloin ne lääkkeet varmasti tehdään niin kuin tämän meidän intressialueen ulkopuolella. Mutta jos me onnistutaankin säätelemään, että Eurooppa on kilpailukykyisin ja puoltaa innovaatiota, niin näillä yrityksillä on nimenomaan se motiivi tehdä se täällä, koska sen saa helpoita ja parhaiten tehtyä ja täältä löytyy ne osaajat. Ja näin ollen tämä data, mitä tuossa jaoitte, että aiemmin puolet tuli Euroopasta ja nyt enää 1/5, niin se on toki aika huolestuttavaa, koska kyllähän se todennäköisyys, että täällä on silloin saatavilla näitä tuotteita, niin koko aika vaan pienenee ja pienenee. No millä Eurooppa nyt sitä kilpailukykyään sitten voi tehdä, niin on luonnollisesti niin kuin varmistaa se, että nämä innovaatiomyönteisyys on olemassa, että näiden uusien hoitomenetelmien ja lääkkeiden kehittäminen, se on aika epävarma, kallis ja pitkä prosessi. Eli tämmöistä ennustettavuutta vaaditaan, jotta se voi täällä olla, mutta sitten myös, jos sä sitten tämän kaiken epäonnistumisen jälkeen kerran satut onnistumaan, niin sun pitäisi sitten pystyä myös sitten saamaan sillä se tuotto aikaiseksi. Ja näin ollen nämä säätelyt, millä tätä patenttiaikoja ja muita tehdään, niin on erittäin ratkaisevia siinä, että onko meillä tuotekehitystä täällä Euroopassa vaiko eikö.
No sitten se keskusteluun en ota kantaa, että voidaanko sitten tuilla tavallaan väkisin tuoda jotain Eurooppaan, mutta lähtisin siitä, että markkinatalous jo itsessään toimii, niin jos me ollaan parhaita, niin silloin ne tänne tulee. Toinen on sitten, että mitä lähempänä täällä meitä se innovaatio syntyy, niin sen todennäköisesti me muutkin elementit tänne syntyy. Et jos katsotaan vaikka Bayerin-historiaa täällä Suomessa, niin meillä on suomalaisia innovaatioita, jolloin se tuotekehitys on täällä, sitten nämä kliiniset tutkimukset tehdään täältä käsin vähintään, ja sitten se valmistuskin on täällä, ja sitten yhtäkkiä loistetaan niin kuin verotilastojen kärjessä, ja investointisummat on ihan poskettomia, mitä me tänne saadaan, mutta se on niin kuin tavallaan seuraus siitä, että se ensimmäinen vaihekin niin kuin onnistui tänne. Et nämä on mun mielestä ne Euroopan niin kuin pitää olla kilpailukykyinen, ja nyt kun tässä kauppapolitiikassa tulee sitten tämmöisiä haasteita vielä ekstraa, niin se vaatii kyllä nyt tosi paljon keskustelua, että miten Eurooppa pysyy kilpailukykyisenä niin hinnoittelun kuin sitten innovaatiomyönteisyyden osalta. Sieltä se mun mielestä lähtee. Onko muita kommentteja tähän? Ehkä ihan lyhkäisesti näin se varmaan on. Mulla on vähän sellainen olo kyllä, että aika paljon on tässä nyt tehty töitä ja pyritään tekemään töitä viime aikoina nimenomaan yritysten investointiympäristön parantamiseksi. Nyt kun mä yritän katsoa sitä vähän kauempaa, niin katsoa, että siinä rahoitusolosuhteet on aika hyvät, pääoma on tarjolla kohtuu hintaan, kysyntää on, sääntelyä puretaan, sisämarkkinoita rakennetaan, niin mistä oikein tökkii? Okei, Eurooppa on niin kuin ei ole hirveän nopeasti kasvava maanosa enää, koska meidän väestörakenne on sellainen kuin on, mutta silti me ollaan edelleen niin kuin maailman vaurain ja maailman hyvinvoivin maanosa ja täällä on aika paljon kysyntää ja kaikkea. Minkä takia, miksi se niin kuin yritysten investointiliike on jossain vielä vähän jumissa? Mä en nyt tarkoita, Tomi, sinun yritystäsi, mutta ylipäätään niin kuin sitä, että elinkeinoelämä jotenkin tuntuu, paitsi Suomessa, niin myöskin muualla Euroopassa vähän pidättelevän. Energiaan tehdään investointeja kyllä joo, mutta sitten muualla. Se on erikoinen, vähän vaikea ymmärtää, että mitä vielä kaivataan. Mutta kyllä tämä kilpailukyky, niin se Draghin raportti, mainitsin sen jo kerran, mä tykkään siitä kovasti ja siitä niin kuin löytyy vastauksia moniin kysymyksiin edelleenkin. Se on ihan yksinkertainen lääke, siis sisämarkkinat pitäisi saada toimimaan. Mitä paremmin nämä sisämarkkinat toimii, niin sitä suuremmat insentiivit on innovaatioille ja investoinneille. Ja lääkkeiden osalta en suinkaan ole asiantuntija, mutta sen verran olen ymmärtänyt, että lääkemarkkinoiden osalta se sisämarkkinat toteutuu vain osin, koska jokainen markkina on itsekseen säännelty ja myöskin hintojen määrittely on eroavaista ja muuta, että siellä ei ole syntynyt vielä eurooppalaista lääkkeiden sisämarkkinaa muuta kuin ehkä ihan pienin osin. Sitä on yritetty työntää eteenpäin, mutta en tiedä missä se vastustus oikein on, että se ei ole niin kuin nopeammin edennyt, mutta kuten tuossa aikaisemmin totesin, niin toivon, että siihen saataisiin vauhtia, koska sillä tavalla sit saadaan insentiivejä investoinneille ja innovaatiolle. Ja jos me katsotaan niitä yrityksiä, jotka investoivat eniten maailmassa, 15 suurinta yritystä, niin siellä on 9 tietotekniikka-alan yritystä ja 6 lääketeollisuuden yritystä. Eli nämä on valtavan tutkimusintensiivisiä tämä toimiala yleisestikin ottaen, niin silloin me puhutaan myös siitä, että onhan meillä varmistettu se, että osaamistaso on riittävän korkea. Ja nimenomaan myös sitten tämä, mihin Tomi jo viittasi, että saadaan myös uudet innovatiiviset lääkkeet käyttöön. Nythän osana tätä kilpailukykyä on nimenomaan, että miten saadaan uudet innovaatiot tehokkaasti hyödynnettyä. Me toimialana teimme viime kesänä selvityksen ja siinä on enemmän kuin EU-27 maata, siinä oli muistaakseni 32 eurooppalaista valtiota ja siinä käytiin läpi sitä, että kun lääkkeet ovat saaneet myyntiluvan Euroopassa viranomaiselta, niin miten ne lääkkeet on sitten otettu potilaskäyttöön. Ja Suomen osalta se tulos on melkoisen valitettava, nimittäin vain puolet myyntiluvan saaneista lääkkeistä on otettu potilaskäyttöön.
Ja tämä on niin kuin dramaattinen uutinen monille potilaille ja heidän läheisilleen. Että he tietävät, että olisi uusia kehittyneitä lääkehoitoja saatavilla, mutta ne ei ole tietystikään sitten meidän käytettävissä. Niin, näettekö te tässä jonkinnäköistä yhteyttä tai ristiriitaa siinä, että kun ihmisillä pitäisi olla luottamus terveydenhuoltoon, niin jos niitä uusia lääkkeitä ja lääkehoitoja ja erilaisia hoitomenetelmiä ei oteta käyttöön, niin onko sillä jokin suhde tähän niin kuin kokonaisturvallisuuteen, resilienssiin? Että voidaanko me luottaa siihen, että jatkossakin kehitys kehittyy niin kuin voidaan katsoa esimerkiksi syöpähoidoissa viimeisen 30 vuoden aikana? Jarna. Ehkä nyt, kun en ihan osaa sanoa, että mistä nimenomaisista uusista lääkekeksinnöistä on niin kuin kyse, mutta yleisesti voisi sanoa näin, että kyllähän se, että tulee innovaatioita, otetaan uusia ratkaisuja käyttöön, taloudella menee hyvin, tarkoittaa sitä, että myös varautumisratkaisuihin pystytään satsaamaan, koska varautuminen on aina vähän semmoista niin kuin vakuutus, että se otetaan turvaksi. Se tuo turvaa, tuo henkistä kriisin kestävyyttä ja siihen on helpointa satsata silloin, kun menee myös taloudellisesti hyvin. Eli tämä on vähän niin kuin tämmöinen kiertokulku ja sikäli niin kuin ylipäätään asenteena voisiko sanoa se, että samaan aikaan, jos halutaan parantaa varautumista, niin pitäisi myös satsata siihen, että tulee niin kuin innovaatioita ja uusia ratkaisuja, koska nämä on niin kuin kytköksissä toisiinsa. Mutta ehkä juuri tähän täällä on fiksumpiakin sanomaan, että onko näillä miten tarkka merkitys. Siinä yksi oleellinen on se lääkkeiden markkinoille pääsy, se regulatiivinen prosessi, joka on monesti aika pitkä, niin sen tarkastelu siltä kannalta, että miten se maksimaalisesti voi hyödyntää tai optimaalisesti voi hyödyntää tätä kokonaisturvallisuutta. Siellä on tietysti lääkkeitä, ryhmiä, esimerkiksi syöpähoidot, jotka on tavattoman sitten kalliita ja tämä eurooppalainen sosiaalinen malli on sitten yksi asia, vaikka se on meille paljon hyvää antanut, niin sen resurssit eivät riitä sitten ihan kaikkeen. Tomi. Joo, niin kuin jotain konkretiaa vähän, mitä voi tehdä, niin yksi on mä taas puhun siitä, että jos se alkupää tehdään hyvin, niin se johtaa hyvään, että Suomessakin meilläkin on Bayerilla niin kuin tosi osaava kliinisten tutkimusten globaali yksikkö täällä Suomessa, mikä tekee näitä kliinisiä tutkimuksia ja sitten jos he pystyvät tekemään niitä tutkimuksia täällä Suomessa, niin se tietysti nostaa sitten sitä todennäköisyyttä, että lopulta se tuotekin päätyy sitten tänne markkinalle, kun se tutkimuskin on jo tehty. Jos se katsotaan pelkään Suomen markkinan mukaan, niin voi olla, että se business case ei sitten puolla sitä, että Suomessa lanseerataan. Niin tässä tämä on yhteistyötä, eli nyt näillä hyvinvointialueilla täytyy sitten tietysti olla niin kuin intressejä ottaa vastaan näitä meidän maksamia tutkimuksia ja tehdä sitä tutkimustyötä. Että pitää olla resursseja, mutta myös sitä aikaa näillä ihmisillä ottaa näitä, jolloin me saadaan käännettyä tämä laskeva trendi näissä kliinisten tutkimusten määrässä täällä Suomessa niin toiseen suuntaan. Lääke on lääke näihin terveydenhuollon haasteisiin. Et ihan oikein tässä sanottiin, että uudet lääkkeet on aluksi kalliita. No miksi näin on? Koska niiden kehittäminen on kallista. Lääkeala on menossa siihen, että me tehdään myös uutena sitä, että me ei vaan paranneta tai niin kuin hoideta oireita lääkkeellä, vaan me koitetaan poistaa koko sairaus. Tämä on niin kuin se tulevaisuus, mihin tämä tuotekehitys on menossa. Ja jos näin ruvetaan onnistumaan, löytämään uusia ratkaisuja, niin onhan nämä pitkäjänteiset vaikutukset merkittäviä. Ja nyt tässä, jos me katsotaan kovin lyhyellä jänteellä näitä hintoja tai muita, niin me ei välttämättä palvella pitkässä juoksussa sitä isompaa kuvaa, millä meillä pysyy kansa terveenä ja saadaan niitä muita terveydenhuollon kuluja sitten alaspäin. Tätä ei pidä nähdä kuluna, vaan investointina niin kuin hyvinvoivaan kansaan. Tomi mainitsi tässä nämä kliiniset lääketutkimukset ja laskeva trendi. Niin tilannehan on se, että parikymmentä vuotta sitten Suomessa tehtiin noin 200 kliinistä lääketutkimusta vuosittain, ja tänä päivänä se on siinä 100 paikkeilla. Ja tämä on itse asiassa, näin on hyvin
voimakas korrelaatio sen suhteen, että jos niitä uusia innovaatioita otetaan käyttöön, niin se taas sit johtaa jatkossa niihin lääketutkimuksiin, ja lääketutkimuksia, kun on, niin taas niitä uusia innovaatioita saadaan. Tämä on sellainen hyvän kehä, jota meidän pitäisi saada pyörimään voimakkaammin. Ja itse asiassa siinä on iloinen uutinen. Hallituksen puoliväliriihessä kirjattiin, että Suomeen perustetaan kliinisten lääketutkimusten kansallinen koordinaatio. Eli hyvä on luvassa, että tietysti me odotamme sitä, että se toteutuu mahdollisimman rivakkaan. Taneli, nostit esiin tässä parinkin otteeseen tämän Draghin raportin, jossa oli lääketeollisuudelle yksi oma luku, ja se nähtiin avainalana kilpailukyvylle Euroopassa yleisestikin ottaen. Ja viimeisessä Helsingin Sanomien kuukausiliitteessä hallitusammattilainen Sanna Suvanto-Haarsae nosti, että se on myös Suomessa erityisen potentiaalinen kasvun lähde. Niin, otetaan nyt sitten tämä koko eurooppalainen kuva ja sitten vielä Suomi siihen, että potentiaalia on. Niin miten te näette sen, että lähteekö se ennen kaikkea niin kuin kasvun tekijää siitä tulokulmasta, vai onko se turvantuottaja, vai onko se jotakin muuta? Miten te näette tämän tulevaisuuden? Taneli. Saan kommentoida lyhyesti, se on vähän niin kuin kummeleilla vastaus oli aina Kanada, niin mulla se on Draghi ja sisämarkkinat. mutta lääketeollisuus on niin kuin yksi näitä Euroopan niin kuin vahvuuksia. Ollut pitkään perinteisesti ja on edelleenkin. Et vaikka ehkä globaalisti innovaatioista enää joka 5. tulee Euroopasta, mutta silti me ollaan niin kuin todella merkittävä globaali toimija ja lääkkeiden kehittäjä myös. Siis silloin vaikkapa sen COVID-kriisin aikaan, niin missä kehitettiin se rokote, se oli Euroopassa. Muistan esimerkiksi juuri mainittu Kanada, kun he tarvitsivat rokotteita, niin mistä he ne sai? Euroopasta, eivät Yhdysvalloista, eivät muuta. He saivat ne täältä. Tästä seuraa, ja mä luulen, että syy sille on siis pitkä perinne, korkeakoulutustaso, suhteellisen vauras sisämarkkina ja totta kai niin kuin vahva tieteellinen pohja, jolle rakentaa. Se synnyttää innovaatioita ja niitä voi tuoda täällä markkinoille ja sitten viedä muualle maailmaan. Tästä syntyy kyllä sitten myöskin niin kuin paineita Eurooppaa kohtaan, odotuksia Eurooppaa kohtaan. Esimerkiksi näiden rokotteiden osalta. Muu maailmahan silloin oli niin kuin hyvin hermostunut siitä, että rokotteet tulivat ensin saataville Euroopassa, sitten Yhdysvallat, Kanada ja muut joutuvat odottamaan viikkoja ja kuukausia ja silloin ne tuntuvat ikuisuudelta. Tästä syntyy sitten paine muun muassa kansainvälistä patenttisuojaa kohtaan, joka on tällä hetkellä, mä luulen, toistaiseksi torjuttu, koska varmasti on niin, että täytyy olla kunnollinen riittävä patenttisuoja, jotta kannattaa investoida uusien molekyylien kehittämiseen ja tutkimiseen. Mutta kyllä mä näkisin, että niin kuin going forward, niin Eurooppa on niin kuin tämmöinen globaali apteekki, että meillä voidaan kehittää ja tuottaa koko maailmalle lääketieteellisiä innovaatioita, mutta siihen liittyy sitten myöskin niin kuin nämä paineet ja vastuut, joita siitä sitten niin kuin globaalisti tulee, että niitä halutaan nopeammin, halvemmalla ja kaikkien saataville. Et se on varmaan se niin kuin kysymys, jonka kanssa sitten joudutaan painimaan jatkossa. Mia-Petra, miten sä näet tämän lääketeollisuuden osana tätä kokonaisturvallisuutta ja sen tulevaa polkua? Joo, tai mielelläni mä näkisin, kun en ole lääketeollisuuden ekspertti, mutta nähnyt monta niin kuin innovaatiopolitiikan alaa, niin kyllä niitä samoja faktoja tai samoja niin kuin tuotannon tekijöitä, että onko meillä osaajia, onko meillä perustutkimusta, mutta myös sitten se niin kuin markkinoille pääsy, ja täällä aina niin kuin tulee tätä regulaatiota liikaa, mutta osa regulaatiota on kyllä sitten taas niin kuin kysynnän luomista ja markkinan niin kuin tasoittamista, ja kyllä mä mielelläni olin Euroopan parlamentissa eurooppalaisia edustamassa myös lääkestrategiassa niin, että niistä tulisi useammat kuin puolet lääkkeistä. Että kyllä se niin kuin, vielä ollaan päästy pienillä otsikoilla, mutta silloin kun jäädään, niin kuin, että lääke jää niin kuin Suomeen saamatta, vaikka EU on sen sisämarkkinoilla hyväksynyt, niin silloin näitä ketjuja pitää pystyä myös politiikan puolelta niin kuin tekemään, että ei vain sisämarkkinoilla, että saa mennä, vaan että se sitten myös toteutuu. Ja sitten
Taneli kerkesi mainita tämän globaalin, niin kyllä sitten taas jotenkin ajattelen, että meidän inhimillisyyteen kuuluu myös se, että me pystytään ihmishengien pelastamiseksi tai parantamaan elämänlaatua huomattavasti, niin niitä levittämään myös sinne. Ja mistä löytyy sitten se rahoitus, niin se on se kysymys kokonaisuudessaan. Mutta ilman muuta meillä on eliniät kasvanut ja tutkimus lisääntynyt, että puhuttiin tästä, että tehdään joka 5, jos ennen tehtiin puolet, niin myös lääkkeitä patentoidaan enemmän kuin ennemmin, että me olemme myös sitä kautta luonneet hyvinvointia ja terveempää elämää, että määrällisesti niin kuin muutkin tekevät, jos Eurooppa teki etunonassa. Ja se minusta on vielä mielenkiintoinen tähän, että lähtökohtana puhutaan terveydestä, tietenkin myös toimialasta ja taloudesta, mutta myös terveydestä, ja terveyttä taas voidaan tehdä monin keinoin myös digitaalisella puolella, ja sen niin kuin rinnastaminen, että mitä se auttaa. Meillä on aika monella äly sitä ja tätä, ja voidaan niin kuin myös optimoida tulevaisuudessa lääkettä ja lääkitystä myös niin kuin tämmöistä isoa kaarta helpommin. Eli mun mielestä niin kuin Eurooppa pystyy olla niin kuin ihan ehdottomasti uuden luojana vielä moneen kertaan, ja on ehkä terveellistä, että myös lääketeollisuudessa ollaan kilpailuilla aloilla, sekä niin kuin kilpailu monta kertaa tuottaa parasta kokonaisuutta. Mutta täysin rauhanajassa, jossa niin kun olemme omalla sisämarkkinalla, niin täälläkin on vielä hikkoja siinä lääkkeiden toimituksessa, ja lääkestrategia siitä pääsi tekemään, ja silloin kyllä tulee monta intressiä edunvalvottavaksi. Ja Suomi on pieni markkina, ja se on haaste suomalaisten terveydelle. Ei saisi olla. Juuri näin. Terveyshyötyjä tässä pitäisi pystyä tuottamaan. Mä katson kelloa, meillä alkaa aika loppumaan. Mitä Tomi sanoo sisämarkkinasta? Onko se avain? Tähän yhdyn näkemykseen, että Eurooppa voi menestyä ja me Suomessa voidaan menestyä. Lääkeala on nyt jo hurjassa kasvussa, pelkästään Bayerin myymät tuotteet viime vuonna melkein 3 miljardia edestä, mitä on Suomessa valmistettu, myydään maailmalla. Tämä on hyvin korkean jalostusasteen tekemistä ja hyödyntää paljon automaatiota ja korkeat osaamista. Eli ehdottomasti tämä on Suomelle mahdollisuus, ja me puhutaan aivan liian vähän tästä terveysalan mahdollisuudesta, me halutaan puhua siitä lisää. Siinä on ehkä yksi niitä Suomen tulevaisuuden kulmakiviä. Se ei pelkästään palvele sisämarkkinaa, vaan pystyy toimittamaan koko maailmalle, niin kuin me tänä päivänäkin jo tehdään. Nimenomaan, ja olemaan osa kokonaisturvallisuutta. Siitähän meidän pitää huoli. Hei, lämmin kiitos teille keskustelijoille. Ja lämmin kiitos yleisölle, että pysyitte mukana. Ja minä uskon, että tänään on pystytty rakentamaan yhä terveempää Suomea ja turvallisempaa Eurooppaa. Kiitos kaikille. Kiitos puhujille ja kiitos yleisölle hyvästä keskustelusta. Seuraavaksi meillä on tiedossa pieni tauko ja palataan tähän saliin vartin päästä ja nähdään pian.
Ja näin jatketaan päivän ohjelmaa. Täällä Pienellä näyttämöllä torstain päättävä keskustelu on nyt siis alkamassa. Ja tuttuun tapaan kaikki ohjelmat live-striimataan ja tulkataan englanniksi Interprefy-sovelluksen kautta. Lavan chat-keskusteluun pääsee lukemalla näytöllä näkyvän QR-koodin. Welcome back to the little stage. Just to remind, this program will also be live-streamed online and interpreted into English. You may access the interpretation through the Interprefy app. Kindly keep other listeners in mind and use your headphones. If you wish to take part in the conversation, you may scan the QR code on the screen behind me. Thank you. Anna nyt puheenvuoron keskustelun moderaattorille. Ole hyvä, Business Finlandin Defense and Digital Resilience-ohjelman johtaja Kirsi Kokko. Kiitoksia. Tervetuloa seuraamaan Business Finlandin ja VTT:n lavaohjelmaa, jossa keskustellaan tänään startup-yritysten roolista Euroopan puolustuksen rakentamisessa ja toisaalta mahdollisuuksista suomalaisille startupeille saada kasvua tällä sektorilla. Ensin kuulemme kuitenkin yritysten ajatuksia tästä teemasta. Meillä on video, jolla esiintyvät 3D-mallintamiseen, ympäristöpaikantamiseen, tilannekuvaan erikoistunut GIM Robotics, lisäksi virtuaalisen ja lisätyn älyn teollisten laitteiden valmistukseen erikoistunut Varjo Technologies ja kolmantena avaruusteknologiayhtiö Kuva Space, joka rakentaa kattavia mikrosatelliittijärjestelmiä ja kuvaa maapalloa päivittäin molekyylitasolla hyperspektrikamerateknologian avulla. Katsotaan video. Euroopasta löytyy todella edistyksellistä puolustusteknologiaosaamista ja Varjo on myös siitä hyvä esimerkki. Meillä on täällä todella vahva pohja teknologialle ja tutkimukselle, laajat yhteistyöverkostot ja monipuolinen teollinen ekosysteemi. Haasteita puolestaan on regulaatio, fragmentoitunut markkina ja pääoman saatavuus suhteessa kilpaileviin alueisiin, mikä luonnollisesti hidastaa Varjon tyyppisen yrityksen kansainvälisen kasvun rakentamista. No hyvin potentiaaliselta, että paljon on vielä asioita, mitä siellä voisi tehdä koordinaation parantamiseksi, mutta että selkeästi henki on oikein suuntainen ja tapahtuu oikeanlaisia asioita, että mekin nähdään se ruohonjuuritasolla. GIM Robotics kehittää tämmöistä geneeristä teknologiaa kaikkiin liikkuviin työkoneisiin, missä kehitetään automaatiota. Siten puolustusteollisuus on yksi meidän myös strategisista lähtökohdista. Lisäksi puolustusteollisuus on vahvasti kasvava markkina ja sen lisäksi tämmöinen teknologinen murros on sieltä etenkin meidän tarjoamalle teknologialle tapahtumassa. No nimenomaan tätä koordinaatio ja sitten varsinkin tätä kaksoiskäyttötuotteiden rahoituksen parantamista, ettei tarvitse olla joko defense-puolen tai sitten siviilipuolen peluri, vaan jotain siitä väliltä, että se puoli vielä kaipaa työstämistä. EU voi vahvistaa kasvua selkeyttämällä puolustusteknologian kehitysprosesseja ja yksinkertaistamalla rahoitusmekanismeja. Hankintaprosessien tulisi olla avoimempia pienille ja keskisuurille yrityksille. Lisäksi kaikki toimenpiteet, jotka yksinkertaistavat sääntelyä ja maiden välisiä eroja tässä suhteessa auttavat kaikkia toimijoita kasvamaan. Lisäksi kovemmat panostukset teknologioihin, kuten yhdistetty todellisuus, tekoäly, simulaatiot voivat olla avain siihen, että Eurooppa ei ole pelkästään käyttäjä, vaan voi olla myös suunnannäyttäjä puolustusteknologiassa. Kyllä meidän kaltaiselle pienelle korkeata teknologiaa kehittävälle yritykselle on äärimmäisen tärkeää tämmöiset julkiset tuet, joilla pystytään kehittämään puolustusteollisuuteen erilaisia ratkaisuja. Puolustusvoimilla on tämmöinen erikoispiirre, jossa sun pitää tuoda melkein valmis ratkaisu pöytään. Se myyntimekanismi on hyvin erilainen kuin muussa markkinoissa. Me ollaan oltu osa tämmöistä Naton Diana-ohjelmaa. Oltiin ensimmäisessä ohjelmassa ainoa suomalainen yritys, joka sinne pääsi, ja sen seurauksena perustettiin
myös tämmöinen spin-off Relok Oy, joka kehittää satelliittivapaata paikannusta. Sen lisäksi tänä vuonna aloitettiin iso EDF-projekti, jossa kehitetään tämmöistä liikkuvien robottien ja ilma-alusten järjestelmää. Olemme hyödyntäneet EUn rahoitusohjelmia, kuten Horizon Europe, sekä verkostoitumismahdollisuuksia alan tapahtumissa ja innovaatioklustereissa. Näiden kautta olemme löytäneet uusia kumppaneita ja uutta osaamista yli EU-rajojen. EU-vahvuus on kyky yhdistää monimuotoinen asiantuntemus ja resurssit yhteisten tavoitteiden eteen. No, meillä on useita sopimuskumppaneita Euroopassa, Euroopan avaruusjärjestö, EUn Copernicus-ohjelma ja Horisontti-ohjelma, että monesta lähteestä ollaan saatu kasvua tukemaan, mutta ehkä meille semmoista spesifistä työkalua, millä voitaisiin kiihdyttää kasvua erityisesti, ei ole vielä löytynyt, että sitä tässä vielä katsellaan. Erinomaisia kommentteja korkean teknologian jo aika hyvässä kasvussa olevilta firmoilta. Varmasti palataan niihin myöhemmin. Seuraavaksi keskustellaan siitä, minkälaisia mahdollisuuksia puolustussektorin kasvu tarjoaa innovatiivisille startup-yrityksille ja toisaalta minkälaisia työkaluja tukemiseen EUsta löytyy tai pitäisi löytyä. Keskustelemassa kanssani tänään ovat kansanedustaja ja entinen meppi Mia-Petri Kumpula-Natri. Tervetuloa. Kiitos. VTT:n Defense-toiminnan Vice President Sauli Eloranta. Hei. Ja TESin sijoitusjohtaja Keith Bonici. Hei. Tervetuloa. Loppuun otetaan myös pari yleisökysymystä. Aloitetaan sieltä isosta kuvasta. Maailma on aika erinäköinen kuin vielä muutama vuosi sitten, eli turvallisuusympäristö on muuttunut huomattavasti ja onkin välttämätöntä toisaalta, että Eurooppa turvaa oman puolustuksensa ja huoltovarmuuden. Ja puolustusteollisuus on siinä tietysti tärkeässä roolissa. Mutta miten nämä turvallisuusympäristön muutokset näkyvät Euroopan yrityskentässä ja haluaisiko vaikka Mia-Petra aloittaa? No tietenkin yrityskentällä on ratkaisut niihin, kun kaikkea ei tehdä julkisella toiminnalla edes puolustusaloilla, vaikka se on vahva osa nimenomaan valtioiden suvereniteettia ja Eurooppa yrittää hakea yhteistyötä siinä. Mutta silloin tulee ison rooliin tietenkin hankinnat ja hankinnoissa kuulimme äskeisessäkin esimerkissä, että odotetaan sitten valmista pakettia ja ilmeisesti usein myös referenssiä, kun on kuitenkin kyse korkeata toimitusvarmuutta ja luotettavuutta olevasta kaupasta. Mutta se, että me ollaan niin kuin Suomena uuden edessä, kun me olemme Natossa, mutta sitten taas Nato ja Eurooppa uuden edessä, kun ollaan poliittisesti päättämässä sitoutua suurempaan ostoon julkiselle puolelle eli armeijoille ja se tietenkin luo isoa tilaa, mutta myös teknologia kehittyy niin valtavan nopeasti, että se on mun mielestä se suurin otsikko, jonka takia myös uusille tulee tilaa. Mä tietenkin toivon, että suomalaiset perinteiset puolustusalan toimijat myös uudistuvat ja tekevät tutkimusta. Jos mä nyt sitten niin ajattelen ihan lyhyesti, että ei puolustus vaan yleisesti, niin kyllähän ne on niin, että joskus markkinaahan suurimmat toimijat ovat hitaita ja muut tulevat ja haastavat. Ja joskus onnistuvat estämään uusia tulemasta. Mä puhun vaikka digitaalialalla, niin joskus vaan on näin, tai energiasektorilla, että se jähmeä iso energiayritys mielellään pitää pois, tai kuparikaa verkkoa omistava puhelinyhtiö mielellään pitää kuidut ja mobiilit pois markkinoilta, niin kuin Euroopassa on tällaisia ollut. Kun Suomi taas avasi rohkeasti, meni uusille, niin me olemmekin maailman eniten mobiilia käyttävä yhteiskunta ja sitä myötä digitalisoitunut. Niin sama tällaista niin kuin murroksessa on nähtävissä helposti ja sen takia niin täytyisi pilata kortit oikein, että tekisimme myös tehokkaasti vahvempaa turvallisuutta ja hyödyntäisimme uusia teknologioita oman turvallisuutemme parantamiseksi. Kyllä. Onko Kiitillä tai Saulilla tässä vaiheessa koko ison ympäristön vaikutuksia yrityskenttään näkemyksiä? No, ehkä se on pakko heittää se oma lempiaihe, tämä uusi puolustusala, eli tämmöinen New Defense. Eli nyt sitten näiden perinteisten puolustusalan toimijoiden rinnalle on syntymässä tässä aika paljon kiinnostusta tulla tänne puolustustoimialalle. Ja varmasti sitten ihan perinteiset
siis tämmöiset siviilipuolen teollisuusyritykset ihan varmaankin Nokiaa myöten osoittaa kiinnostusta sitten lähteä tänne. Et minun mielestä siellä on semmoinen valtava voimavara ja se ei ole pois nykyisiltä toimijoilta. Kakku on aika lailla rajaton tuolla maailmalla ja nimenomaan sitten kun tähdätään vientiin, niin mielellään näkisin tietysti, että perinteiset toimialat uskaltaa siirtyä myöskin puolustusalalle, joka nyt ei ole maailman helpoin ala, mutta on merkittävä kasvuala. Komissio antoikin toukokuussa tiedonannon EUn startup- ja scale-up-strategiasta. Ehkä moni on täällä tutustunutkin siihen. Siihen rakentuu tietysti komission aiemmille liiketoimintaympäristön parantamiseen tekemille tavoitteille, keskittyy erityisesti Euroopan sisämarkkinoiden kehittämiseen. Strategian mukaan eurooppalaiset startupit kohtaavat 2 kuolemanlaaksoa, erityisesti vaikka innovaatioiden markkinoille viemisessä siinä alkuvaiheessa ja sitten kun yritykset skaalaavat. Strategian tavoitteena on tehdä Euroopasta maailman paras paikka perustaa syväteknologiayrityksiä, globaaleja teknologiavetoisia yrityksiä. Ja jos otetaan joitakin strategisesti tärkeitä aiheita, vaikkapa biotieteet, tekoäly tietysti, puhtaat teknologiat, puolustus, kaikki ne uusine kaksikäyttöyritysratkaisuineen, robotiikka, kehittyneet materiaalit ja raaka-aineet ja tietysti kvanttiteknologia, eli paljon tällaisia teknologisia mahdollisuuksia, niin mitä työkaluja ja minkälaista suuntaa tällainen eurooppalainen strategia tarjoaa eurooppalaisen yrityskentän tukemiseen ja uudistamiseen? Ja haluatko Keith kommentoida? Kiitos. Tyypillisestihän alkuvaiheen sijoitukset on luokkaa muutamia satoja tuhansia ja miljoonia, ja Tesi on koko ajan siirtynyt niin kuin markkinan kehittymisen myötä pikkasen myöhäisempään vaiheeseen, eli tyypilliset Tesin sijoitukset, Suomen teollisuussijoituksen sijoitukset on noin 3 miljoonasta tuonne 10 miljoonaa. Ja tämä huomattiin, että tämä on hyvä määrä rahaa, mutta se ei ole riittävä vaihe rahaa, kun ruvettiin huomaamaan, että entistä enemmän suomalaisia ja eurooppalaisia yhtiöitä valuu USAhan pitkälle. Ja tämän vuoden alusta lähtien Tesillä on ollut käytössä niin sanottu scale-up-rahoitusmalli. Ja tämä tuo meille ihan uudenlaista fleksibiliteettiä ja tarkoittaa, että me voimme mennä 30, jopa 50 miljoonan ensisijoituksilla mukaan. Ja me emme usko, että näitä tällaisia sijoituksia välttämättä tulee kovin montaa per vuosi, mutta tulee just niille strategisille alueille, ja tällä hetkellä nähdään esimerkiksi avaruus, kvanttipuoli, tämän tyyppisiä, jotka myös kytkeytyy sekä tähän siviilipuoleen, mutta tähän kaksikäyttöteknologiapuoleen. Eli siinä mielessä meillä on nyt Suomessa aika hyvä lähtö, ja nykyinen hallituskin on sitten vahvasti indikoinut, että jos meidän rahoitustarpeet kasvaa sieltä ja volyymit kasvaa, niin sieltä tuntuu löytyvän tällä hetkellä myös hyvin vahvaa halua niin kuin satsata lisää ja tarjota resursseja Tesin suuntaan. Mitenkäs tällainen mahdollisesti, tässä mainittiin nämä pari kuolemanlaaksoa aiemmin, eli ne haasteet, ne vaiheet, mitkä tulee vastaan, niin haluaako ehkä Sauli kommentoida näitä haastekohtia? Joo, ja siis tuossahan tuli tuossa videollakin esille sitten näitä tiettyjä haasteita, mitä siihen tulee. Yleisesti ottaen se kohdemarkkinan ymmärrys on aika heikkoa sitten, kun lähdetään näihin startuppeihin, ja se on ollut aika lailla omassa monoliitissaan se puolustusala ja puolustajat ja näin, ja se tieto ei ole kovinkaan paljon levinnyt, se on ollut salaista ja hämärää ja näin, ja syystäkin. No nyt sitten on havaittu tällainen ongelma ja on perustettu paljon erilaisia tämmöisiä mekanismeja, millä nämä uudet yritykset pääsee sitten enemmän tänne puolustusalan kiemuroihin. Ehkä nyt ensimmäisenä taisi kuitenkin tulla tämä Naton, mikä mainittiin, tuo Diana, se on tämmöinen Naton innovaatiokoulutusjärjestelmä, mistä juuri GIM Robotics oli ensimmäinen suomalainen firma ja nyt on 3 muutakin ollut koulutuksessa. Euroopassa on tämmöinen EUDIS, joka tekee vastaavaa työtä. Mainittiin tuolla myöskin tämmöinen kuin EDF, eli Euroopan puolustusrahaston projektit, joissa on sitten niin kuin valtavat summat miljardin verran vuodessa ja muuta. Sen lisäksi sitten Suomessa on tullut tämmöisiä erilaisia epävirallisia yhteenliittymiä. Itse johdan tätä Digital Defense-ekosysteemiä, missä on noin 50 jäsentä. Ja päätarkoituksena on nimenomaan auttaa sitten uusia tulokkaita niin kuin löytämään tiensä sinne puolustusalalle. Eli sanoisin näin, että nyt on niitä mekanismeja. Ehkä hallinnon puolesta vielä puuttuu se kaista, että kuinka näitä niin kuin suurta mielenkiintoa saadaan oikeasti ohjattua sitten siihen, että siitä syntyy sitä semmoista suorituskykyä sitten ihan käytännössä.
Suomessa kyllä tuntuu, että ekosysteemit tällä hetkellä muotoutuu ja klusterit ja yhdessä tehdään, ja se on hyvä niin, koska puhutaan erityisesti näistä pienemmistä toimijoista, sitä tarvitaan. No, kuten varmasti monessa keskustelussa täällä Turussa on jo kuultu, niin Euroopan komission rahoitusehdotus julkaistiin heinäkuussa ja se käynnisti sitten neuvottelut myös jäsenvaltioiden kesken. Ehdotus budjetin koosta tai tämän viitekehyksen koosta EUn rahoituskaudelle vuosiksi 28 ja 34 on huomattavasti suurempi kuin nykyinen rahoituskehys. Komission ehdotus on linjassa komission politiikkaprioriteettien kanssa ja Euroopan kilpailukyky ja turvallisuus on valtavassa roolissa sitten tällä seuraavalla 6 vuoden kaudella. Nykykauteen verrattuna komission ehdotuksessa on esimerkiksi merkittävästi enemmän panostuksia EU-tason TKI, eli tutkimus-, kehitys-, innovaatiotoimintaan puolustuksen alueelle, ja lisäksi kaksikäyttö, vaikkapa avaruus, nousee vahvasti esiin. Toki lopullinen neuvottelutulos voi olla ihan erilainen vielä, tai ainakin jossain määrin kuin mitä komissio ehdottaa. Lähtökohdat on kuitenkin aika hyvät kasvuun tällaisille toimijoille, mitä tässä nähtiin. Miltä tämä kuulostaa Mia Petrasta, kun on kokemusta sieltä Euroopan puolelta, että kuinka edetään nyt kehyksen kanssa ja tuottaako se mahdollisuuksia vai onko vielä kovin kivinen tie? Tämä on 3. MFF eli 7-vuotisjakso, johon pääsen mukaan näin pari vuotta ennen kuin se tulee. Silloin edelliskerralla johdin eduskunnan suurta valiokuntaa, joka evästi silloista hallitusta parlamentaarisella katteella, että mitä mieltä ollaan. Ja sitten oli viimeksi siellä parlamentaarikkona katsomassa eurooppalaisten puolesta tätä ja nyt taas Suomen puolesta Suomen eduskunnassa. Mulla on kuitenkin vähän semmoinen meppihenki jäi päälle, että en nyt ensimmäisenä henkilökohtaisesti narisisi, että on liikaa, koska se itse asiassa ei ole paljon suurempi kuin viimeksi, niin kuin moderoit oikein, koska me tässä välissä tehtiin tämmöinen kriisirahoituspaketti 750 miljardia. Koronan jälkeen kasvupaketti, se nyt ei ihan täysin ehkä koronan jälkeiseen aikaan vaan osunut, mutta osupa kuitenkin sitten kohtaan, jossa Eurooppa tarvitsee lisäpontta, joka tulikin sitten seuraavasta turvallisuushaasteesta ja vähän niin kuin talouden stagnaatiosta. Eli jos meillä olisi vanha taso, joka neuvoteltiin tiukasti, ettei vaan kasva liian suureksi, nettomaksajat eivät halunnut kuten Suomi, ja sitten pantiin väliin tämä 750 miljoonaa, osittain laina, osittain tukea, mutta se oli tämä kertalaatuinen poikkeus, niin nyt jos me katsotaan mitä seuraavaksi, niin itse asiassa me olemme käyttämässä komission pohjaesityksenkin mukaan vähemmän, ja me olemme Suomessakin aika laajasti sanoneet, että tämä on liikaa. Eli todennäköisesti me olemme samaan aikaan puhumassa vahvemman Euroopan tarpeesta pienemmin resurssein, ja se on ensimmäinen haaste. Mutta nyt ollaan Eurooppa-foorumissa, niin täytyy puhua asioista niiden nimillä, enkä ajattele nyt henkilökohtaisia otsikoita, että nyt se sitten tuhlaa meidän suomalaisten rahat Euroopassa. Mutta mä ajattelin, että sitä suurempi vielä on se, että ne rahat pelataan oikein, mitä sitten käytettäväksi on ja jää. Ja tunnemme ihan varmasti kaikki, että kaikki ei mennyt hyvin RRF:ssä. Se oli liian vähän uudistava. Se käytti liikaa rahaa sellaisiin kohteisiin, jotka yhteiskunnassa pitäisi pyöriä joko markkinaehtoisesti tai muuten verotuloihin suhteutettuna menot. Me tarvitaan uudistavaa politiikkaa, ja kun meillä on näitä pakottavia haasteita nyt sitten turvallisuus uutena, niin siitä turvallisuutta tarvitsee välittömiä investointeja ja puolustusmateriaalihankintoja, mutta myös rinnalla sitä, että meillä kasvaa sitä omaa strategista kykyä toimittaa ja tehdä, ja sekin on turvallisuutta vahvistavaa. Ja se voi olla, että se vie sitten muutaman vuoden, ja toivottavasti on aikaa, ja pystymme sitten olemaan taloudellisesti vahva, koska taloudellisesti heikko Eurooppa on myös sitten turvattomampi. Ja sen takia niin tämä otsikot, ja niitä on niin kuin käsitelty, niin moni asiantuntija tykkää, että ne on Suomelle aivan hyvät, ja meidän pitäisi päästä siitä. Pääministeri oli tänä aamuna tällä lavalla viereisellä ja sanoi, että kyllä kaikki ymmärtää vähän suuremman, niin se oli hyvä uutinen. Välillä näin oppositiosta näyttää, että kaikki eivät halua suurempaa budjettia yhtään, mutta hyvä, jos hän pystyi näin hallituksen puolesta katsomaan tai pääministerin pallilta, että näin olisi. Ja silloin mä ajattelen, että mitkä on niitä kohtia, niin me samalla puhutaan kansallisesti, että me ollaan leikattu liian kipeästi
lapsiperheiden hyvinvoinnista ja nyt mennään jo koulutuksessa ja sosiaaliturvassa, että on tehty tosi rajoja leikkauksia ja sitten, että voiko 8 miljardin yritystuet olla koskematonta sarkaa ja sitten samalla lailla mä olen itse ollut sitä pohtimassa, että täytyisi jotain leikkaa, mutta nyt mä mietin jo tässä uusia yritystukia, eli kyllä nyt niin kuin uudistava ote, että ei sellaiseen, joka nyt muutenkin toimii, pitäisi ja sitten se on aina riski, että laitetaanko tämä julkinen raha tänne tai osuuko teidän sijoitukset oikein, että ne sitten tuo sen valtavan kasvun ja sitä riskinottoa täytyy sietää. Mutta mun mielestä nyt tämä sitoutuminen tähän puolustusmäärärahojen nousuun tuolla niin kuin NATO-jäsenenä ja sitten Euroopassa molemmissa, niin antaa kyllä suuren toivon sille, että nyt turvallisuus ei ole vain sitä ammustuotantoa. Että jos me saataisiin vaikkapa Suomen vetyklusteritoimintaan, niin vedystä voitaisiin tehdä ammoniakkia. Ammoniakista tehtäisiin sekä ammuksia että tätä fertilizer, lannoitteita. Ja lannoitteet me ostetaan edelleen Venäjältä. Eli kyllähän niin kuin tässä on niin kuin Eurooppa hyperhidas ja kummallisen niin kuin hidas tekemään tätä uutta teollisuuspolitiikkaa. Ja mun mielestä Suomi voisi ottaa siinä vähän etunojaa, jos uskallettaisiin olla rohkea. Ja VTT on hyvin puskemassa eteenpäin ja mä tykkäsin kauheasti, kun mä tätä varten kävin sekä VTTn kanssa asioita, mutta myös Suomen startup-yhteisön kanssa, niin haluan jakaa tätä iloa, oppimaan iloa, että kolmannes meidän noin 300 startup-yrityksestä tekee deep techia, jotain aivan uutta. Ja deep tech mulle tarkoittaa sitä, että kukaan ei ole koskaan sitä maailmassa tehnyt, että tekee niin kuin uutta. Niin tällaisilla tarinoilla haluaisin, että meidän rohkeus julkisillakin varoilla tukea ja rahoittaa, niin olisi kohtuullisen hyvä myös sieltä Euroopan kassan kautta. Se vaatii hyvän lobbauksen, että se eurooppalainen teollisuuskasvurahasto, jota demareiden Lindmanin uskalsi tukea EK:n kanssa ja hallitus nikotteli, sen verran pitää olla tässä poliitikko, että sinne laitettaisiin se excellenssi. Että sitä ei niin kuin laitettaisi, että kun on köyhää ja kippeitä, niin niiden pitää saada oma. Sitä varten meillä on aluetukirahoja ja muita. Niin tällaista asennetta mä toivon, että eurooppalainen kasvuhalukkuus ja turvallisuushakuisuus ja sitten niin kuin tämmöinen uusi toimiala, joka ei ole niin poliittisestikaan värättynyt kuin startupit ja näiden niin kuin uudella tekemisellä tarttuisi yhteiskuntaan laajemmin. Kyllä, uudenlaisia mahdollisuuksia ja kun puhutaan tästä kaksikäytöstä, eli missä on siviilipuolen ja sitten puolustuksen mahdollisuudet ja suomalainen korkea teknologia, niin sieltä sitä lähtee. Saanko sanoa maallikkona, että voisiko tämä kysyä melkein, Saulit, että sopisiko tämmöinen, että nyt on Euroopan Pentagon-momentti, koska Pentagonista on valunut hirveästi niin kuin meidän siviilikäyttöön asiat, että kun ensiksi ihmeteltiin, että kun ne näkee tämmöistä turvallisuusanalyysikuvaa sieltä maailmalta Saharaa myöten, niin nyt me kaikki nähdään kännykällä se sama. Reaaliajassa. Joo. Niin mä ajattelin, että samanlaisia, että me tehdään nyt tätä eurooppalaista turvallisuutta, niin sieltä vaan valuisi hyvin. Kyllä. Mutta jos mennään hetkeksi vielä julkiseen rahoitukseen, eli sen rooli, tässä kuultiin joitakin niin kuin esimerkkejä tuolta videoltakin ja aika monenlaisia erilaisia instrumentteja meillä on. Ja sitten toisaalta ei puhuta vain rahasta, vaan puhutaan myös verkostoista, mitä se Eurooppa tarjoaa, on tärkeitä. Ja toisaalta sitten taas yksityisen rahan puoli, niin kuinka se tukee tätä kehitystä. Ja miten asenteet on ehkä muuttuneet puolustusteollisuuteen tai näihin kaksikäyttöyrityksiin muuttumiseen, niin sekä julkiseen että yksityiseen, niin haluaisitko Keith vaikka ensin ottaa kantaa, missä mennään? Siis en varmaan ole 2 vuoteen niin kuin nähnyt näin suurta täyskäännöstä kuin mitä on tapahtunut rahoitusmaailmassa tällä alueella. Ja se, mikä on hienoa, se lähtee ihan EIF:stä ja EIB:stäkin myöten sieltä. Ja siellä arvioidaan myös koko ajan voimakkaammin ja vahvemmin, mitä voidaan tukea. Ja TESin suurin rahastosijoitushan on NATO Innovation Fund, johon me laitettiin valtion rahaa 35 miljoonaa. Eli monella eri tasolla ollaan. Ja mikä on ollut tosi niin kuin mielenkiintoista niin kuin nähdä myös suomalaisten eläkeyhtiöiden käännös, miten he lähtee vahvasti. Eli he ovat niin kuin, kun Suomi on nyt irtautumassa Ottawan sopimusta, niin he ovat jo valmiita jo miinojakin rahoittaa. Puhutaan jo hyvinkin merkittävästä aseinvestoinneista. Tämä on ehkä mulla ollut jopa suurin yllätys. Mun huoli on se, että jos katsoo, että tässä on tiettyä hypeä markkinoilla, H1 aikana, puolikkaana aikana maailmassa investoitiin useita 10 miljardia puolustusteollisuuteen
mutta niistä ei kovinkaan montaa dollaria euroa tullut Suomeen. Ja tämä on ehkä se suurin huoli, että puhutaan isosta rahasummista, mutta miten ne saadaan koordinoitua tänne Suomeen ja suomalaisiin yhtiöihin. Me tehtiin viime vuonna Tesin toimesta tämmöinen selvitys, 350 puolustusalan yritystä, siellä on paljon vakiintuneita yrityksiä ja noin semmoinen 130 mielenkiintoista juuri näitä syvän teknologian yrityksiä. Mutta se ongelmien haastehan näillä yrityksillä on, että niillä keskimäärin menee 3-5 vuoteen, ennen kuin ne pääsee ensimmäiseen niin kuin miljoonaan liikevaihdossa. Ja tämä juna menee nyt niin nopeasti ohi tällä hetkellä, että mun niin kuin suurin pelko on, että ne ei ehdi mukaan. Mä juuri kävin eilen taas monen eurooppalaisen sijoittajan kanssa keskustelua, ja ne on tehnyt tiettyjä sijoituksia Suomeen, mutta ne ei löydä tarpeeksi kunnianhimoisia isoja hankkeita Suomesta riittävästi, jota ne löytää ehkä Baltian maista ja Ruotsista ja Englannista ja Saksasta. Ja mun mielestä tämä on niin se meidän ydinongelma siinä, että meillä on vahvaa osaamista, meillä on patentoitua teknologiaa, meillä on kohtuullisen hyvät rahavaratkin saatavissa, mutta nyt me pitäisi saada se ambitio vielä näihin yrityksiin mukaan. No millä sitä ambitiota, Sauli, saadaan? No siis Mia-Petran kommentti on niin kuin hyvä sinänsä, että meidän täytyy nyt ajatella isosti ja miettiä niin kuin uudella tavalla asioita. Puhuttiin puolustusbudjeteista ja muista. Jos nyt ottaa hetkeksi tämmöisen kansallisen näkökulman Suomesta, että meidän rahat meidän omista taskuistamme menee riihikuivana rahana nyt sitten Euroopan ulkopuolelle meidän asejärjestelmähankintoina. Oma toive oli se, että merkittävä prosentti puolustusmäärärahoista sijoitettaisiin tämmöiseen kotimaiseen puolustusteollisuusstrategiaan ja ruvetaan kehittämään tiettyjä kyvykkyyksiä kotimaisesti ja muuta, mutta Euroopan tasolla tämä tarkoittaa sitä, että sama täytyy tapahtua Euroopassa. Euroopassa on pikkusen ristiinvetoa kansallisesti, että halutaan tehdä moneen kertaan asioita. On myöskin viimeaikaisia raportteja ollut, missä verrataan esimerkiksi Yhdysvaltojen ja Euroopan sanotaan tämmöisten puolustusjärjestelmien moninaisuutta, missä Yhdysvalloissa on voitu tehdä muutamia hyvin voimakkaita puolustusjärjestelmiä, niin Euroopassa se hajoaa, kun jokainen maa tekee omansa, niin meillä on kymmenittäin tämmöisiä niin sanottuja alustoja, jotka on suht samanlaisia, mutta eivät ihan samanlaisia. Niin sanoisin näin, että katsotaan niin kuin myöskin sinne niin kuin New Defense-mielessä sinne uusien toimijoiden suuntaan. Voi tulla yllättäviä pelureita. Et sanotaan, että vaikka RMC:n telakka Raumalla, Davin telakka Helsingissä, ne on retkellä rakentamaan Yhdysvalloille polaarijäämurteja, jolla taataan arktisten alueiden turvallisuutta. Ja matka on jo alkanut Kanadaan tehtävillä niin kuin jutuilla. Eli siellä tulee nämä uudet toimijat myöskin, että katsotaan niitä. Mutta startup-hengessä tänään niin näkisin sen, että startupitkin pystyy vähän haastamaan näitä perinteisiä puolustusalan toimijoita niin, että ne kertoo, että mikä on mahdollista, ja hyvä puolustusalan toimija sitten kehittää mekanismin, millä pääsee kiinni näihin firmoihin sitten. Siinä meillä on vielä tekemistä niin Suomessa kuin Euroopassakin. Ehkä tuohon voisi silleen jatkaa, että aina niin kuin parhaat esimerkithän on ja puhuu puolestaan, ja siinä mielessä tuossa oli Varjo hyvin esillä, joka silloin kun me mentiin Varjoon esimerkiksi mukaan vuonna 2020, niin defense-puolelta tuli noin 10-15% liikevaihdosta, se oli autoteollisuus, joka dominoi. Nyt tällä hetkellä tulee 70% puolustusteollisuudessa. USA:n Army, Defense Force eri yksiköt on 50%. Sama juttu, jos katsotaan ICE, yksi meidän keskeisiä toimialan firmoja meidän salkussa, oli hyvin paljon vakuutusyhtiöt ja siviiliteollisuus. Tällä hetkellä koko ajan entistä enemmän tulee puolustusteollisuuspuolelta. IQM tasapainottelee varmaan ihan samalla lailla. Ja tämän tyyppiset kasvutarinat, että silloin kun, ehkä hyvä esimerkki, kun aloitin 9 vuotta sitten Tesillä, niin meidän hallittavat varat oli 1,2 miljardia. Nyt ne on 2,6 miljardia ja ne on kasvamassa kohta yli 3 reilusti. Eli tämä kertoo siitä arvokertymästä, joka meillä tulee tänne suomalaisiin yhtiöön. Ja silloin aikanaan haaveiltiin ja oli hienoa, että jos joku yhtiö nosti 10 miljoonaa, nyt ne nostaa parhaat yhtiöt meidän salkussa 100 miljoonia. Eli ne exit-arvot, esimerkiksi Oura on hyvä esimerkki myös. Ouran viimeisin arvo oli 5 miljardia. Eli nyt me osataan ja uskalletaan jo myös niin kuin haaveilla yhtiöistä, että Suomeen syntyy useita yhtiöitä, joiden arvo on 5-10-15 miljardia. Ja tämä on se tavallaan se polku saada tavallaan sitä isoa rahaa tänne ja työpaikkoja. Ja ehkä toinen mielenkiintoinen kanssa, että kun tähän asti me ollaan niin kuin nähty, että puolustusteollisuus ja puolustusinvestoinnit vie valtion rahaa. Ja mä aloitin jo viime vuonna puhua, että hei, että jos nyt 2,6 miljardia on sen arvo, se pitää olla vuonna 2032, se pitää olla vähintään 10-15 miljardia, ja sitä tulee olemaan merkittävä osa vientiä, jolloin se rupeaa tuomaan meille yhteiskuntaan rahaa. Ja tähän se pitää olla tavallaan kääntää. Ja niin kuin on huomattu, niin sitten tällä hetkellä katsotaan nimenomaan sinne puolustukseen päin,
mutta monet näistä teknologioista todellakin siellä on se kaksikäyttö, se toinenkin puoli. Erinomaisia ratkaisuja, mitä voidaan käyttää sitten, vaikka on se niin kuin maanviljelyksen tarpeisiin, ympäristökatastrofien havainnointiin ja muuhun, niin näitä riittää suomalaisilla. Jos mietitään nyt sitten, että kuinka me voitaisiin entistä vahvemmin näitä mahdollisuuksia kapitalisoida, auttaa, kiihdyttää, eli kuinka kaksikäyttöteknologioiden kehittämistä ja innovaatioiden käyttöönottoa Euroopassa saataisiin eteenpäin vielä. Videolla yritykset nostivat joitakin toiveitakin esiin, että yksinkertaistettaisiin tiettyjä prosesseja, ainakin täältä julkisen puolelta, verkostojen ja infran merkitystä, niin mitenkä Sauli näet, onko jotain, mitä erityisesti pitäisi ottaa huomioon, kuinka me voidaan tukea vielä tätä kehityssuuntaa? Suomessa esimerkiksi Murron raportti korosti just tätä, että sit kun puhutaan puolustushallintoa, että kuinka siihen liitetään sitten näitä uusia toimijoita, että siihen täytyy kehittää joustavampi mekanismi, ja tämähän on yleinen ongelma sitten muissakin Euroopan maissa ja Euroopan tasolla. No sitten näistä kaksikäyttöfirmoista puhuttiin jo näitä mitä tässä on. Puhuttiin myöskin siitä, että on hankala saada tietoa siitä loppukäyttäjäkokemuksesta, ja tähän on tullut nyt näitä alueellisia toimijoita. Se on aika mielenkiintoista, että nämä kaikki mahdolliset Joensuun borderlandit ja Oulut ja Tampereet ja Espoot ja Mikkelit ja varmaan Pyhtää ja Tornio, ties mitkä, Riihimäki tärkeimpänä tietysti, niin ne on luonut nyt niin, että ne on oikeastaan lähtenyt siviilipuolelta se tarve auttaa niitä startuppeja. Nämä on sitten pyrkinyt löytämään kontaktipinnat sinne puolustuspuolelle. Et meillä on kotimaassa syntynyt tämmöinen tietynlainen juttu. Me vähän matkittiin minun mielestä Viroa. Et vuosi sitten me oltiin kateellisia Viron touhulle, kun käytiin siellä heidän kiihdyttämöissä ja muissa. Koko se Viron yhteiskunta kukku oikeastaan sen vientivetoisen, hyvin tämmöisen jopa aggressiivisen positiivisessa mielessä, hyvin kasvuhaluisen toiminnan ympärillä. Meillä ei ollut mitään vuosi sitten. Ja sitten viimeisen vuoden aikana tänne syntyi, sitten tuli nämä esiraportit ynnä muut. Niin nyt tänne on syntynyt infraa, täällä on Diana-testikeskuksia ja muita, ja täällä on mahdollisuus yritysten tulla sitten tämmöistä helpotettua tietä tänne alalle. Että oot sä mistä päin Suomea tahansa, niin Suomessa nyt löytyy alueellisia apuja, kansallisen tasoapuja ja muita, ja Euroopasta löytyy, ja sitten löytyy vielä Natosta. Mutta se Natokin täytyy nyt tässä Eurooppa-kontekstissa nähdä niin, että siellä on aika paljon hyvin toimivia juttuja. Siellä on paljon toimivia sotilasharjoituksia ja muita, minne pääsee mukaan ja näin. Että se on myöskin Euroopassa, kun me ollaan suurin osa NATO-maita, niin ei unohdeta sitä tässä Eurooppa-keskustelussa. Ja nehän on nyt sitten Euroopan valkoisen paperin jälkeen todettukin, että se NATO-yhteistyöstä täytyy tiivistää. Ehkä tämmöiset ajatukset tulee mieleen. Ehkä tuohon yksi kiitos täytyy myös suunnata, ja teidänkin kanssa aika paljon ollaan käyty keskustelua sekä puolustusvoimien ja puolustusministeriön kanssa. Ja se kulttuurimuutos ja avoimuuden muutos, mitä siellä on tapahtumassa, ja tietysti osa on varmaan myös Ukrainan myötävaikutusta, eli huomataan, että teknologia, dronin torjuntasysteemit tulee, ja se perinteisesti ei välttämättä toimi. Ja mä näen, että tulevat vuodet on tosi mielenkiintoisia, kun puolustusvoimat tulee tiiviisti mukaan tähän. Ja yksi keskeinen havaintohan yrityksellä on ollut, että ne ei ole päässyt tavallaan demonstroimaan, saamaan palautetta puolustusvoimilta, ja ne ei pääse eteenpäin. Ja nyt puolustusvoimat on tähän ottu aktiivisen otteen. Ja ehkä tässä voisi tämmöistä startup-termiä käyttää kuin fail fast-tyyppisesti, eli silloin kun me saadaan tuommoinen ammattimainen ostaja arvioimaan, ja jos se yhtiön toiminta ei vaan lennä, niin sammutaan alas sieltä sitten. Mutta se myös voi kiihdyttää merkittävästi sitten sen menoa. Saanko mainostaa nyt puolustushallintoa vielä, kun tässä aina välillä sanotaan, että on vaikeaa ja tuodaan näitä ongelmia, niin kyllä on muuttunut se toiminta. Et meillä on näitä tämmöistä yleiseurooppalaista pysyvän rakenteellisia yhteistyöhankkeita, mitä tehdään esimerkiksi Kvantissa, ja nythän kesällä tuli sitten ilmoitus tästä NATO Innovation Range, tämmöisestä innovaatio kenttätestauskyvykkyydestä, mikä syntyy monen muun eurooppalaisen NATO-maan kanssa yhteistyössä. Et nyt näköjään tulvaportit aukeaa, ja nyt alkaa puolustushallinto tekemään semmoista työtä, missä sit oikeastaan otetaan avokäsin mukaan nämä uudet toimijat. Ja meidän velvollisuus sit uusina toimijoina on sitten myöskin aktiivisesti tuottaa sitä suorituskykyä, ja se on kahden kauppa. Joo, mä ajattelin vielä, että
alan asiantuntijat, niin poliittiselta puolelta kommentin, että sehän on ollut eurooppalainen haaste, että koska puolustus on niin suvereniteettia, se ei ole Euroopan toimivaltaa, se on kansallisvaltion toimivaltaa se puolustus ja puolustuspolitiikka ja siihen liittyvät hankinnat, niin se tietenkin vähän näkyykin sitten, että ollaan helposti ostettu sieltä tai USAsta, jos nyt vähän yksinkertaistaan, niin Euroopan näitä rahoitusohjelmia, niin kuin niin siinäkin 150 miljardia ja sitten mitkä maat meni mukaan ja Suomikin uskalsi sitten ilmoittautua, että on kiinnostavasti mukana. Onko se sitten yhteisvelkaa tai jotain muuta rakennetta, niin toivottavasti se keskustelu vaimenee, koska siellä on edellytys, että useampi maa on näissä hankinnoissa mukana. Sitä ennen yritettiin vapaaehtoisesti yhteishankintoja. Tehdään isommassa määrin yhdessä niitä hankintoja, niin voitaisiin ihan suuruuden ekonomialla sitten saada halvemmalla. Ja tässä on nyt se sama idea, että opitaan toimimaan yhdessä, eikä niin, ja se, että yksi ostaa ja silloin iso ostaa helposti isolta, joka on vakiintunut toimittaja, ja taas kerran on vaikea päästä mukaan. Eli tässä on tämmöinen poliittinen juoni, että yritetään saada eurooppalaiset maat tekemään yhdessä ja toimimaan yhdessä, koska sen puolustuskulttuurin luominen on myös kesken ja se pitäisi nyt hyödyntää sitten sisämarkkinoita parantamalla ja sitten tätä yhteistyötä, joka vahvistaisi ja monipuolistaisi omaa eurooppalaista puolustusteollisuutta. No, tämä on niin kuin tärkeä näkökulma, ja kun tämä mainittiin taas se EDF, eli Euroopan puolustusrahasto, niin vielä sellainen muistutus, että se nyt ei ole vaan sitä teknologian kehitystä ja tuotekehitystä ja vähän saadaan firmalle rahaa, vaan se on niin kuin eurooppalaisten yhteishankintojen ensimmäinen vaihe. Sieltä rupeaa tulemaan putkessa niin kuin niitä yhteiseurooppalaisia järjestelmähankintoja. Että se on ihan jumalattoman tärkeää olla niissä mukana, mutta monesti kun sanotaan, että se on jonkunlainen tuotekehitys, niin kuin rahoitusautomaatti, niin mennään pikkusen väärille urille. Että siinä on Suomen niin kuin vielä petrattava nykyisestä. Niin siis Horizon, joka mainittiin molempien esimerkkiyrityksen kohdalla, sillä mennään tutkimukseen ja sitä uudistetaan seuraavaan 7 vuoden kehykseen ja on Suomen viesti pohjassa vähän hyvin tai esillä, mutta rearm, ehkä tämä on niin kuin myös se otsikko, joka muistaa, että nyt sitten oikeasti niin on kyse siitä Euroopan kovan turvallisuuden vahvistamisesta, mutta harjoitellaan myös sitten yhteistyötä. Jos mietitään sit sitä osaamista, että tässähän tuli esimerkkejä niin kuin tietyistä teknologia-alueista, jotka kehittyy hirmu nopeasti ja tulee melkein puskistakin ja yrityksistä, niin mitä annettavaa näillä starteilla ja ehkä joillakin erityisalueilla on sitten tälle perinteisemmällekin? On ne sitten, sehän nähdään näissä horisonttikoalitioissa tai konsortioissa tai EDF:ssä, niin mitä erityistä startit voi tuoda sinne? No, jos mä taas tästä peläytän, niin NATOlla on tämmöinen 9 kriittisen teknologian lista. Ja siellä on 9:1 on sellainen, joka on periaatteessa sotilasvetoinen teknologia, ja 8 niistä 9 on siviilivetoisia, missä kaikki kehityspaine on siviili. Siellä on esimerkiksi seuraavan sukupolven kommunikaatioteknologioita, tekoälyä ja ynnä muuta. Niin se tarkoittaa silloin sitä, että myöskin ne startupit, jotka tulee sieltä siviilipuolelta, nehän tähtää sitten joihinkin näihin kriittisiin, niitä hyödyntää niitä kriittisiä teknologioita. Ja se on täysin luontevaa, että nimenomaan startupit pystyy tuomaan niitä deep techia, syväteknologioita sitten sinne puolustusalan käyttöön. Se oli toista silloin, kun keksittiin gepsiä ja teflonpannuja ja tätä ilmastointiteippiä ja muuta, niin niitä on joskus tullut toisesta suunnasta, mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että periaatteessa varmaan 90% puolustusalan innovaatioista on lähtöisin siviilipuolelta. Sen takia startupit on ihan, ja sitten vielä ottaa Euroopan näkökulman, niin Euroopassa on erittäin vahva teollisuus- ja osaamispohja ja innovaatiopohja. Ja nyt sitten, kun me sitä osataan hyödyntää ja me tiedetään, että se on siviilipohjaista, niin meillä on mahdottoman hyvät mahdollisuudet päästä puolustusalalla teknologia niin kuin edellä mahtavaan niin kuin kilpailuasetelmaan. Mutta meillähän ei ole niin kuin ihan niin vahvoja puolustusalan yrityksiä kuin mitä taas suurimmat on, jotka on USA:ssa maailman suurimmat. Ja tästä päästään sitten ehkä meidän viimeiseen isompaan kysymykseen. Eli kun tiedetään, kuinka erilaisia ne arvoketjut voi olla siellä ja ne hankintamekanismit puolustuspuolella kuin siellä siviilipuolella, ja startupit tulee monet tähän vielä uusina, niin minkälainen markkina Eurooppa on näille uusille yrittäjille ja kuinka ne vois päästä erityisesti vaikkapa nämä suomalaiset niin mukaan niihin arvoketjuihin? Mitä taitoja pitäisi olla tai millä tavalla sinne pitäisi pyrkiä? Mitä portteja avataan? No mun mielestä
Business Finlandin vetämä veturiohjelma on hyvä esimerkki siitä, ja erityisesti tämä Patrian e-Alliance-ohjelma, josta mä oon kuullut sekä omilta kohdeyhtiöiltä monilta suomalaisilta yrityksiltä hyvää palautetta. Eli se on selkeästi tarjonnut tämmöiselle teknologialähtöiselle yhtiöille pääsyn Patrian kylkeen tarjoamaan joko erilaisia sensoreita, autonomisia järjestelmiä, erilaisia drone-torjuntajärjestelmiä. Ja taas kun tiedetään ja seurataan Patrian tämänhetkistä markkinakehitystä, siellä on lähes 5 miljardin kirja, niin tämä on ihan mielettömän hieno polku päästä sinne kaupallisille markkinoille, jota he yksin ei tulisi. Samanlaisia ohjelmia on Bittiumilla, Nokialla ja monilla muilla näillä erilaisilla veturiyrityksillä. Että kyllä tämä on niin kuin yksi keskeinen väylä ja tapa täällä ja verkottua ensin kotimaisten ja myös ulkomaisten kanssa. Että suomalaiset yritykset on kyllä hyvin aktiivisia ja tämä tavallaan on muuttunut tämä puolustusteollisuus nyt koko tämä arvoverkkoajattelua. Eli kun ensimmäisenä kysytään, että onko teillä kiinalaisia komponentteja, eli ne pitää paikata eurooppalaisilla ja USA-laisilla komponenteilla. Eli tämä niin kuin jo pakottaa tavallaan miettimään ja silloin sä pääset niihin oviin, erilaisiin oviin ja näin. Mutta se vaatii myös paljon yrityksiltä osaamista ja meidän monet yritykset on kuitenkin 15, 20, 30 hengen yrityksiä. Ja sitten tulee tämä resurssipula sinne ja sitten tarvitaan taas pääomia, mutta se pääoma ei yksistään riitä, vaan tarvitaan merkittävä määrä osaajia. Ja jos katsotaan, mikä ala tällä hetkellä tässä valtakunnassa työllistää paikkakunnasta riippumatta, on tämä puolustusteollisuus. Eli meillä tulee myös näistä avainresursseista pula jo tällä hetkellä. Se ei ole suomalainen ongelma pelkästään, vaan se on myös eurooppalainen ongelma. Eli tässä on aina vähän tällaista muna-kana-tilannetta, eli joudutaan houkuttelemaan ulkomaisia osaajia tänne, joka on hyvä juttu myös, mutta sitten joudutaan myös maksaa aika paljon, että saadaan niitä osaajia tänne. Tuleeko muita ajatuksia mieleen noihin, kuinka päästä sinne eurooppalaisiin markkinoihin kiinni? No ehkä semmoinen siis omakohtainen kokemus, mikä vaikka VTT:llä on, että me ollaan nyt toista vuotta peräkkäin siinä Euroopan puolustusrahastossa Suomen aktiivisin toimija. Ja se on ihan kylmällä työllä ja se on nimenomaan niin, että me ollaan lähestytty sitten näitä suurimpia eurooppalaisia puolustusalan konserneja aika nöyrällä mielellä. Ensi alkuun menty kyllä ihan tehty sitä, mitä asiakas haluaa ja muuta. Ja se on sitten edennyt tämmöisen niin kuin yhteiskehitykseksi. Ja samalla tavalla sinne pikkuhiljaa on ruvennut tulemaan pikkusen pienempiäkin firmoja. Mutta ihan niin kuin mainittiin Patrian se veturihanke, niin kyllä aika tärkeä rooli on puolustusalan näillä integraattoreilla, eli näillä suurilla toimijoilla, mallia Saab ja Airbus ja Patriat ja nämä muut, että ne ottaa niin kuin huolta niistä pienemmistä yrityksistä ja saa vietyä niitä. Nämä pienemmät yritykset ei tunne sitä väylää sinne markkinoille ja se on se lainsäädäntö ja vientivalvonta ja kaikki on aika hankalaa, niin sen puolen ratkaiseminen takaisi sen, että se saadaan kanavoitua sinne niille markkinoille sitten näiden integraattorien kautta. Mutta nyt on se aika toimia. Et sehän tässä on, että meillä on nyt ajallinen haaste, ja sitten vielä näillä integraattoreilla on se haaste, että ihan aina ei mene niin kuin Strömsössä, että Ukrainan sota on opettanut sen, että se kustannusepäsymmetria sillä, että ammutaan 20 000 euron lennokkia 500 000 ohjuksella, niin meillä ei nyt länsimaissa vaan rahat riitä semmoiseen. Eli välttämättä niin kuin perinteiset toimijat ei ole niitä, jotka tekee sen disruption ja sen ihan kokonaan uuden tyyppisen lähestymisen, mikä esimerkiksi niin kuin hyödynnä sitä nykyistä infraa tai niitä yhtiöiden niin kuin sitä sortimenttia. Mutta sitäkin tarvitaan, mutta nyt tarvitaan niin kuin molempia. Mutta pitää vähän haastaa molempia osapuolia nyt. Ehkä yksi sellainen mielenkiintoinen ilmiö, mikä on ollut viimeisen vuoden aikana tässä on, että yhä useampi eurooppalainen puolustusteollisuuden yhtiö katsoo Suomea myös valmisteknologisena paikkana. Eli tämä myös tarjoaa ihan erilaisen mahdollisuuden tavallaan tehdä yhteistyötä, kun ne haluaa. Ja tämä tietysti johtuu Suomen NATO-jäsenyydestä, joka oli ihan keskeinen laukaiseva tekijä, mutta myös Suomen puolustusvoimien merkittävästä asemasta Suomessa ja Euroopassa. Ja se houkuttelee tänne tulemaan tavallaan. Sitten tämä meidän vahva teknologinen alusta, mikä meillä on tarjota täällä, niin tämä on kyllä semmoinen aika avainmomentum, mikä meillä on tällä hetkellä. Ja kyllähän me nähtiin näitä hyviä esimerkkejä valmistamisesta, vaikkapa Saabin tehdas Tampereella ja toiminta- ja pohjoismaisen yhteistyön merkitys toivottavasti vaan kasvaa vielä näissä. Se on hieno esimerkki sitten tämmöisestä vähän niin kuin itse disruptoinut sitä ratkaisua ja vähän sitä new defensea ja muuta, että Saabin Sirius on varmaan erinomainen esimerkki siitä, että tehdään uuden sukupolven tuote, joka on siis murto-osa niin kuin tilaltaan ja vaatimuksiltaan ja tuottaa niin kuin paljon tällaista, niin siinä mielessä tämmöisiä niin kuin sankaritarinoita toivoo enemmänkin. Kyllä. Ja sankaritarinoihin on hyvä lopettaa pääosa meidän paneelista, mutta meillä olisi aikaa nyt parille kysymykselle.
Ja tuolta tulee varmaan mikki. Joku voisi luulla, että tätä sovittiin näin, mutta Jonas Cederlöv ja eurooppalainen kansalainen. Ymmärsinkö oikein tai olin kuulevinani panelistien sanovan ikään kuin, että on tärkeää, että saadaan tällaista puolustusansaintaa, ei pelkästään menoa. Ja se tapahtuu tietenkin sillä, että investoidaan Suomesta Suomeen. Samalla olin kuulevinani, että ongelma Euroopassa on se, että valtiot investoivat valtioihinsa. Eli taidettiin sanoa, että on monta samanlaista alustaa monissa eri maissa. Eikö tässä ole pieni ristiriita? Joo, varmaan otin sitä esille. Siis Euroopassa on jännite siinä, että kansallisvaltiot, jotka huolehtii omasta puolustuksestaan, niin myöskin yleensä miettivät omaa teollisuuspolitiikkaansa ja varsinkin suuret jäsenvaltiot varmaan, niin kuin, joissa on vahvaa teollisuutta, niin helposti syntyy tämmöistä. EDF:hän pyrkii, tai Euroopan puolustusrahasto sitten taas yhteishankintoihin tämmöisiin isompiin, ja se on niin kuin Euroopassa varmaan tämä, mitä tulee. Mutta nyt kun katsoo vaikka yhtä Euroopan valtiota, Suomea, niin meillähän olisi ihan kiva sanoa, että me saadaan puolustusala nettoviejäksi. Siihen riittää se, että me viedään muihin Euroopan maihin. Mutta sitten jos me mietitään Euroopan mittakaavassa, niin meillä alkaa olla aika vähän niitä kohdemarkkinoita. Et mikäli Yhdysvallat on niin kuin tietyllä tavalla protektionistisempi, niin meillä jää vähän niin kuin Aasian maita sit niin kuin sillä tavalla tähteeksi. Niin se täytyy nyt sitten katsoa, että kuinka me pelataan korttimme. Ja sitten vielä hypoteesi on se, että onko Eurooppa joutunut koskaan tekemään niin kuin ihan oikeasti maapallon parhaita puolustusalan tuotteita, silloin kun on vastassa tämmöinen Yhdysvaltojen tyyppinen suurvalta, jossa on ihan valtavia investointeja ollut näihin tiettyihin alustoihin. Mä luulen, että meillä on niin kuin haasteita, mutta se nettoviejä homma tarkoittaa siis tietysti sitä, että ikään kuin muut maat maksaisivat sit meidän sotataloutta. Niin se olisi niin kuin aika lailla terve juttu. Tämä on kaikkein huonoin ratkaisu tämä, että me joudutaan riihikuivalla rahalla ostamaan, ei vain Suomen ulkopuolelta, vaan siis Euroopan ulkopuolelta. Niinhän muutkin Euroopan kansallisvaltiot tekee, että suurin osa hankinnoista tulee Euroopan ulkopuolelta. Niin tämä on niin kuin kestämätön tilanne, varsinkin nyt, kun nämä kulut nousee. Toivottavasti niin kuin vastaa jossain määrin kysymykseen. Mutta on ehkä sen verran voisi jatkaa, siis kyllähän todellisuus kuitenkin on se raadollinen kova kilpailu, ja tässä on tavallaan Ice Eye ja Varjo on onnistunut myymään sekä USAhan ja eri Euroopan maihin, Puola viimeisimpänä 100 miljoonien tilaus. Mutta se vaan tarkoittaa, että miksi nämä maat ostaa niitä, koska ne on maailman parhaat ratkaisut. Tai uniikit, niin sehän on toinen juttu. Ja se on tärkeää, että kun me ollaan semmoisella niin kuin kilpailulla alalla, niin silloin me joudutaan ehkä hinnalla menemään sinne, mutta nämä on loistavia, että jos ei ole vastaavaa tutkateknologia-asiaa, niin kuin tilannetieto on olemassa kuin Aisailla, niin aika hyvä on myydä. Ja mun mielestä se on se mahdollisuus meillä mennä osaksi isoja ketjuja, eli katsoa sitä, ja siitä me yksi harjoitus ei ole ehkä mennyt ihan putkeen silloin, kun tämä RRF, josta nyt sanoin taas, että kun pantiin 750 miljardia Eurooppaan pyörimään rahaa lainoilla ja tuella, niin meillä oli Suomessa tarkoitus myös katsoa, että millä menemme mukaan, kun Puolan kokoinen maa saa valtavasti, kun Saksa saa valtavasti rahaa, kun meillä oli ne rahat oli 2 miljardia. Ja mä en tiedä, onnistuttiinko me. Ja nyt on samanlainen, että nyt teillä on second chance, kun puolustusmäärärahat kasvavat tällä tahdilla, niin tehdäänkö me nyt se, että ei vain sitä, mitä me teemme itse, vaan olemme mukana niiden muiden suuremmissa toimissa, niin keep on working. Kiitoksia meillä yleisölle. Keskustelu varmasti jatkuu tämänkin jälkeen. Hyvää viikon jatkoa. Ja panelisteille. Tähän onkin hyvä päättää torstain ohjelma tällä pienellä näyttämöllä. Kiitos puhujille, kiitos moderaattorille, kiitos yleisölle salissa ja siellä striimin äärellä. Keskustelua voi jatkaa vielä chatissa ja toivotamme teille kaikille hyvää iltaa. Olette lämpimästi tervetulleita osallistumaan Eurooppa-foorumin ohjelmaan jälleen huomenna. Kiitos.